Mä varmaan voin jatkaa tästä, mihin mä jäin tuohon federalismin ajatukseen. No samaan aikaanhan tässä on sitten tavallaan, jos ajatellaan sitä federalismin kehitystä, niin sehän on valikoivaa siis siinä mielessä, että se on tapahtunut ennen kaikkea siis niin kuin euromaiden kesken. Ja tavallaan tämä niin kuin jako muiden jäsenmaiden ja euromaiden välillä on oikeastaan niin kuin emun kriisiytymisen myötä niin mun nähdäkseni kyllä syventynyt. Ja samalla on tietyllä tapaa myös tapahtunut syvenevää jakoa niin kuin euroalueen sisällä, siis tämän vanhan keskusta periferia akselin sisällä. Se epäsymmetria on kasvanut. Ja yhä polttavampi kysymys on se, että miten ratkaistaan ylivelkaantuneiden euromaiden ongelmat. Ja nythän me ollaan saatu ainakin tilapäinen ratkaisu, kun Euroopan keskuspankki on ottanut aika vahvan otteen rahan tarjonnasta ja myös samalla se on johtanut siihen, että euromaiden valtion velan rakennehan on muuttunut aika radikaalistikin. Ja mehän tiedetään hyvin, että erilaisten talouspoliittisten sopimusten julkisen velan kriteerit esimerkiksi on pantu epidemian vuoksi sulkuihin, mutta oikeastaan jo aikaisemmin Euroopan keskuspankin rooli muuttui radikaalilla tavalla ja siitä tosiaan tuli tällainen rahapoliittinen elvyttäjä. Ja tietysti voidaan sanoa tähän, että keskuspankin tukiostot, kun ne ylläpitää euron uskottavuutta ja edelleenkin niin kuin pyrkimyksenä on tietty inflaatiotavoite, mutta todellisuudessahan EKP on paljastanut sen, että euroalueella raha ei lopu koskaan. Ja se mekanismi, jonka kautta rahaa pumpataan euroalueelle, niin sehän on pyrkinyt torjumaan niin kuin myös sen ajatuksen, että jos tehdään niin kuin finanssijärjestelmän kautta, että helikopteriraha olisi ikään kuin mahdollista. Ja näin mä ainakin itse sen näen, että kun se tehdään niin kuin finanssijärjestelmän kautta tämä rahan tarjonnan lisääminen, niin se on ikään kuin legitiimimpää. Mutta samalla kyllä täytyy sanoa, että keskuspankkihan on ottanut itse asiassa niin kuin kontolleen ihan huomattavan osan euroalueen jäsenmaiden valtion velasta. En nyt muista tarkkaan esimerkiksi, kuinka paljon Suomen Pankin taseessa on valtion velkaa yli 20 miljardia joka tapauksessa. Ja kun se mekanismi kuitenkin on se, että kun semmoinen velkapaperi laukeaa ja keskuspankki saa sen pääoman takaisin ja jäsenvaltio ottaa saman verran uutta lainaa, niin keskuspankki ostaa sen itselleen jälleen, eikä se on vähän tämmöinen niin kuin kauhun tasapaino, joka en tiedä kuinka pitkään se nyt sitten jatkuu. Mutta siis kysymys, jota mä itselleni asetin, että onko tämä rahaliitto entisensä 20 vuoden jälkeen, niin oikeastaan siinä on kaksi semmoista, mun mielestä semmoista asiaa, mitä kannattaisi pitää mielessä. Tällainen jatkuva kriisinhoito on johtanut siihen, että kysymys niin kuin valtiointerventiosta tai ylivaltiollisesta interventiosta niin kuin, on tullut entistä niin kuin keskeisemmäksi asiaksi tässä valuuttaunionissa. Tämä emun alkuperäinen talouspoliittinen konstituutio jonkun verran purkautuu. Et ikään kuin kaivataan kaiken kattavaa talouspoliittista hallintaa. Tämähän tarkoittaa nyt oikeastaan sitä, että emu joutuu ikään kuin ristiriitaan itsensä kanssa. Ja tämän ristiriidan ytimessähän on tietysti Euroopan keskuspankki, joka tavallaan omalla toiminnallaan
lainausmerkeissä vesittää näitä finanssipoliittisia sopimuksia ja sillä tavalla ikään kuin ruokkii tätä valtiointerventionistista ajattelua. Sitten toisaalta voisi sanoa, että tämä talouspoliittinen konstituutio myös vahvistuu, ja tämä liittyy niin työmarkkinapolitiikkaan. Jos ajatellaan tätä asiaa niin, että keskuspankin rahapoliittinen elvytys kun lisää luottamusta euroon, niin tavallaan paine euromaissa kasvaa sitä kohti, että entistä kiivaammin kilpaillaan työvoimakustannuksilla. Eikä tämä paine ei suinkaan niin kuin hellitä, vaan se mielestäni lisääntyy. Okei. Ja sitten jos ajatellaan näitä ihan tämmöisiä konkreettisia sopimuksia EMU-alueen sisällä, esimerkiksi 2011 tehty sopimus makrotalouden epätasapainoa koskevasta menettelystä ja 2012 laadittu Euroopan vakausmekanismi, niin ne itse asiassa niin kuin ulottuu jäsenmaiden työmarkkinoille aika syvälle, esimerkiksi palkan muodostukseen tai työmarkkinoiden joustavuuteen voidaan antaa aika tiukkoja suosituksia ja myös sanktioida näiden sopimusmenettelyiden perusteella. Eli niin kuin voisi sanoa, että työmarkkinapolitiikkaan on tullut euron kriisien myötä niin kuin vahvempi euroulottuvuus, ja jota voisi nyt sanoa, että esimerkiksi työnantajajärjestöt hyödyntää tätä aika menestyksekkäästikin. Nämä kaksi oikeastaan, niin kuin valtiointerventio ja sitten tämmöinen työmarkkinapoliittinen ulottuvuus on ehkä sellaisia, ja varsinkin tämä työmarkkinapoliittinen ulottuvuus on semmoinen asia, uusi asia, tai siis uusi vanha asia. Siis sehän oli silloin 90-luvulla keskusteluissa, kun puhuttiin emu-puskureista ja näin. Ja sisäisestä devalvaatiosta. Niin tämä on sellainen asia, josta mun mielestä harvemmin puhutaan EMUn yhteydessä tänä päivänä, mutta siitä voisi ehkä puhua enemmänkin. Mutta mä päätän niin kuin tämän oman aloituspuheenvuoroni tähän, ja sieltä taas kuuluu jostain taustalta jotakin. Yritetään edetä ohjelmassa. Kiitoksia kaikille. Lopetan tähän. Mutta kiitos tosi paljon, täällä on niinku osallistujat tosi aktiivisia katsomassa, että kuka on se mysteerihäirikkö, eli kiitos tosi paljon siitä, niin toivon mukaan saadaan, jos niitä on useampia, niin kaikki poistettua. Ja myös tosi iso kiitos Jurille puheenvuorosta, ja pahoittelut vielä, kun siinä oli niin paljon kaikkea hämminkiä, mutta todella tärkeää asiaa ja hyvä alustus kyllä. Elikkäs nytten seuraavana puhujana meillä olisi sitten Antti Ronkainen. Laitetaan nytten sitten Ronkaiselle myös, tai nytten siis oikeus sitten jakaa screenia, ja toivottavasti ei tule sitten sieltä sen enempää häiriötä, mutta ollaan valppaana. Ja no, kukaan meidän puhujista nyt varsinaisesti ei tarvitse tai kaipaa esittelyjä, mutta Antti Ronkainen tosiaan väitöskirjatutkija ja erikoistunut poliittisen talouden tutkimukseen ja erityisesti Eurooppa-asioihin, että Ronkaisen juttuja voi seurata muun muassa tuolla Vallan mahdotonta -blogissa, mitä se kirjoittaa Suomen Kuvalehteen ja on myös usein niin kuin vierailu mun mielestä keskustelemassa just näistä emu-asioista. Elikkäs pidemmittä puheitta päästetään nytten Antti ääneen. Mä vaan laitan nyt täältä oikeuden share screen, eli toivon mukaan tää toimii ihan ok. Onko se nyt vaan mulla se jako? Tässä on vaan mahdollisuutena allow participants to share screen, että tässä ei voi valita, että kenellä on se oikeus, mutta mä koitan tässä nyt kaikkia epämääräisiä poistaa sitä myötä, mitä mä huomaan. Niin. Okei, okay, no koklataan. Koklataan. No se ei nyt mulla toimi, mutta mä alan nyt
jyräämään täältä. Ja tota, kiitos vaan ensinnäkin kutsusta. Tämä nyt ei toimi tämä jako, mutta mä voin laittaa ne näkyviin jossain muualla nyt. Eli tota, kiitos vaan tosiaan kutsusta. Ja hienoa nähdä, että täällä on näin paljon osallistujia. Ja tota, tässä mun alustuksessa mä käyn lyhyesti läpi EU:n koronatoimet tähän asti. Ja sitten sen lisäksi keskustelua siitä, että kuinka nämä koronatoimet ja koronakriisi itsessään on vaikuttanut unionin reformiagendaan, koska on puhuttu paljon eurokriisin jälkeen, mitä pitäisi tehdä, ja nyt aletaan puhumaan myös siitä, mitä unionille tulee tehdä koronakriisin tämän akuutin vaiheen jälkeen. Mulla ei tosiaan nyt tämä screen-jako toimi, mutta ehkä se on hyvä, jos tuolla on jotain huligaaneja. Eli tota, mun luento jakautuu siis kahteen osaan, EU:n koronatoimet, jossa käydään läpi kansalliset toimet, sitten on elpymisrahasto ja sitten on Euroopan keskuspankki. Ja sitten toinen osio on tämä EU-reformiagenda koronakriisin jälkeen, jossa käydään läpi yhteisvelkaa, finanssipoliittista kapasiteettia, budjettisääntöjen uudistamista ja EKP-mandaatti. Tosi harmi nyt, että tämä ei toimi, tämä jako. Voisi olla helpompi seurata, mutta koitetaan mennä sitten näin. Totta. Jos mä saisin noin. Ja noin. Eli tota, mä kirjoitin viime maanantaina tuohon tota, voi vitsi. Mä kirjoitin viime maanantaina Helsingin Sanomien vieraskynään kirjoituksen, jossa esitin tämmöisen argumentin, että Euroopan unioni tulee jäämään jälkeen verrokkimaista. Ja se argumentti perustui kolme asiaa. Eli ensimmäinen oli se, että Euroopan unioni ja erityisesti euroalue kärsi koronakriisistä viime vuonna paljon enemmän kuin esimerkiksi Yhdysvallat. Että euroalueen talous putosi bruttokansantuotteella mitattuna noin 7%, kun se Yhdysvalloissa oli 3,5%. Eli tota, Eurooppa kärsi enemmän. Sitten kun aletaan katsoa vertailukohtia, mitä on tehty, niin huomataan, että Yhdysvallat, Iso-Britannia, Japani, Kanada, Uusi-Seelanti, Singapore, Australia ja niin edelleen, niin kaikki ovat tehneet tämmöisiä suoria elvyttäviä toimia viime vuoden aikana yli 15% suhteessa bruttokansantuotteeseen, jotkut jopa lähemmäs 20% suhteessa bruttokansantuotteeseen. Kun tätä vastaavaa asiaa katsotaan, toivotaan, että tämä toimii. Eli näkyykö tämä nytten? Näkyy. No niin, hyvä. Eli tässä on tämä tota, slaidi, niin on menossa tässä pykälässä 2. Eli kun katsotaan sitten, mitä EU-maat on elvyttäneet, niin Euroopan unionin maista ainoastaan Saksa on tehnyt tämmöisiä suoria elvyttäviä toimia, yli 10%. Kaikki muut EU-maat ovat tehneet niitä vähempi. Mä voin näyttää tästä kuvan. Jahas. Noin. Niin tästä kun katsotaan, niin huomataan, että mites mä nyt tuon saan pois tuosta. Noin. Niin täällä on Saksa, reilu 10%, mutta kaikki muut EU-maat ovat alle 10%. Jos katsotaan vaikka, että Suomessa on puhuttu paljon siitä, että velkaannutaan ja eletään holtittomasti ja näin edespäin, niin Suomi on näistä EU-maista täällä ihan häntä päässä. Ja sitten tosiaan nämä verrokkimaat, EU-ulkopuoliset maat, ovat tota, elvyttäneet yli 15% tai enempi. Ja tota, sen lisäksi, mitä EU-maat itsessään ovat tehneet, niin on sitten Euroopan unioni tehnyt tämmöisen historiallisen harppauksen, eli viime kesänä sovittiin tästä elpymisrahastosta, joka on suuruudeltaan 750 miljardia, mutta siitä tämmöinen suora elvyttävä osuus, eli tuet, jotka, tota, joita ei tarvitse maksaa takaisin, on suuruudeltaan 310 miljardia, eli tämmöisiä suoria tulonsiirtoja on tuon verran, joka on jaettuna kolmelle vuodelle. Ja vaikka siitä on paljon puhuttu, että se on
suuri asia, se on poliittisesti suuri asia, koska se muuttaa unionin luonnetta, mutta taloudellisesti se ei ole niin suuri. Jos verrataan esimerkiksi Trumpin elvytykseen, niin pelkästään viime vuonna Yhdysvalloissa sovittiin 3500 miljardista. Tuossa on näköjään mulla käynyt ajatusvirhe, pitäisi olla tietenkin 2020. Ja sitten Bidenillä on piipussa vielä 1900 miljardia dollaria ja mahdollisesti vielä 2000 miljardin suuruiset ympäristöinvestoinnit. Eli tästä päätellen tämä Euroopan unionin tämä elvytyspäätös 310 miljardista on erittäin vähäinen ja se vielä jakautuu 3 vuodelle. Kun yhdistetään se, että euroalue kärsi erittäin paljon, se, että EU-maat ja euromaat ovat elvyttäneet suhteellisesti vähempi kuin muut maat ja erittäin epätasaisesti vielä Euroopan sisällä, ja sitten, että nämä unionin tason toimet ovat olleet erittäin maltillisia, niin kaikki ennustelaitokset tällä hetkellä sanoo, että Euroopan unioni tulee saavuttamaan koronakriisiä edeltäneen tason, eli vuoden 2019 tason paljon myöhemmin kuin verrokkimaat. Eli esimerkiksi Yhdysvallat tulee buumaamaan todennäköisesti tänä vuonna ja saavuttaa sen tason mahdollisesti jo kesällä tai viimeistään vuoden loppuun mennessä. Euroalue joutuu esimerkiksi odottamaan sitä vielä ensi vuoteen. Ennusteiden mukaan mahdollisesti ensi vuoden kesänä saavuttaa vuoden 2019 tason tai sitten joutuu ottaa vuoden loppuun. Ja tämä on se suuri argumentti, että Euroopan unioni joutuu tämän vähäisen kansallisen ja sitten Euroopan tason elvytyksen seurauksena uhkaa jäädä taloudellisesti jälkeen kilpailijoista ja joutuu odottamaan vuosia enempi siitä, että pääsee pois tästä koronakriisin akuutista vaiheesta. Tämä on ikävää tietenkin meidän eurooppalaisten kannalta ja tässä kirjoituksessa yritin herätellä keskustelua siitä, että pitää joko näitä Euroopan tason elvytystoimia kasvattaa tai sitten näitä kansallisia toimia kasvattaa erittäin paljon. Tässä on vielä uudestaan tämä kuvio, mutta senhän mä jo kävin läpikin. Mutta toi on se peruskuvio siitä, että mitä unionin tasolla on tehty elvyttääkseen tähän koronakriisiin. Sitten tässä nyt on vain lyhyt kuva, tämä on vähän epäselvä, mutta nappasin tämän aamulla, kun huomasin, että tässä on laskeskeltu näitä, että miten koronarokotukset etenee. Tämä kuva on erittäin epäselkeä, mutta se on todistavina sen, että Euroopan suuret maat, Saksa, Ranska, Italia on tällä hetkellä jäljessä jopa Turkista, Marokosta ja Chiilestä. Eli ei kaikki mennyt putkeen näissä niin kuin koronarokotteiden hankinnoissa. Ja on tällä hetkellä odotetaan, että kesän mennessä alettaisiin saamaan rokotteita sen verran, että sitten alkaisi rullaamaan ne rokoteohjelmat, mutta että se, että mitä kauemmin näiden rokotteiden kanssa menee, niin sen kauemmin myös menee siihen, että päästään purkamaan näitä eristystoimia, ja se sitten tietenkin vaikuttaa negatiivisesti talouteen ja siihen, että milloin päästään elpymään. Ja nyt tällä hetkellä EU on näiden rokotteiden suhteen vähän hajantumisen tilassa, eli idässä Unkari, Slovenia ja Tsekki ostaa tällä hetkellä Venäjältä Sputnikia, ja sitten ainakin Itävalta ja Hollanti neuvottelee tällä hetkellä, Tanska ja Itävalta, mahdollisesti myös Hollanti, mutta ainakin Tanska ja Itävalta neuvottelee tällä hetkellä Israelin kanssa rokoteyhteistyöstä, joka alkaisi sitten myöhemmin niin kuin tulevia kriisejä varten, mutta että tämä tavallaan Euroopan elpymispaketti ja toisaalta tämä rokoteohjelma on tämmöisiä näytön paikkoja unionille ja ne, jotka kannattaa suurempaa liittovaltiota ja suurempia unionitason toimia, niin tulisi tietenkin toivoa, että tämä elpymisohjelma ja sitten tämä rokoteohjelma toimii, koska muuten se johtaa tietenkin siihen, että jäsenmaat eivät jatkossa halua enää tämmöisiä uusia suuria finanssipoliittisia toimia tai sitten tämmöisiä tärkeitä pandemian hillitsemiseen liittyviä toimia. Okei, sitten toinen on varsinaisesti tämä, mitä mä tutkin väitöskirjassa, on tämä keskuspankit. Ja tässä tulee tämmöinen hauska lyhyt intro siihen, että mitä Euroopan keskuspankki on tehnyt ja minkälaisia ongelmia sillä mahdollisesti on vielä edessä tulevaisuudessa. Eli Euroopan keskuspankki vastasi viime vuoden maaliskuussa tähän koronakriisiin aluksi hieman haparoiden, eli Christine Lagarde sanoi maaliskuun tässä EKP-johtokunnan kokouksessa, joka oli hänellä, oliko se nyt 4. kokous sitten Euroopan keskuspankin johtajana, niin hän sanoi, että Euroopan keskuspankki ei ole sulkemassa spredejä, eli EKP ei välitä siitä, että jos euromaiden väliset korkoerot kasvaa, ja se ei ole sen tehtävä, ja se on laillisesti juurikin näin, eli Euroopan keskuspankki ei saa toimillaan
vaikuttaa jäsenmaiden rahoituskustannuksiin, mutta mitä eurokriisin aikana tapahtui, niin Euroopan keskuspankki tietenkin muuttui instituutiona, ja oikeastaan eurokriisi loppui vuonna 2012, kun Mario Draghi sanoi, että Euroopan keskuspankki on valmis tekemään kaikkensa euron pelastamiseksi, ja sen jälkeen spreadit lähti laskuun. Mä näytän tästä nyt taas tämmöisen kuvan, mikä havainnollistaa sitä, eli tämä kuva vasemmalla kuvaa näitä spreadejen kehitystä, ja nämä on otettu suhteessa Saksaan, eli spreadi on esimerkiksi 10 vuoden velkakirjan korkoero eri maiden välillä, ja tämä käppyrä aina kertoo siitä, että kuinka monta pistettä se korkoero on, niin tässä nähdään, että eurokriisin aikana nämä spreadit oli valtavia, ja tästä nähdään se, miten Mario Draghi lopetti tämän kriisin, eli kun sanottiin, että EKP onkin valmis ostamaan näitä velkakirjoja, niin sitten markkinoilla ei ollut enää sellaista huolta, että nämä jäsenmaat defaulttaa, ja sen seurauksena tämä tilanne vähän rauhoittui. Tässä on sitten tämä Lagarden moga, eli nämä spreadit nousi tässä maaliskuussa jonkin verran, mutta sitten kun EKP otti käyttöön näitä toimia, niin se tilanne rauhoittui. Mutta että tämä oli seurausta siitä tavallaan möhlinnästä, mitä Lagarde sanoi, että EKP ei ole closeaamassa spreadejä, kun taas eurokriisistä opitaan, että keskeinen asia, miten EKP muuttui instituutiona, oli se, että se on kiinnostunut näistä spreadeistä. Ja sen jälkeen, kun katsotaan, niin tuo heilahtelu tuolla, tämä on tämä Lagarden moga näkyy tässä, että se on erittäin paljon pienempi ja erittäin paljon vähemmän vakava kuin tämä tilanne, mikä oli eurokriisiä. Okei, eli EKP siis sitten tämän Lagarden möhlimisen jälkeen alle viikossa loi tämmöisen uuden velkakirjojen osto-ohjelman, jonka nimi on Peppi Pitkätossu, se tulee sanoista Pandemic Emergency Purchase Program. Ja tähän mennessä EKP on päättänyt, että tämän pandemiaohjelman alaisuudessa voidaan ostaa, että näitä ei ole vielä ostettu, vaan on päätetty, että tämän verran voidaan ostaa, niin ollaan päätetty, että 1850 miljardia euroa ollaan valmiita ostamaan. Sen lisäksi se päätti sitä jo olemassa olevaa QE-ohjelmaa kasvattaa 120 miljardilla. Sen lisäksi EKP otti käyttöön tämmöisiä likviditeettioperaatioita, mutta tämä likviditeettipuoleen mä en mene tässä alustuksessa ollenkaan. Eli nämä velkakirjaostot, mitä EKP on tehnyt eurokriisin aikana ja nyt koronakriisin aikana myös, niin ovat muuttaneet sitä keskuspankkia instituutioina. Eli 2012 tosiaan, kun Mario Draghi sanoi, että EKP on valmis tekemään kaikkensa, niin ne julkaisi tämmöisen OMT-nimisen ohjelman, joka käytännössä tarkoitti sitä, että EKP toimii näiden jäsenmaiden viimekätisenä lainaajana. Ja sitten vuonna 2015 tuli tämmöinen uusi ohjelma, Asset Purchase Program, josta sitten tämä Public Sector Purchase Program ja sitten tämä on erillinen tämä pandemiaohjelma, mutta se on sama, se on jatkumoa tälle niin kuin julkisten velkakirjojen ostoon. Mutta käytännössä tämä APP pitää sisällään yksityisiä ja julkisia velkakirjoja, joita ostellaan, ja se on EKP:n vastine QE-ohjelmalle, jota kaikki luulivat, että senkin pitäisi olla perussopimusten vastainen, mutta niinpä vaan Draghi loi tämmöisen ohjelman, ja se alkoi 2015, ja sen jälkeen tämän QE-ohjelma-alaisuudessa Euroopan keskuspankki on ostanut valtion velkakirjoja vajalla 3 000 miljardilla eurolla. Tämä Euroopan tilanne on siinä mielessä hassu, että kun EKP luotiin, niin siitä tehtiin tämmöinen kopio tai replika tuosta Saksan Bundesbankista, ja sinne kirjattiin perussopimuksiin, että EKP ei saa rahoittaa jäsenmaita, artikla 123. Ja kun eurokriisissä näitä uusia ohjelmia luotiin, niin Saksan perustuslakituomioistuin on haastanut sekä tämän OMT-ohjelman että sitten tämän PSPP-ohjelman laillisuuden tämmöisellä ultravires-menettelyllä. Ja se on kysynyt tuolta EU-tuomioistuimella, että onko kyseessä rahapoliittinen toimi. Ja sitten toisekseen, että rikkoako nämä tukitoimet, niin artiklaa 123. Siellä on Walterilla mikki päällä. Että rikkoako tätä artiklaa 123,
Ja tämä on erittäin nörttiä ja niin kuin tämmöistä syvää kairaamista, mutta myös tämän Euroopan keskuspankin institutionaalisen kehityksen mahdollisten jatkotoimien kannalta erittäin imponoiva ja mielenkiintoinen kysymys. Eli Euroopan tuomioistuin on antanut kaksi tämmöistä keskeistä ratkaisua. Gauaille ratkaisu, joka liittyy tähän OMT-ohjelmaan, ja sitten Weiss-ratkaisu, joka liittyy tähän PSPP-ohjelmaan. Ja molemmissa näissä Saksan EU-tuomioistuin on sanonut, että EKP:n toimet ovat käytännössä laillisia, mutta niihin on asetettu tämmöisiä perälautoja ja rajoitteita. Eli käytännössä niin kuin erittäin paljon yksinkertaistaen EU-tuomioistuin on sanonut, että EKP saa erilaisissa kriiseissä ja erilaisissa tilanteissa ostaa näitä valtioiden velkakirjoja, kunhan kaksi ehtoa täyttyy. Eli että nämä ostot eivät aseta hintoja markkinoilla, eli kunnioitetaan markkinamekanismin toimintaa. Ja käytännössä kaikkihan tietää, että nämä EKP asettaa hintoja, mutta sitä on kierretty sillä tavalla, että EKP näiden ostoilmoitusten ja varsinaisten ostojen välissä on tiettyjä aikoja, eikä kerrota tarkasti, että paljonko niitä ollaan ostamassa. Tässäkin on tietenkin tämmöisiä mielenkiintoisia tulkintaeroja, koska EKP esimerkiksi tämän QE-ohjelman alaisuudessa on sanonut aina, että paljon se kuukaudessa on ostamassa. Mutta että tämä on tämmöinen markkinamekanismi on periaate, jonka hengen vastaisesti näitä ostoja ei saa tehdä. Ja toinen oleellisempi on se, että nämä EKPn tukiostot eivät saa vähentää jäsenmaiden intensiivejä markkinakuriin tai budjettikuriin. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että EU-tuomioistuin on linjannut, että kun esimerkiksi Suomen Pankki ostaa Suomen valtion velkakirjoja, niin se ei saa ostaa yli 50% näistä liikkeelle laskettavista velkakirjoista. Eli keskuspankki ei saa omistaa yli puolta näistä velkakirjoista. Ja se on se tämmöinen legaalistekninen raja näille EKP:n tukitoimille. Sitten lisäksi Saksan perustuslakituomioistuin 5.5. Karl Marxin syntymäpäivänä teki tämmöisen uuden vedon vielä, jossa se käytännössä onnistui saamaan Bundestagille eli Saksan parlamentille veto-oikeuden Bundesbankin osallistumisesta näihin EKP:n tukitoimiin. Ja kesällä, viime kesänä siis Saksan parlamentti äänesti, että Bundesbank saa osallistua kyllä tähän PSPP-ohjelmaan, mutta se voi tietenkin vaikuttaa siihen, että jos tulee Saksaan semmoinen parlamentti, joka onkin nuivempi EKP:n toimia kohtaan, niin tulevaisuudessa se voi vaikuttaa Bundesbankin osallistumiseen ja osaltaan tämä uhka, että Bundesbank ei osallistuisikaan suurimpana keskuspankkina, niin voi vaikuttaa näiden tulevien tukitoimien suunnitteluun. Ja tämä PEPPI, sen laillisuutta ei ole vielä kyseenalaistettu, mutta Saksan perustuslakituomioistuin varmasti kyseenalaistaa sen ohjelman laillisuuden. Ja tässä nyt on tämmöinen epäselvyys, että EKP ei ole ollut kovinkaan avoin siitä, että millä tavalla, kun tämän PSPP-ohjelman issuer limit on säädetty niin, että se on 33%, niin ei ole oikein selvää, että onko tämän PEPin issuer limit sitten jotenkin erilainen tästä PSPPstä. Ja kun katsotaan näitä volyymeja, 1850 miljardia ja sitten 3000 miljardia, mitä on ostettu, niin voi hyvinkin olla, että jos nämä kaikki summat ostetaan, niin tämä tekninen yläraja, minkä Saksan EU-tuomioistuin on asettanut 50%, niin voi ollakin, että se ylittyy, jolloin sitten taas on mielenkiintoista nähdä, että miten Euroopan unioni tuomioistuin jatkossa sanoo, että tämä PEPPI onkin laillinen ja miten se sitten vaikuttaa tähän ohjelman jatkoon tai mahdollisiin muihin tukitoimiin. Mutta tämä on tämmöinen avoin kysymys. Ja jos katsotaan tosiaan näitä spredejä, että jos EKP ei keinolla tai toisella pysty jatkamaan näitä tukitoimia tai todettaisiin, että niitä jotenkin pitää merkittävästi rajoittaa, niin se todennäköisesti sitten johtaisi siihen, että nämä spredit lähtisi uudelleen kasvamaan ja se sitten aiheuttaisi uuden eurokriisiä lisää ongelmia. Eli tämä EKP on aivan keskeinen ja se, että miten nämä toiminnat jatkuu. Ja mä luulen, että tulevissa alustuksissa Anni ja Patrizio tulee keskittymään paljon enemmän tähän kysymykseen budjettisäännöistä ja mahdollisesta näistä Euroopan keskuspankin toimista, että mä käyn vaan läpi tämän perusasetelman. Ja koska olen jo puhunut aika paljon ja mun pitää tosiaan yhdeltä lähteä eteenpäin, niin mä vedän jo nyt yhteen tämän ja sitten voi ottaa muutaman kysymyksen, mutta mun pitää valitettavasti sen jälkeen lähteä tästä tilaisuudesta pois. Niin tässä nyt on yhteenvetäen vielä, että miten tämä kaikki, nämä sekä finanssipoliittiset että rahapoliittiset toimet vaikuttaa unionin reformiagendaan.
niin on tosiaan tämmöisiä poliittisia tilanteita nyt päällä erittäin paljon. Eli Saksassa tulee olemaan vaalit syyskuussa, tämän vuoden syyskuussa, ja Merkel ei ole enää kansleriehokkaana, joten se vaikuttaa keskeisesti siihen, mitä Saksassa tapahtuu. Nykyisillä gallupeilla näyttäisi, että tulisi kristillisdemokraattien ja vihreiden hallitus ja sitten uusi kansleri ensimmäistä kertaa vuoden 2005 jälkeen. Eli Saksassa on suuria muutoksia tiedossa. Sitten seuraava aika, mitä Italiassa tapahtuu, on se, että Italia tosiaan Mario Draghi, eli EKP:n entinen puheenjohtaja, niin hän on nyt Italian pääministeri, ja Italiassa on tämmöinen teknopopulistinen hallitus, jossa kaikki puolueet, paitsi tämä postfasistinen veljeskuntapuolue, ei ole mukana. Mutta että seuraava aikaraja on ensi vuoden helmikuun, jolloin Italia valitaan presidentti, ja se presidentti voi hyvinkin olla tämä Mario Draghi, mutta että Italiassa tapahtuu mielenkiintoisia, sitä kannattaa seurata. Ja sitten Ranskassa on ensi vuoden huhtikuussa presidenttivaalit. Eli tässä on nyt alkamassa tämmöinen vaali rupeama, ja se, että miten Saksassa, Italiassa ja Ranskassa tapahtuu, niin tietenkin vaikuttaa tähän, että miten näissä maissa ajatellaan Euroopan integraatiosta jatkossa. Ja tässä tulee huomata, että Brexit ja se, että Iso-Britannia on lähtenyt pois unionista, vaikuttaa näiden muiden maiden väliseen voimatasapainoon. Ja voisin kuvitella, että kun Iso-Britannia ei ole jarruttamassa tämmöistä poliittista projektin syvenemistä tai taloudellisen integraation lisäämistä, niin Ranskan ja Italian on helpompi painostaa Saksaa. Mutta tämä tietenkin jää nähtäväksi. Mitä tässä koronakriisissä on tapahtunut, on se, että on sovittu kahdesta suuresta asiasta, eli unionilla on ensimmäistä kertaa historiassa nyt 850 miljardia yhteisvelkaa. Se on kertaluontoista, ja jos ei tehdä uusia päätöksiä, niin se velka tavallaan, sitä ei tulla kasvattamaan tuosta. Mutta että kriitikot ovat sanoneet, että kun tämä periaatepäätös on kerran tehty, niin se on helpompi uusi. Mutta se uusimispäätös pitää tietenkin tehdä, jos sitä halutaan jatkaa tai kasvattaa. Ja toiseksi on luotu finanssipoliittista kapasiteettia hyvin vähän, mutta kuitenkin luotu. Ja tässä jatkokysymyksiä on tosiaan se, että miten toimitaan tulevissa taloudellisissa kriiseissä tai terveyskriiseissä tai missä lie kriiseissä. Voi olla pankkikriisejäkin tiedossa ja niin edelleen. Että ne on päätöksiä, mitä tehdään tälle yhteisvelalle ja sitten toisaalta finanssipoliittiselle kapasiteetille. Esimerkiksi Mario Draghi puhuessaan Italian senaatille ehdotti sitä, että tästä finanssipoliittisesta kapasiteetista, mistä on nyt sovittu, niin siitä pitäisi tehdä tämmöinen pysyväinen järjestely, ja se pitäisi ottaa osaksi Euroopan unionin budjettia, ja hän ei ehdottanut esimerkiksi, että euroalueelle luotaisiin joku erillinen budjetti, vaan että se toimisi niin kuin tämä nykyinenkin koronaelvytys, että jollain tavalla mentäisi eteenpäin sen budjetin kautta. Ja tässä on tärkeää huomata, että Brexit vaikuttaa myös siihen, että tämä tavallaan euroalueen merkitys poliittisesti vähenee, kun tämmöinen suuri jarruttaja on pois. Ei ole tarvetta tavallaan euroalueen toimia erikseen. Sitten toinen iso asia on tämä, että tätä vakaus- ja kasvusopimusta ollaan muuttamassa. Eli keskeinen asia, miten unioni vastasi tähän kriisiin, oli se, että komissio otti tämän vakaus- ja kasvusopimuksen, joka rajaa alijäämät ja velan 3% ja 60%, niin pois käytöstä, ja nykyisillään se ollaan ottamassa takaisin vasta 2023, eli tämän vaalirupeaman jälkeen. Ja sinä aikana on tarkoitus uudistaa sitä sääntökehikkoa, ja Patricio varmaan puhuu siitä tarkemmin, mutta eilen tosiaan Paolo Gentiloni, komission talouskomissaari, sanoi, että se komissio tulee jättämään tämän vuoden lopulla muutosesityksen siitä, että miten sitä velkasääntöä ja alijäämäsääntöä, ja sitten jos sen tehdään jotain poikkeusklausuuleja, että se keskustelu alkaa vuoden päästä. Vuoden lopulla tai tämän vuoden aikana. Sitten sen lisäksi tämä Euroopan ohjausjakso muuttuu sillä tavalla, että sen sijaan, että seurattaisikin tämmöistä talouskurimusta, niin komissio seuraakin tämän tulevat vuodet sitä, että miten näitä kansallisia elpymissuunnitelmia pannaan täytäntöön. Että se komission rooli semesteri ja tämän talousohjauksessa muuttuu erilaiseksi, mitä se oli eurokriisissä. Ja tämmöinen niin kuin suuri kysymys kaikesta tästä, mitä nyt on puhunut, niin siihen liittyen on se, että jos tätä unionitason elvytystä, yhteisvelkaa ja finanssipoliittista kapasiteettia, että jos sitä ei olla valmiita kasvattamaan, niin sitten se tarkoittaa sitä, että tätä vakaus- ja kasvusopimusta on puolestaan löysennettävä sillä tavalla, että nämä EU-maat ja euromaat kykenevät
finanssipoliittisesti sitten elvyttämään tulevissa kriiseissä huomattavasti enemmän ja mahdollisesti ja joutuvat varmasti elvyttämään myös tähän jo tähän koronakriisin akuuttiin vaiheeseen tänä vuonna lisää. Eli tämä on se trade-off, että pitää valita, että tehdäänkö EU-tasolla ja miten se sitten suhtautuu tähän kansalliseen tasoon. Ja tämä on se suuri kysymys ja tätä keskustelua peräisin nimenomaan tässä esimerkiksi tässä Hesarin vieraskynässä, että molemmille ei tavallaan voi sanoa ei, tai jos molemmille sanotaan ei, niin sitten kyllä sinetöidään se, että Euroopasta tulee tämmöinen yleinen takapajula, jolle muut vaan naureskelee. Sitten Euroopan keskuspankista, tästäkin Patella ja Annilla tulee varmaan lisää, mutta on puhuttu paljon tästä, että Euroopan keskuspankin pitäisi siirtyä tämmöisen yield curve kontrolli, että pidetään, että EKP vaan ilmoittaa, että se ei salli esimerkiksi näiden spreadien nousua tai näiden spreadien nousua tietyn pisteen yli, tai se ei salli 10 vuoden korkojen nousemista tietyn pisteen ohi, mutta siinä ongelmana on se EU-tuomioistuimen tähän asti antama ratkaisu, että EKP ei saa asettaa hintoja. Sitten on puhuttu näistä velka-armahduksista. Se tulkitaan tämän 123 artikla vastaiseksi, että jos EKP ostaisi näitä velkakirjoja ja sitten armahtaisi ne, niin se olisi näiden jäsenmaiden suoraa rahoittamista. Eli sekin on niin kuin legaalisesti ongelmallinen, vaikka molemmat näistä toimista olisi niin kuin talouspoliittisesti tai rahapoliittisesti perusteltuja. Ja tähän keskusteluun liittyen haluan vain lyhyesti sanoa, että poliittisesti helpointa olisikin, että tätä artiklaa 123 korjattaisiin sillä tavalla, että ei tarvitsisi koko ajan käydä Saksan perustuslakituomioistuimia, EU-tuomioistuimen tällaista kirjeenvaihtoa siitä, että mitä saa tehdä ja mitä ei, ja pelata tämmöistä outoa peliä, joka tavallaan hidastaa EKP:n toimia, ja sitten markkinat joutuu arvailemaan ja miettimään, mitä tässä tapahtuu. Ja Lissabonin sopimuksen uudistus vuonna 2009 mahdollisti sen, että tätä artiklaa 123 voidaan korjata nopeutetulla menettelyllä vaikka seuraavassa Eurooppa-neuvoston kokouksessa ilman, että kaikkia perussopimuksia voidaan avata. Että tämä kysymys tästä EKP:n roolista ja tästä artiklasta 123, koska kaikki nämä lailliset taistelut liittyy tähän artiklaan 123, niin poliitikkojen pitäisi alkaa puhua siitä, että mitä sille artiklalle 123 tehdään, koska tämä on kestämätöntä, että EKP joutuu tavallaan koko ajan kiertämään tätä sääntöä ja käymään tämmöistä legaalista kirjeenvaa. Eipä oikeastaan muuta, että sitten näyttäisi siltä, että unionin talouspolitiikka on muuttumassa vasemmistolaisemmaksi, niin kuin valtiovetoisemmaksi, mutta ei ole tietenkään tietoa, että kuinka kauan se jatkuu, ja siihen vaikuttaa nämä kysymykset, että mitä tälle kasvusopimukselle tehdään ja mitä tälle unionitason finanssipoliittiselle elvytykselle tehdään. Ja näihin kysymyksiin vaikuttaa se, että kuinka avointa keskustelua näistä niin kuin unionin perustavanlaatuisista virheistä ollaan mahdollista käymään, ja kuinka paljon unioni tulee jäämään jälkeen, ja kuinka monta vuotta siihen menee, että se havaitaan. Ei muuta tässä vaiheessa, haluan kiittää. Ja, mä voin lyhyesti ottaa kysymyksiä, mutta mun pitää oikeastaan yhdeltä lähteä eteenpäin näihin seuraaviin hommiin. Mä nyt laitan pois tämän screenin. Ja kiitoksia. Jees, onks kysymyksiä? Eli tosiaan spesifisti nyt Antille pikaisesti kerkee esittää kysyjä ennen kuin hänen pitää lähteä. En oskaan chatissa näy. Kaikkien huojennukseksi mä löysin täältä tämmöinen suspend participant activities punaisella, että jos tulee jotain häikkää, niin saadaan tosi nopeasti se kyllä sitten korjattu, että toivon mukaan etenee rauhallisemmin tämä. Mutta ei nyt näytä. Kattava esitys, kiitos Antti. Tosi iso kiitos Antti, tosi hyvä alustus tälle aiheelle ja edetään sitten vaan seuraavaan puhujaan. Eli seuraavana meillä on Anni Marttinen SAK:sta. Anni on siellä ekonomistina ja vastaa erityisesti makrotalouteen, kauppapolitiikkaan ja Euroopan ja talousrahaliittoon liittyvistä asioista, eli just oikea tyyppi puhumaan tästä aiheesta. Ja Anni esittelee myös pitkälti tähän niin kuin tutkimuksen, hänen ja Hanna Elomäen tutkimuksen pohjalta. Hei, mä sanoisin näitä. Vielä, tuossa näköjään chatissa yksi kysymys, mä voisin siihen vastata, kun siinä on esitetty kaikille puheille, että miten visioitte Euroopan unionin ja Kiinan kauppasuhteen tulevaisuuden näkymiä koronakriisin jälkeen? Erittäin hyvä kysymys, että Euroopan unioni on tässä tällä, niin kuin paitsi että se on tämän talouspolitiikan suhteen niin vedenjakajalla, niin myös tässä
on käyty tämmöistä laajaa keskustelua niin sanotusta strategisesta autonomiasta ja siitä, että miten unioni arvioi vanhoja kumppanuussuhteita uudelleen, erityisesti Donald Trumpin jälkeen ja sitten Brexitin myötä tätä keskustelua on käyty. Ja siinä kysymys on paitsi siitä, että miten EU suhtautuu Yhdysvaltoihin, niin miten se suhtautuu Venäjään ja Kiinaan. Ja tässä niin kuin keskeinen asia, mä näkisin, että miten tämä Kiinan kauppasuhteiden kanssa käy, on se, että osaltaan se vaikuttaa, että miten Joe Bidenin hallinto nyt lähtee jatkamaan tätä Kiinan ja Yhdysvaltain välistä kauppasotaa, minkä Trump pisti käyntiin. Ja miten me on ymmärtänyt, että se tilanne menee, niin se on niin, että Biden pyrkii jatkamaan kyllä tätä konfliktia Kiinan kanssa, mutta sen sijaan, että sitä käytäisiin tälle suurvaltojen, kahden suurvallan välillä, niin Biden pyrkii muodostamaan tämmöisen vanhojen liittolaisten koalition, jossa sitten pyritään niin kuin tämmöisenä koalitiona käymään Kiinaa vastaan, ja sitten se, miten Euroopan unioni suhtautuu sitten tähän mahdolliseen Bidenin koalitiohankkeeseen, niin tulee määrittämään tätä Euroopan unionin ja Kiinan kauppasuhteen kehitystä, mutta että Kiinan merkitys Euroopan taloudelle kasvaa koko ajan, ja se kysymys ja siihen vastaaminen ei ole missään määrin helppo, kuten ei ole myöskään kysymys Venäjästä. Että en osaa sanoa, että miten se kehittyy, mutta se dynamiikka on tämä EU-Yhdysvallat-linkki ja miten se kehittyy, ja sitten toisaalta miten sen myötä suhteet Venäjään ja Kiinaan kehittyy. Että näyttäisi, että Biden tulee olemaan aika haukka sekä Venäjän että Kiinan suhteen. Mutta kiitos vielä Niina kutsusta tähän ja pahoittelen, että joudun nyt jo poistumaan, koska olisi hauska kuulla alustukset ja jäädä vielä keskustelemaan enemmän. Kiitos oikein paljon. Yes, kiitos paljon Antti. Ja hyvä, että Terhi kerkesi kuitenkin saamaan vastauksen tuohon kysymykseen vielä. Eli tosiaan nyt on Anni Marttinen puheenvuorossa, eli SAK:n ekonomisti, ja häneltä ja Anna Elomelta on tulossa tämmöinen tutkimus, talouskuri ja byrokraattinen asiantuntijavalta, eurooppalaisen ohjausjakson toimeenpano ja vaikutukset Suomessa. Eli tämän pohjalta Anni puhuu sitten seuraavaksi. Ole hyvä, Anni. Kiitos Niina ja kiitos jälleen kerran paljon kutsusta tähän webinaariin ja kiitos Antille myös. Antti varmaan kerkesi lähtemään jo, mutta oli tosi hyvä alustus tähän. Ja mä tosiaan nytten tänään ajattelin puhua, niin kuin Niina tässä kertokin, niin tästä mun ja Anna Elomäen tutkimuksesta. Mä jaan täältä eka. Näkyykö esitys? Näkyy. Yes, hyvä, Niina kuittas. Tosiaan, niin vähän ehkä erilaista näkökulmaa tähän, mitä varmaan Patriciokin tulee esittämään puhumaan näistä finanssipoliittisista säännöistä ja mitä Anttikin tässä niin kuin ehkä vähän eteenpäin katsovammin aloitti, niin mun ja Anna Elomäen tosiaan tämä tutkimus perustuu parin viime vuoden takaisiin haastatteluihin ja sitten tämmöisiin niin kuin artikkeli- ja asiakirjaselvityksiin, niin tämä on nyt vähän sellainen taaksepäin katsova, ja mä tässä niin kuin esityksessä selvästi sitten niin kuin enemmän paneudun siihen, että minkälainen, mitä me saan jaettua, noin, tosiaan siihen, että miten tämä eurooppalainen ohjausjakso vaikuttaa Suomen talouspolitiikkaan. Ja erityisesti meidän niin kuin mielenkiintoisin kysymys tässä on se, että kuinka tämmöiset hiljaiset säännöt ja tavat, prosessit vaikuttaa siihen politiikkaan. Ja tässä on niin kuin meidän tutkimuksen johtopäätöksiä ja tuloksia ollut tosi mielenkiintoista kyllä seurata, että kuinka paljon tämmöinen ohjausjaksossa on semmoista hiljaista tapaa ja prosessia ja tietoa, joka oikeasti vaikuttaa sitten kansallisellakin tasolla. Mä käyn tätä läpi. Mä kun tätä esitystä tein, niin tästä tuli todella pitkä. Varmaan kun on oma tämmöinen tutkimus kyseessä, niin sitä haluaisi puhua loputtomiin tästä, mutta mä koitan pitää tämän todella lyhyenä ja kompaktina, ja sitten kysellään tästä myöhemmin tätä tutkimusta. Ei ole siis vielä julkaistu, tämä on ihan niin kuin näillä näppäimillä tulossa ulos.
käydään eka vähän läpi, että mikä tämä ohjausjakso ylipäänsä on. Sitten vähän taustaa ja kirjallisuutta muodostetaan tässä niin kuin tutkimuksessa nämä pääkysymykset, joihin me tullaan keskittymään. Me keskitytään siis tähän ohjausjakson uusliberaaliin tavallaan politiikka-agendaa, joka siellä hiljaisissa tavoissa ja prosesseissa syntyy, ja byrokraattiseen asiantuntijavaltaan. Menetelmät ja tutkimusmateriaali, ja sitten tässä lopussa vielä niin me peilataan näitä maakohtaisia suosituksia, ja käydään läpi tätä meidän kysymysasettelua niiden näkökulmasta, ja sitten näitä isoimpia kysymyksiä, mitä on näistä haastatteluissa sitten myöskin noussut esille. Tämä eurooppalainen ohjausjakso on perustettu tämän finanssikriisin jälkeen tarkoituksena EUlle tasapainottaa ja ohjata jäsenvaltioiden julkista taloutta. Että silloin finanssikriisin jälkeen niin iso syy, minkä takia meille tuli tämä eurokriisi tai niin kuin vaihtotasekriisi tai solvenssikriisi, miksi sitä haluaa sanoa, niin oli juurikin se, että julkinen talous ei tietyissä maissa ollut tasapainossa, ja sitten tätä haluttiin alkaa ohjaamaan tällä ohjausjaksolla. Ja ohjausjakso on siis tämmöinen vuosikellon mukainen prosessi, jossa syksyllä aloitetaan tämmöisellä, niin kuin nykyään se on Annual Growth Survey tai Strategy, eli vuosittainen kasvustrategia, ja sitten siitä lähdetään sen jälkeen analysoimaan jäsenmaiden talouden kuntoa, ja tähän liittyy vahvasti nämä alijäämä- ja velkasäännöt, ja mä en lähde niitä yksityiskohtaisemmin, koska se on Vade Mecum, joka on tämä vakaus- ja kasvusopimuksen opus, niin se on oma tarinansa. Tosiaan tämä on ohjausjakso on keskeinen työkalu, ja se on lisännyt merkittävästi EU-instituutioiden mahdollisuuksia puuttua tähän jäsenmaiden talous- ja sosiaalipolitiikkaan. Ja se on tosiaan tietopohjainen prosessi, jossa tietoa vaihdetaan sekä jäsenvaltioiden välillä EU-tasolla, ja nämä tiedot erityisesti liittyy budjettiin ja talouden julkisen tasapainon tilastoihin. Tässä on ihan kammottava kaavio tämän komission sivuilta tästä prosessista, mutta kuten sanottua, niin yksinkertaisesti niin tämä on vuosikellon mukainen. Tuolla marras-joulukuussa tehdään tämä tilannearvio komission puolelta, ja sitten tammikuussa alkaa tämä poliittinen vaihe. Ja tosiaan tavallisesti tehtäisiin tämmöinen niin kuin maakatsaus, ja nytten huhtikuussa tulisi maakohtaiset suositukset, jotka on kohtuu iso asia tässä ohjausjaksossa, mutta nytten tänä vuonna se on vähän erilainen, että kun pitäisi keväällä tehdä tämä tämmöinen vakausohjelma kansallisella tasolla, niin nyt se liittyy tänä vuonna siihen elpymispakettiin. Tosiaan tämä elpymis- ja palautumispaketti on sidottu tähän ohjausjaksoon tänä vuonna, ja se tulee merkittävästi vaikuttamaan tämän ohjausjakson hoitoon ja rakenteisiin. Tämä ohjausjakso on tänä vuonna hyvin niin keskittynyt sen ympärille, että nyt tällä hetkellä kun valmistetaan näitä elpymissuunnitelmia, niin tavallisesti valmisteltaisiin tätä kansallista uudistusohjelmaa. Voin käydä nopeasti tätä läpi, niin kuin Anttikin mainitsi, niin alijäämäsäännöt on todellakin hyllytetty nyt sinne 23 vuoteen asti, mikä tekee tästä vielä erityisen poikkeuksellisen. Meidän tutkimuksessa niin tavoitteena on tosiaankin analysoida, millaisten mekanismien kautta tämä eurooppalainen ohjausjakso vaikuttaa kansalliseen politiikkaan ja hallinnon prosesseihin, ja sitten lisätä sitä kautta ymmärrystä tästä talouspoliittisen ohjauksen merkityksestä Suomessa. Me kysytään, että mihin suuntaan EU-instituutiot on ohjanneet Suomen talous- ja sosiaalipolitiikkaa, ja millaisia valtahierarkioita tähän ohjausjaksoon ja kansalliseen prosessiin liittyy, ja mitkä on kansallisten toimijoiden mahdollisuudet vaikuttaa ohjausjakson sisältöihin. Ja me koitetaan tällä tutkimuksella
tuoda lisää tietoa ja tavallaan niin kuin rikkoa se hiljaisuus, mitä tämän ohjausjakson ympärillä pyörii. Mä koitan tässä selvittää niin kuin ihmisille, jotka ei välttämättä tiedä, että miten tämä ohjausjakso kansallisella tasolla ja kansainvälisellä tai EU-tasolla toimii. Siinä on paljon, mitä me ollaan tässä tutkimuksessakin saatu selville, on niin kuin tämmöistä hiljasta ehkä pidättäytymistä tiedonjaossa. Ja me halutaan tavallaan rikkoa sitten se hiljaisuus ja avata keskustelu tämän ohjausjakson ympärillä. Ja tosi vähän on Suomessa tutkimuksia tästä ohjausjaksosta. Paljon on, niin kuin puhutaan emusta ja emun suunnasta, mutta tämä ohjausjaksokin niin kuin, tämä kitoutuu tähän talous- ja sosiaalipolitiikkaan, niin se on todella myöskin niin kuin lähellä tätä niin kuin EUn talouskehitystä, niin sen takia se on mielenkiintoinen ja edelleenkin nyt tämän elpymispaketin tiimoilta niin todella mielenkiintoinen kysymys ja sitä kannattaa kyllä tutkia. Niin tosiaan, niin kuin sanoin, niin Suomessa ollaan tutkittu tätä niin kuin analysoitu rahaliiton valuvikoja esimerkiksi EU-talouspolitiikan kiristyneitä sääntöjä ja niiden taustalla olevaa ideologiaa, mutta sitten tämä tosiaan vähemmälle huomiolle on jäänyt tämä ehkä hiljaisempi, pienempi, tai ei kuitenkaan vähemmän merkittävä muutos tämä ohjausjakso. Minkä takia ohjausjakso on kritisoitu? No erityisesti sen takia, että tämä ohjausjakso on pidetty talouskuria niin kuin korostavasta ja työehtoja heikentävästä rakenneuudistuksen priorisoinnista. Ja sitten tällä tavalla näiden talouskuria korostava ja työehtoja heikentävän rakenneuudistusten priorisointi sitten omalta osaltaan heikentää ja tavallaan alistaa näitä sosiaalisia tavoitteita. Ja nämä sosiaaliset tavoitteet jää sitten niin kuin talouden ja tämmöisen byrokraattisen ja teknokraattisen prosessin ehdoille. Tästä laajasta kritiikistä on, näistä toistuu muutamat ongelmat, erityisesti just tämä keskittyminen budjettikuriin, uusliberaaleihin rakenneuudistuksiin, joista me sitten, kun me viitataan uusliberaaleihin rakenneuudistuksiin, puhutaan työn tarjonnan lisäämisestä, esim. Työttömyysturvan leikkaamisesta, julkisen talouden tasapainottamista muun muassa. Ja toinen ongelma on sitten tämä teknokraattinen asiantuntijavalta. Me ollaan valittu nämä sitten tämmöiseksi niin kuin pääkohdiksi tässä tutkimuksessa. Kirjallisuuden mukaan ja ylipäätänsäkin niin taustojen perusteella huomattiin, että ohjausjakso, minkä takia sitä voi kritisoida, niin tässä on muutamia pointteja. Se priorisoi finanssi- ja talouspoliittisia tavoitteita sillä tavalla, että se alistaa muut politiikkatavoitteet talouskurille ja kilpailukyvylle, ja näin tavallaan ehdollistaa sitten sosiaalipoliittiset tavoitteet ja agendat finanssipolitiikalle. Finanssipoliittiset tavoitteet on erityisesti keskeisessä roolissa, ja ne selvästi liittyy useimmiten julkisten menojen leikkaamiseen kuin lisäämiseen. Ja talouskurivaatimukset on keskittyneet markkinoiden vapauttamiseen, työmarkkinoiden sääntelyn purkamiseen, palkkojen leikkaamiseen, kustannuskilpailukyvyn kasvattamiseen sekä julkisen hallinnon uudistuksiin. Lisäksi nämä talouteen liittyvät tavoitteet ja ideat muovaa ymmärrystä sosiaalisista ongelmista ja kysymyksistä. Ja se tosiaankin niin kuin vaikuttaa sitten ihan kokonaan siihen, että miten tätä ohjausjaksoa, miten tämä nähdään ja miten sitä myöskin niin kuin se toimeenpannaan kansallisesti. Erityisesti sitten tämä sosiaalisen sisällön vahvistuminen. Junckerin aikana, kun tuli tämmöinen Pillar of Social Rights, tämä sosiaalisen sisällön vahvistuminen on nimellisesti vahvistunut ohjausjaksossa, mutta se ei ole vaikuttanut taloudellisiin tavoitteisiin ja pikemminkin johtanut ristiriitoihin sosiaalisten ja taloudellisten tavoitteiden välillä. Koska sosiaalisiin suosituksiin liittyy sanktioita, niin selvästi harvemmin kasvu- ja vakaussopimukseen pohjautuviin finanssipolitiikkaan
poliittisiin sääntöihin on ristiriitojen arveltu johtavan sitten sosiaalisten tavoitteiden sivuuttamiseen. Ja näin, tämä on aika semmoinen perusjuttu tässä ohjausjaksossa. Byrokraattisuus ja talousasiantuntijoiden valta ohjausjaksossa. Euroopan komissio on halunnut pitää ohjausjakson erillään kansallisesta politiikasta ja välttää sen vääränlaisen politisoitumisen. Ja tämä on tavallaan sitten erityisesti myöskin lisännyt sitä tavallaan läpinäkymättömyyttä tässä koko prosessissa. Nämä prosessit on nähty esimerkkinä byrokraattisesta hallinnasta ja teknokraattisesta asiantuntijavallassa, jossa valtaa on siirretty demokraattisilta instituutioilta asiantuntijavetoselle finanssibyrokratialle. Muun muassa Van Heuvertin ja Crespi on esittänyt, että ohjausjakson viranomaisvetoisuus ja parlamentaarisen valvonnan ja keskustelun puute on tehneet ohjausjaksosta byrokraattisen prosessin. Ja toisin sanoen ohjausjakso on sitten edistänyt kansallisten hallintokoneistojen eurooppalaistumista sekä niiden välistä yhteistyötä ja verkostoitumista. Tämä asiantuntijavalta on keskeinen osa ohjausjakson teknokraattisuutta. Ohjausjaksossa valtaa käyttää talouspoliittiset asiantuntijat, vaikkakin sosiaaliset toimijat on vuosien saatossa onnistuneet saamaan lisää vaikutusmahdollisuuksia. Tämä talousasiantuntijoiden keskeisyys vahvistaa entisestään tätä ohjausjakson epäpolitisoituvia piirteitä. Tässä ohjausjaksolle on tyypillistä esittää talousasiantuntijoiden ideologinen ja poliittiset näkemykset vastakohtana ja sitten piilottaa ne omat arvolatautuneet lähtökohtaiset intressinsä. Tämä ohjausjakson uusliberaali politiikka-agenda ja talousrationaalisuuden ohjaama ymmärrys, mitä me kuvataan tavallaan tällä uusliberaalilla agendalla, on yhteydessä poliittiset päättäjät sivuttaviin teknokraattisiin prosesseihin ja talousasiantuntijoiden korostumiseen. Ja nimenomaan juurikin tämä poliittisen keskustelun puute tekee ohjausjaksosta todella vaikean keskustelun aiheen ja myöskin sitä hirveän vaikea haastaa ulkoa päin. Niin, mulla on aika juoksee nopeasti. Tästä voisi puhua vaikka paljon, mutta tosiaan meidän aineistossa meillä on asiakirja-aineisto, johon kuuluu nämä maaraportit, vakaus- ja kasvusopimukset ja makrovakauksien prosessien rikkomiseen korjaavan osaan liittyvän raportit ja uudistusohjelmat, vakausohjelmat ja sitten vielä haastattelut, joita me ollaan haastateltu komissiossa Suomen valtionhallinnon virkamiehiä eri ministeriöistä sekä kansalaisjärjestysten edustajia. Ja haastattelut on tehty vuosina 2019 ja 2020. Meillä ei ole tässä tutkimuksessa tarkoituksena löytää kausaalista yhteyttä ohjausjakson tavallaan näiden prosessien ja hiljaisten menetelmien ja mekanismien vaikutuksista Suomen talouspolitiikkaan, vaan meillä on nimenomaan tämmöinen kvalitatiivinen ja interpretatiivinen lähestymistapa, jossa me koitetaan ymmärtää näitä ohjausjakson toimeenpanoa sosiaalisena ja institutionaalisena prosessina ja niiden tavalla ideologisia ja politiikkasisällöllisiä vaikutuksia valtasuhteisiin ja käytänteihin. Ensimmäisessä osassa me tarkastellaan Suomelle annettuja maakohtaisia suosituksia. Sen jälkeen me analysoidaan ohjausjakson toimijoita ja käytäntöjä keskittyen näihin talous- ja sosiaalipoliittisen toimijoiden väliseen hierarkiaan ja teknokraattisuuteen. Ja sitten lopuksi vielä nostetaan esille tämmöisiä poliittisia kamppailuita, joita esimerkiksi näiden institutionaalisten entiteettien välillä ja asiantuntijoiden välillä on noussut tästä, ja mikä tekee sitten tästä ohjausjakson implementoinnista ja analyysistä vielä vaikeampaa. Maaraporteissa ja maakohtaisten suositusten perusteella Suomen keskeisinä ongelmina on nähty kautta 2010-luvun julkisen talouden tasapaino, väestön ikääntyminen ja siihen liittyvä eläkehoivakustannusten kasvu, julkisten palveluiden tehottomuus, kilpailukykyä rapauttavan työn tuottavuuden hidas kasvu sekä kilpailun puute tietyillä aloilla. Uudempana teemana keskustelussa
tuli mukaan tällä Junckerin aikana myös yleistynyt ajatus työnteon kannustimista. Aloittiin puhua työmarkkinoiden tehostumisesta. Kun me tarkasteltiin näitä maakohtaisia suosituksia, niin näitä oli 70 ja tai niin kuin näihin osa-alueihin, mihin me jaoteltiin nämä, ja sitten 36 näistä suosituksista on liittynyt sosiaalisiin kysymyksiin, ja näistä yli puolesta näistä suosituksista Suomella, jotka oli siis sosiaalisiin suosituksiin liittyvät, niin hyvinvointia rapauttavia oli 20 näistä 36, ja me analysoidaan tätä tavallaan sillä metodilla, että liittyykö siihen etuuksien, palkkojen supistamista, niin se on tavallaan sitten niin kuin hyvinvointia rapauttava, ja näistä oli niin kuin 20 sellaisia. Suomen tässä tämä sosiaalinen puoli, vaikka se on tosiaan pilari, sosiaalinen pilari on tullut tähän ohjausprosessiin, niin se tavallaan ei ole korostunut Suomen maakohtaisissa suosituksissa, koska Suomi pärjää pilarin mittareilla verrattuna muihin maihin kohtuullisen hyvin. Se on kuitenkin haastattelujen mukaan auttanut sosiaalipoliittisia toimijoita ajamaan näkemyksiään komission sisäisissä keskusteluissa, mikä on sitten tavallaan hyvä kehitys. Finanssipoliittisten toimijoiden valta on vaikuttanut siihen, miten ohjausjakson osa-alueita Suomessa arvotettiin, koska talouspoliittiset toimijat, erityisesti meillä myöskin, koska valtiovarainministeriö pitää ohjaa käsissä tässä ohjausjaksossa, niin ne näkee tämän ohjausjakson ensisijaisesti finanssi- ja talouspoliittisena ohjauksen työkaluna ja kasvu- ja vakaussopimuksen sen tärkeimpänä elementtinä. Ja Euroopan sosiaalisten oikeuksien pilaria ei ole edes niin kuin virkamiehistön mukaan pidetty tärkeänä, ja osa haastatelluista toimijoista jopa kyseenalaisti suoraan komission pyrkimykset vahvistaa ohjauksen sosiaalista ulottuvuutta. Tutkimuksessa tuodaan esille sitten kommentteja tästä virkamiehistön puolelta tästä, että koetaan, että ei ylipäätänsä tätä sosiaalisten oikeuksien pilaria, se ei välttämättä edes kuulu heidän mukaan tähän ohjausjaksoon, vaikka se on tosiaan jo vuosia siinä ollut, ja sitä on pyritty implementoimaan kovasti. Haastattelujen perusteella on huomattu, että ohjauksen toimeenpano luonnehtii selvästi teknokraattisuus. Tämä ohjausjakson toimeenpano on virkahenkilöiden hallitsema prosessi, jossa ei juuri ole tilaa poliittiselle keskustelulle tai sidosryhmien osallistamiselle. Mä en ole tähän niin kuin näitä kommentteja hirveästi ruvennut listaamaan, mutta se on tosi mielenkiintoisia kommentteja ja näkökohtia, mitä sitten ollaan saatu haastateltavilta. Kannattaa sitten lukea niitä myöhemmin. Esimerkiksi eduskuntaa on informoitu tästä komission kasvuselvityksen sisällöstä ja niin kuin tietyistä asioista, mutta ei edes niin kuin asiakirjojen perusteella joka vuosi. Ja valtionhallinnossa tämä eduskunnan osallistaminen poliittisen keskustelun on nähty vaikeana, koska tämä ohjausjakson säännöt on niin monimutkaisia, ja sitä monimutkaisuutta on myös pidetty tavallaan semmoisen niin kuin vallan strategisena välineenä ylläpitää tätä tavallaan epäpolitisoitumista tässä ohjausjaksossa, että ollaan pidetty ihan tietoisesti kiinni siitä, että ei edes avata kansanedustajille vaikka näiden sääntöjen monimutkaisuutta tai pyritä ymmärtämään, jotta se saadaan vietyä hiljaisesti, teknisesti sitten tavallaan virkamiehistön puolelta eteenpäin. Tosiaan jo esimerkiksi eduskuntakin on nähnyt tai jakaa näkemyksen siitä, että ohjausjakso on tekninen, ei tärkeä prosessi, mikä on mun tulkinnan mukaan aika huolestuttavaa, koska täällä tehdään kuitenkin merkittäviä finanssipoliittisia päätöksiä. Ja koska esimerkiksi
asiantuntijoilla ja järjestöillä on EU-jaosto, jossa pitäisi päästä keskustelemaan tästä ohjausjaksosta, niin päätökset on tehty epävirallisesti virkamiesten kesken, niin ohjausjaksosta on harvemmin edes keskusteltu tässä EU-jaostossa, missä sitä pitäisi avoimesti käsitellä. Ja komissio on Suomen valtionhallintoa avoimempi myös kuulemaan kansalaisjärjestöjen näkemyksiä. Ja tämäkin on mielenkiintoinen huomautus. Tosiaan tämä ohjausjakson analysoimisen tekee vielä hankalammaksi sen, että on näkemyksiä siitä, että mikä on tärkeintä ja mihin pitäisi keskittyä, niin on ihan sisältäkin päin, tai niistä joudutaan kamppailemaan ja tavoitteista ja agendasta. Talous- ja sosiaalipoliittisten toimijoiden välillä sekä EU- että kansallisella tasolla on myöskin niin kuin, näkemykset eivät kohtaa siitä, että mikä on tärkeintä. Euroopan komission sisällä talousasioiden pääosasto ja työllisyys- ja sosiaaliasioiden pääosasto on usein erimielisiä siitä, että mitä analyysiä pitäisi tehdä ja mitä maakohtaisissa suosituksissa pitäisi olla. VM-virkamiehet on pääsääntöisesti yhtä mieltä komission suosituksista, mutta sitten sosiaalipoliittiset toimijat suhtautuvat ohjausjakson sisältöihin kriittisemmin ja kyseenalaistaa toistuvia julkisten palveluiden tehokkuutta käsittelevän suosittujen tietopohjaa. Suomessa kansallisella tasolla suositusten uusliberaalia linjaa on haastanut lähinnä kansalaisjärjestöt ja AY-liike. Ohjausjakson keskittyminen tilastolliseen ja määrälliseen vertailukelpoiseen tietoon on vaikuttanut siihen, millaisia sosiaalisia kysymyksiä on mahdollista nostaa esiin. Ja juurikin tällaista tietopohjaa, tilastollista analyysiä on käytetty myös niin kuin strategisena keinona pitää ulkopuolella tietyt toimijat. Lopuksi vielä johtopäätökset. Tosiaan huomattiin haastattelujen perusteella ja asiakirjanalyysin perusteella, että käytännöt ja niiden toimijoiden ja tiedon hierarkiat muovaa ohjausjakson sisältöä. Ja tämä oli niin kuin iso asia, mistä Suomessa ja muutenkin on puhuttu hirveän vähän, että se ei ole pelkästään myöskään niin kuin asiakirjat ja tekninen tieto, vaan myös sen niin kuin hierarkia ja asiantuntijavalta, joka vaikeuttaa vaihtoehtojen esittämistä, haastamista ja tavallaan sitä asiantuntijavaltaa. Talouspoliittisen toimijoiden vahva valta työntää sosiaaliset tavoitteet marginaaliin. Se on nimenomaan juurikin tämä, mistä mainittiin, että asiantuntijoiden valta ja sen prosessin läpinäkymättömyys niin estää tietyt tavoitteet sitten tulemasta mukaan tähän prosessiin. Ja sekä Suomea koskeva valvonta että analyysi ja kansallinen kannanmuodostus on byrokraattisia ja teknisiä prosesseja, joita ei edes haluta avata poliittiselle ja julkiselle keskustelulle. Haastattelemiemme virkahenkilöt näkivät ohjausjakson byrokraattisena prosessina, jolla ei ole todellista ohjausvaikutusta. Ja analyysi osoittaa, että ohjausjakson merkitys ei typisty pelkästään reformeihin, vaan kyse on myös ajattelu- ja toimintatavoista. Sisältöjäkin merkityksellisempää on ohjausjakson teknokraattiset ja epodemokraattiset ja taloustoimijat ja asiantuntijat priorisivat käytännöt. Eurooppalaisen ohjausjakson kautta suomalaiset virkamiehet ovat osa eurooppalaista hallinnollista tilaa, jossa talouspoliittiset toimijat käyttävät merkittävää valtaa, jossa sosiaalipolitiikka on alisteista talouspolitiikalle ja jossa poliittista ja kiistanalaista asioita päätetään viranomaisasiantuntijoiden kesken suljettujen ovien takana. Ohjausjakso näyttää vahvistaneen myös valtiovarainministeriön valtaa ja ohjanneen Suomen EU-politiikan valmistelua edelleen läpinäkymättömämpään ja epäpoliittisempaan suuntaan. Ja tosiaankin, kuten todettua, niin ohjausjakson poliittiseen suuntaan vaikuttaminen on todella vaikeaa näistä edellä mainituista seikoista johtuen, ja suunnanmuutokset ovat liittyneet komission puheenjohtajien tahtotilaan ja komissaarien tavoitteisiin.
Selvä poliittinen suunnanmuutos on nähty von der Leyenin suuntaviivoissa, jotka korostaa erityisesti näitä sosiaalisia tavoitteita, ilmaston rajoitteita. Ja kuten Anttikin siinä omassa puheenvuorossa sanoi, niin tämä on selkeästi menemässä niin kuin vasempaan suuntaan tämä ohjausjakson ja ylipäätänsä EU-talouspolitiikka. Niin tämä on mielenkiintoista nähdä, miten tämä nyt erityisesti tämän koronan jälkeen vaikuttaa tähän ohjausjaksoon. Ja tämä koronakriisi on tavallaan toinen EU:n ohjausjakson ja koko EU:n talouspoliittisen hallinnan suuntaan ja käytännöihin vaikuttava tekijä. Ja me koettiin, että on kiinnostava sitten jatkotutkimuksen kannalta tarkastella sitten koronakriisin vaikutuksia tähän ohjausjakson sisältöihin ja prosesseihin ja sitä kautta myös kansallisen politiikkaan. Että tämä voi olla todellakin iso käännekohta koko ohjausjaksolle. Kiitoksia. Tässä oli pikainen katsaus tähän tutkimukseen ja kysymyksiä ja ihmetyksiä otetaan vastaan. Ja toivottavasti päästään sitten Annan kanssa esittelemään tätä tutkimusta, kun se on vielä ulkona. Jees, tosi iso kiitos Anni. Näyttää siltä, että siellä on nyt jo herännyt kysymyksiä, niin onko ok, että otetaan nyt pari tähän ja sitten tietenkin niin kuin prioriteetti on se, että käydään sitten siellä keskustelupaneelissa enemmän, mutta tässä on, että siis mikä tässä ohjausjaksossa olisi mukaan menossa poliittisesti vasemmalle, konkreettisia esimerkkejä ja kivenpitäviä argumentteja, kiitos. Joo, mä koitan tästä saada tuon chatin myös nähtäväksi, jos mä lopetan tuon jaon. Mikä on menossa vasemmalle? No ehdottomasti niin kuin tämä, mitä mä olin sanomassa, että kun tämä sosiaalinen pilari, jota tarkoitetaan, jos puhutaan nyt vaikka vasemmalla olevasta talouspolitiikasta, niin että se huomioi nämä sosiaaliset ja ympäristön rajoitteet ja tavallaan tuo sosiaaliset tavoitteet, niin tämä sosiaalinen pilari on jo tullut aikoja sitten, mutta nyt siinä tässä ohjausjaksossa von der Leyen on halunnut muokata sitä ensinnäkin siihen suuntaan, että kansalaisjärjestöt on mukana tässä prosessissa ja tavallaan että tätä vallanpitäjyyttä niin kuin talouspoliittisten vallanpitäjien ja valtiovarainministeriön täytyy avata sitä prosessia ja analyysiä kansalaisjärjestöille ja myöskin niin kuin sosiaalisille toimijoille. Ja lisäksi näitä maakohtaisia suosituksia on avattu tai niitä niin kuin, missä keskitytään sosiaalisempiin puoliin ja nämä Sustainable Development Goals, jotka on YK:n sosiaalisia tavoitteita, niin nämä on otettu mukaan esimerkiksi tähän niin kuin, ohjausjakson prosessiin. Ja siellä on tämmöinen sosiaalinen social scoreboard mukana, jota nyt esimerkiksi tuossa meidän tutkimuksessakin mainittiin. Mä en nyt siitä puhunut, mutta ollaan huomattu just sekin, että se on mukana siellä prosessissa ja tavallaan komissio arvioi sosiaaliset kehitykset, mutta sitä ei ole niin kuin kansallisessa valmistelussa sitten huomattu niin paljon, niin von der Leyen on myös korostanut sitä, että tämä pitää niin ottaa kansallisessa valmistelussakin enemmän huomioon. Ja ehkä niin kuin mekin keskityttiin tässä tähän niin kuin uusliberaaliin politiikka-agendaan, niin jos puhutaan vaikka näiden finanssipoliittisten sääntöjen uudistamisesta ja siitä, että pitää ottaa vaikka toi alijäämä rajoitteeseen pitäisi ottaa mukaan investoinnit tai tavallaan jättää ne pois siitä arvioinnista ja että velkasääntöä pitäisi uudistaa, niin se tavallaan sitten nähdään niin kuin myös mahdollista, että se mahdollistaa sitten myös niin kuin sosiaaliset uudistukset. Tässä on muutamia esimerkkejä. Joo, ja sitten vielä toinen kysymys. Eikös euroalue ole jo lähtökohtaisestikin neoliberaali hanke, joten ohjausjakso luonnollisesti noudattaa sitä? Näinhän se niin kuin varmasti on, ja tavallaan kun ajatellaan sitä, että totta kai ohjausjakson tarkoitus oli nimenomaan tämä niin kuin talouskuri ja se austeritipolitiikka, mikä oli silloin finanssikriisin jälkeen. Ja nyt, niin kuin, jos koko ohjausjakson tarkoitus on ollut niin kuin minimoida ne finanssipoliittiset riskit koko EU-alueella, niin se on kuitenkin, niin kuin tämän meidän tutkimuksenkin perusteella, kun ollaan huomattu sitä, että se
jos meillä on tavallaan tuommoinen politisoitunut epäpoliittinen prosessi, niin sen pitäisi olla myös sit niinku läpinäkyvä ja siinä pitäisi olla mahdollisuus vaikuttaa siihen, että tavallaan ei voi olla myöskään teknokraattista, byrokraattista asiantuntijaprosessia, joka on jollain tavalla niinku nimellisesti politisoitunut, mutta se on ehkä siinä se iso huoli. Jees, mahtavaa. Iso kiitos kaikille puhujille ja osallistujille tähän asti. Mulla näyttää kello puoli, niin otetaan nyt pieni breikki. Sovitaan vaikka, että 10 minuuttia ihmiset kerkee käydä hakemaan kahvia ja purtavaa ja näin, niin jatketaan tuossa 20 vaille. Eli edelleen voi laittaa kysyreitä chattiin ja näin, niin esitetään niitä sitten lisää silloin paneelikeskustelussa. Mutta tosiaan 20:02 jatketaan Patricio Lainan puheenvuorolla sitten. Jees, pikkuhiljaa jatketaan. Mulla näyttää vielä itse asiassa 39 toi kello, että... Onko Patricio linjoilla muuten? Joo, täällä ollaan. Hyvä, hyvä. Mä laitoin vielä nyt silleen, että niinku osallistujat ei voi jakaa videoa tai ottaa mykistystä pois itseltään, mutta kun sä oot hosti, niin mä luulen, että se pitäisi toimia. Voisiko se koklata, että saaksä sen sun presen jo tähän? Joo. Sä oot niinku co-hosti. No niin, hyvä. Joo, se näkyy. Yes. Mahtavaa. Jees. Odotapas pieni hetki, niin esitellään vielä tosiaan Patricio. Eli tosiaan Patricio Laina on STTK:n pääekonomisti. Aiemmin työskennellyt SAK:ssa ja Suomen Pankissa ja väitellyt tästä täysreservipankkijärjestelmästä. Ja tosiaan Patricio käsittelee nyt näitä Euroopan niin kuin talouspolitiikan sääntöjen vaikutusta sitten talouspoliittiseen liikkumavaraan ja myös, että miten vaihtotaseet vaikuttaa tähän dynamiikkaan ja sitten myös potentiaalisesta valtion velkojen mitätöinnistä. Mutta joo, ole hyvä vaan, Patricio. Joo, kiitos paljon kutsusta. Tosi kiva päästä tänne puhumaan. Tosiaan finanssipolitiikan säännöistä ja sääntökehikosta, ja myöskin sit ajattelin vähän lopussa ehkä käsitellä tätä valtionvelkojen mitätöintiä tässä, että tässähän onkin jo itse asiassa erittäin hyvin pohjustettu aihetta, että Antti ja Annin esitelmät oli todella hyviä, ja itse asiassa näitä finanssipolitiikan sääntöjäkin on Annin kanssa vähän yhdessä pohdittu ja kirjoitettu myöskin Helsingin Sanomiin vieraskynä aiheesta, että osa ehkä näistä ajatuksista kuuluu kiitokseksi myös Annille, mutta toki itse kannan vastuun tästä esitelmästä ja kaikesta, mitä tässä sanon. Mutta joo, mennään itse asiaan. Eli nykyiset finanssipolitiikan säännöt on nyt tiivistetty tähän niin kuin 3 pointtiin oikeastaan tosi nopeasti, että meillä on periaatteessa 3 tällaista keskeistä finanssipolitiikan sääntöä. Meillä on velkasääntö, 60% BKT:stä saisi olla velkaa korkeintaan. Nythän tässä koronakriisissä ja ennenkin jo tätä on rikottu räikeästi. Sitten meillä on alijäämäsääntö, että 3% BKT:stä saisi olla alijäämää korkeintaan. Nythän tästä säännöstä tai tästä koko sääntökehikosta on nyt luovuttu väliaikaisesti koronakriisin johdosta. Ja sitten vielä meillä on tällainen rakenteellinen alijäämä, eli siinä tavallaan yritetään puhdistaa suhdanteista. Suhdanteista yritetään puhdistaa tämä budjettialijäämä ja sitten katsoa, että mitä se olisi tavallaan niin kuin normaalisuhdanteen tilanteessa. Ja se on niinkin tiukka kuin vain 0,5% BKT:stä saa olla sitä alijäämää. Mutta en näihin nyt mennä sen tarkemmin, että nämä lähinnä tässä taustatiedoksi. Ja sitten oikeastaan tähän itse asiaan, eli miksi ylipäätään tätä finanssipolitiikan sääntöä pitäisi uudistaa, eli yritän perustella sitä. Edellisethän tässä on jo perustellut tosi hyvin, ja mun mielestä se Antti oli pointti oli erinomainen, että joko pitää institutionalisoida tämä elpymisrahasto tai ehkä näin laajemmin yhteinen finanssipolitiikka EU:ssa tai EMU-alueella varsinkin,
Tai sitten toisena vaihtoehtona on löysätä näitä sääntöjä ja mahdollistaa se, että jäsenmaat elvyttää paljon voimakkaammin. Siinä on tavallaan ne kaksi vaihtoehtoa. Tai sitten tosiaan voi käydä niin, että jos ei kumpikään näistä toteudu, niin sitten meille muu maailma naureskelee, että siellä ne vaan kärvistelee Euroopassa, kun tällä muualla maailmassa mennään eteenpäin ja uskalletaan rohkeammin tehdä asioita ja torjua ilmastonmuutosta ja niin edelleen. Mutta mitä nämä finanssipolitiikan säännöt tällä hetkellä ei mahdollista ja miksi niitä olisi uudistettava, niin ensinnäkään tietenkään ei mahdollista riittävää elvytystä, että on nyt ilmiselvää, että jos 3% BKT:stä on jo esimerkiksi se alijäämäsääntö, niin se ei välttämättä mahdollista riittävää elvytystä. Sitten myöskään nämä pitää huomioida, että nämä säännöt eivät estäneet julkista velkaantumista tai valtion velkakriisiä. Mä nyt luen tässä esimerkiksi Kreikan tilanteen, missä korot menisi räjähtää, niin tällaiseksi ainakin hyvin orastavaksi valtion velkakriisiksi. Eli tällaisia asioita nämä säännöt eivät ole onnistuneet estämään. Sitten myöskään näistä rikkomuksista ei ole koskaan rangaistu ketään. Näitä sääntöjä on rikottu vaikka kuinka monesti isojenkin maiden toimesta. Mutta ketään ei sitten lopulta kuitenkaan rangaistu siitä, eli kauheasti ei ole pantu toimeen näitä ukaaseja, mitä nämä säännöt sisältää. Ja sitten ehkä nostaisin myös tämän, että tavallaan, että jos meillä on tämmöisiä sääntöjä, jotka on tavallaan toimimattomia, ne ohjaa talouspolitiikkaa jopa väärään suuntaan, eikä myöskään niistä rikkeistä ole koskaan rangaistu, niin kyllähän tämä kyseenalaistaa tätä EU:n sääntökehikon oikeutusta aika paljon. Että jos meillä on tällaisia sääntöjä, mistä ei pidetä kiinni, niin miksi meillä sitten on tällaisia sääntöjä? Tarkoittaako se sitten sitä, että muistakin säännöistä voidaan joustaa ihan yhtä helposti? Eli mun mielestä tämä on tässä myöskin tämmöinen aika iso ongelma EU:n oikeutuksen näkökulmasta. Ja siksi näitä sääntöjä pitäisi uudistaa. No sitten tämmöisiä ehkä voisiko sanoa pragmaattisempia näkökulmia on se, että koronakriisin jälkeen niin näiden sääntöjen noudattamiseen ei ole mitään kestävää tietä takaisin. Eli puhun nyt tästä etenkin tästä velkasäännöstä, eli 60% BKT:stä. Kohta näytätte, kuinka paljon ne velat nousee ja niin edelleen. Mutta se, että jos nyt alettaisiin Euroopassa lyömään hirveä talouskuri päälle, että pyritään kaikin mahdollisen keinoin pääsemään niihin velkasääntöihin, niin kyllä mä sanoin, että se olisi yhteiskunnallisesti niin epävakauttava tie, että ei tulisi onnistumaan. Varsinkin tilanteessa, kun meillä itse asiassa ikääntyminen asettaa enemmänkin paineita julkisille menoille ja myöskin ilmastonmuutoksen torjunta kuin sitten vähemmän paineita. Ja sitten nekin lisäksi niin nämä säännöt ei ole onnistuneet korjaamaan tätä eurokriisin perimmäisiä syitä, eli vaihtotaseiden epätasapainoja, puhun niistä, ne pitäisi linkittää tähän tarkemmin. Ja myöskin on, voisi sanoa, että nyt on ehkä ymmärretty nämä rahapolitiikan rajoitteet selvästi paremmin. Ja oikeastaan niistä tässä nyt ehkä seuraavaksi vielä perustelen tätä uudistamista vähän siitä näkökulmasta. Eli ennen ajateltiin, että finanssipolitiikka voi olla hyvin tiukkaakin tai tällaista sääntökehikon, voisiko sanoa tiukan sääntökehikon sääntelemää, koska rahapolitiikalla voidaan hoitaa aina asiat. Että sen kun lasketaan korkea, niin se onnistuu. Mutta sitten tuli nollakorot vastaan ja sitten ajateltiin, että no okei, vielä voidaan tyrkätä tätä rahapoliittista elvytystä tai tätä määrällistä keventämistä QE:tä. Ja tavallaan on nähty, että ehkä senkin rajat tulleet vastaan. Ja on ymmärretty, että tavallaan sehän ei itsessään synnytä näitä rahavirtoja talouteen. Niin tämä on myös ehkä luonut sitten tarvetta uudistaa näitä finanssipolitiikan sääntöjä. No tämä ehkä sitä nimenomaan niin kuin ymmärryksestä, että rahapolitiikan rajoitteista ja ylipäätään ehkä talouden ymmärryksestä, että ennen ajateltiin noin niin kuin vasemmalle, että meillä on suhdannevaihteluita ja sitten meillä on joku kasvu-ura, että sitten aina palataan sille kasvu-uralle enemmän tai vähemmän automaattisesti, tai oikeastaan automaattisesti ajateltiin. Mutta nyt ehkä niin kuin uudempaa näkemystä kuvastaa toi oikealla puolella oleva, eli aina kun tulee tämmöinen isompi kriisi tai taantuma, niin se tuotannon taso putoaa sitten pysyvästi alhaisemmalle tasolle. Ja tässä kannattaa huomata, että se kasvuvauhti on edelleen sama, eli tuo kulmakerroin, tuo sininen käyrä, niin se nousee ihan yhtä jyrkästi sen kriisin jälkeenkin, mutta se taso on pysyvästi alhaisempi. Ja tämä on ehkä ymmärretty tässä viime aikoina paremmin. On puhuttu sekulaarista stagnaatiosta ja niin edelleen, että sillä on monta nimeä, millä tätä on käsitelty. Hystereesi on ehkä tämä perinteisempi tapa hahmottaa asiaa. No tässä on myös vielä vähän empiirissä evidenssiä, että on Suomen osalta tämä sama asia tämmöisellä logaritmisella asteikolla kuvattuna. Ja niin kuin näkyy, niin 90-luvulla maa tiputti kasvukäyrää alhaisemmalle, sitten tuli finanssikriisi, se tiputti ja
todennäköisesti koronakriisi tulee myöskin tiputtamaan, ellei tähän nyt onnistuta vastaamaan sitten finanssipolitiikalla tarpeeksi vahvasti, mitä tuota voi hyvin olla ainakin maailmalla näin yleisemmin. Mutta en jää tähän sen kauempaa. Ja tämä sitten myöskin taustaksi lähinnä, että reaalipalkat on olleet toki tässä viime aikoina nousussa. Tämä on siis Suomen reaalipalkat, noin 2% tällä hetkellä kasvu, mutta toi nimellispalkat, eli toi ansiotasoindeksi, niin siellä on tultu selvästi alhaisemmin lukemille. Jos ennen ajateltiin, että noin 4% palkat nousee, niin nytten hyvä, jos on 2 noussut, tai nyt ollaan just niin kuin 2% nousussa. No tämä nyt ei varsinainen asia tässä ollut, vaan oikeastaan tämä, eli inflaatiotavoite ei toteudu ilman näitä palkankorotuksia. Tätä on peräänkuuluttanut niin EKP:n pääjohtaja myöten, edellistä pääjohtaja myöten, että tarvitaan palkankorotuksia, että ylipäätään Euroopan keskuspankki pystyy saavuttamaan inflaatiotavoitteen. Eli tavallaan on ymmärretty tämä rajoite, että pelkkä rahapolitiikka niin ei sitä automaattisesti pysty saavuttamaan, vaan tarvitaan muita toimijoita, finanssipolitiikkaa tai sitten tulopolitiikkaa. Ja tulopolitiikkaa tässä nyt on ennen kaikkea huudettu apuun. Myös kyllä finanssipolitiikkaa, EKP on siinäkin ollut hyvin aktiivinen. Ja ehkä tämä niin kuin, ensimmäisen kerran, kun itse katsoin tätä, niin tämä niin kuin, ehkä vähän hätkähdytti, että okei, että milloin se inflaatiotavoite on viimeksi saavutettu, niin eihän sitä ole käynyt tuommoinen 7-8 vuotta, että 2013 niin kuin vaihteessa oltiin viimeksellä vajaan 2% inflaatiotavoitteessa, tämä on Suomen osalta kylläkin. Mutta sen jälkeen sitä ei ole saavutettu. Sen jälkeen on ollut 1 tai 0 kieppeillä inflaatio. Et voisi sanoa, että aika epäonnistunut. Mutta mikä tässä niin kuin myös mun mielestä on kiinnostavaa tämmöinen ristiriita, on se, että sitten kuitenkin Suomen Pankissa on oltu koko ajan erittäin huolissaan tästä kustannuskilpailukyvystä, ja on aina jaksettu muistuttaa siitä, että palkat ei pitää nousta mahdollisimman maltillisesti, ei saa tulla isoja palkankorotuksia ja niin edelleen. Eli tässä on vähän tämmöistä erilaista sanomaa myöskin, koska se on niin kuin pääkonttorin ja sivukonttorin välillä, että sivukonttorista sanotaan, että palkkamaltti, ja pääkonttorista sanotaan, että nyt palkankorotuksia. No joo, mutta tämä ehkä tämmöisenä niin kuin yleisenä ajattelukehikson muutoksena. Ja tässä vielä näitä EKP:n inflaatioennusteita, kuinka ne on epäonnistuneet. Ja tässä on nimenomaan mikä tämä core inflation nyt onkaan niin kuin ydininflaatio, mistä on siis putsattu energiahinnat pois. Muistaakseni ruoka myös, energiaruoka. Niin kuin näkyy, aina on ennustettu, että sinne 2% inflaatio oltaisiin saavuttamassa ihan just, mutta sitten tuo musta käyrä näyttää, miten on kehitys mennyt, ja sitä ei ole saavutettu, niin kuin näkyy. Ja tämä on siis euroalueen laajuinen inflaatio, eli sama pätee sen osalta, että sitä ei ole saavutettu, sitä 2% tavoitetta. No, miten näitä sääntöjä pitäisi sitten uudistaa? Ensinnäkin, onko oikeastaan pysyvästi korkeampi julkinen velka vain sit kiltisti hyväksyttävä? Eli tässä näkyy kuviossa euroalueen julkinen velka. Toivottavasti se näkyy teillekin, mulla on itselleni tämä palkki tässä edessä, mutta se ei varmaankaan toivottavasti haittaa. Tai pitäisi näkyä teille. Eli euroalueen julkinen velka niin nousee tässä koronakriisin aikana yli 100% BKT:stä. Ja jos muistatte, niin 60% oli se, mitä säännöt sallii, eli tavallaan se, että palattaisiin sieltä yli 100% sinne korkeintaan 60% tai sen alle, niin 40% pystyttäisiin tiputtamaan julkista velkaa suhteessa BKT:hen, niin on kyllä täysin absurdi ajatus edes melko pitkälläkään aikavälillä. Ja väitän, että nämä vanhat keinot niin ei ole kyllä yhteiskunnallisesti mitenkään kestäviä, eli tämän veronkorotukset, leikkaukset ja rakenneuudistukset, niin niillä ei varmastikaan tulla saavuttamaan tätä tavoitetta 60% tai sääntöä siitä 60% BKT. Jopa Suomessa nousee noin 75% julkinen velka, eli sieltäkin jo sinne kipuaminen alaspäin 60% niin on todella pitkä ja kivinen tie. Eli Suomikin tapauksessa aika epärealistinen. Saatiin sitten monen muun velkaantuneemman euromaan osalta. No mitä sitten finanssipolitiikan sääntöjä pitäisi, miten näitä finanssipolitiikan sääntöjä pitäisi sitten uudistaa, että tavallaan nämä ongelmat vältetään, niin ensinnäkin tietenkin tuo edellinen
eli tuota, pitäisi heittää menemään, eli velkasääntö kokonaan pois, eli se 60% BKT:stä, sehän ei perustu varsinaisesti mihinkään taloustieteeseen, että se perustuu historiaan, eli tuota, ennen vanhaan oli tapana, tai vedettiin, että keskimäärin euromailla oli siihen aikaan, kun euro oltiin rukkaamassa kasaan, niin keskimäärin oli velkaa 60% BKT:stä, eli siitä tuli vähän se sääntö, ja sitten vielä huomattiin, että okei, keskimäärin talouskasvu on ollut 5% nimellisesti, inflaatio on ollut 2%, eli reaalisesti talous on kasvanut 3%, ja jos näitä noudatetaan, näitä entisiä kehityskulkuja, niin se tarkoittaa sitä, että se velka konvergoituu mukavasti sinne 60% BKT:stä näillä oletuksilla. No, niin kuin tiedetään, niin ei ole ollut ihan niin vauhdikasta talouskasvua eikä inflaatiotkaan, niin kuin äsken näytin. Eli sekin on syönyt jo pohjaa näitä sääntökehikolta aika vahvasti. Ja myöskin sitten nämä tutkimukset on kumottu aika vahvasti, että Reinhard ja Rogoff esimerkiksi julkistamaan tutkimuksen, jonka mukaan 90% BKT:stä sen ylittävä velka olisi haitallista talouskasvulle, huom. 90%, ei 60%, eli selvästi korkeampi, mutta sekin on sitten paljastu Excel-virheissä, ja ei ollutkaan niin, että se korkeampi velkasuhde niin sitten tarkoittaisi hitaampaa talouskasvua. No sitten myöskin sanoisin, että tämä rakenteellisen alijäämän säännöstä olisi kanssa luovuttava, eli ongelmanahan, siis periaatteessahan se rakenteellisen alijäämän sääntö ihan niin kuin fiksu siinä mielessä, että siinä yritetään puhdistaa suhdanteista tämä alijäämä pois, eli katsotaan, että jos on iso alijäämä ja on matala suhdanne, niin se ei haittaa, ja sitten vastaavasti se on korkea suhdanne, ja jos on vähänkin alijäämää, niin se voi sitten haitata, että pitäisi sitten siinä nousukaudella sitten kiristää sitä finanssipolitiikkaa, eli ideana ihan hyvä. Mutta se ongelma tulee sitten siitä, että tämä rakenteellisen alijäämän määrittely on käytännössä mahdotonta, koska ei ikinä tiedetä, että ollaanko sitten käytännössä suhdannetilanteessa nousu- vai laskukaudella ja sitten mitenkä syvä sitä tulee. Ja on huomattu, että näitä aina korjataan sitten jälkikäteen näitä laskelmia erittäin merkittävästikin. Ja siitä syystä niin se, kun tietenkin pitäisi finanssipolitiikkaa harjoittaa ajassa, niin nämä ei kauhean hyvin toimi. Helppo sanoa sitten 5 tai 10 vuotta myöhemmin, että silloin olisi pitänyt olla sellaista finanssipolitiikkaa tämän rakenteellisen alijäämän perusteella, mutta se, että se pitäisi tehdä ajassa, niin siihen se ei oikein sovellu. No sitten kuitenkin tämä nykyinen alijäämäsääntö, tämä 3% BKT:stä, niin se on mun mielestä ihan tavallaan ok-pohja, varsinkin jos siitä pysytään näin yhdessä poikkeamaan niin kuin tämmöisen koronakriisin aikana vaikkapa. Mutta sen olisi mahdollistettava paremmin investoinnit, eli tällä hetkellähän jos alijäämä syntyy investoinneista, niin se on alijäämää siinä, missä mikä tahansa, tai rahamenoa siinä, missä mikä tahansa muukin, joten se on ongelma siinä, että sitten helposti tämmöisessä taantumissa niin päädytään siihen, että investoinneista leikataan, ja se on ongelma. Eli pitäisi noudattaa tätä niin sanottua kultaista sääntöä, jossa siis investoinnit rahoitetaan velkarahoitteisesti, se on siinä lähinnä ideana, ja muuten tällaiset juoksevat kulut niin pitäisi olla suunnilleen tasapainossa. Ja se, että näistä alijäämäsäännöstä tästä 3% BKT:stä, niin siitä otettaisiin sitten investoinnit pois, niin sitten se sääntö voisi sinällään olla ihan toimiva. Et sillä ainakin syntyisi aika hyvin liikkumatilaa siihen, eikä, ja sitten myöskin mahdollistettaisiin ne investoinnit, mitä nyt varmasti kovasti tarvitaan tässä lähivuosina, niin ilmastonmuutoksen torjuntaan kuin monen muuhinkin asiaan. Mutta tässä, mistä on puhuttu paljon, niin on menosääntö, eli sitä ei mun mielestä kyllä tulisi harkita, koska menosäännössä on siis idea se, että menoja ei saisi nostaa sitten, jos nähdään, että siellä on joku tietty alijäämä, niin sitten menoja ei saisi nostaa liikaa, mutta sitten saisi kuitenkin sitä tulopuolta heikentää, eli verotusta saisi keventää niin paljon kuin huvittaa. Siis tästä on erilaisia versioita, missä kyllä putsataan pois sitten näitä tulopuolen heikennyksiä kyllä olemassa, mutta tämmöisenä niin kuin pääideana, niin tämä menosääntö tarkoittaisi siis sitä, että aina suositaan menoleikkauksia veronkorotusten sijaan. Se on siinä se ongelma. Ja pitää muistaa, että meillähän Suomessa on jo käytössä tämmöinen menosääntö, joka ei tunneta nimellä menosääntö, vaan kehyssääntö tai kehysbudjetointi. Eli siinä asetetaan aina yläraja kokonaismenoille, ja mikä sitten tarkoittaa sitä, että aina menoista sitten mieluummin leikataan, kun sitten veroja korotetaan, koska se verojen korotus ei lisää sitten mahdollisuuksia lisätä niitä menoja. Ja vastaavasti niin veron kevennyksiä voidaan sitten kuitenkin tehdä vaikkapa elvytystoimenpiteenä, mutta ei sitten menoelvytystä. Ja se on ongelmallista. No sitten kolmanneksi, niin sitten nämä vaihtotaseet pitäisi ottaa selvästi
vahvemmin mukaan tähän sääntökehikkoon ja perustelen seuraavaksi tarkemmin sitä. Eli tämä on oikeastaan se toinen teema tässä. Tämä on vähän niin kuin, että mitä tälle nykyiselle sääntökehikolle pitäisi tehdä. Sitten seuraavaksi tästä vaihtotaseesta puhun vähän sen ja sitten vähän vielä, jos ei tehdä yhtään mitään, niin mitä sitten on ratkaisuina siis tämän sääntökehikon suhteen. No, vaihtotaseen epätasapaino oli siis pitkälti eurokriisin taustalla, eli tässä on keskimääräiset vaihtotaseet ennen tätä eurokriisiä 2002-2009. Ja niin kuin näkyy, niin nämä niin sanotut sijat löytyvät tältä vasemmalta, nämä peaks-maat. Että se itse terminäkin on varmasti aika leimaava. Niin mitä isompi alijäämä, niin sitä varmemmin ja syvempi kriisi oli tulossa. Eli se oli tavallaan niin kuin tässä aika selvä osoitus näistä vaihtotaseista. Ja siihen tavallaan ei ollut mitään hallintamekanismia siihen aikaan. Osassa maista se johti julkista velkaantumista sinne alijäämä niin kuin Kreikassa, mutta sitten osassa, niin kuin vaikkapa Espanjassa, niin se johtui yksityisistä alijäämistä. Julkinen talous oli erittäin hyvässä kunnossa vaikkapa Espanjassa ennen eurokriisiä. Mutta yksityinen talous velkaantui siellä erittäin rivakasta. Sama juttu taisi olla Irlannissa. No, Suomessa vaihtotase on tällä hetkellä tasapainossa, eli se siis tarkoittaa sitä, että Suomi ei kokonaisuutena velkaannu ulkomaille, mutta kyseessähän tässä on se, että yhden maan velka on toisen maan varallisuutta, niin tietenkin maailman tasolla tai niin nämä vaihtotaseet menee välttämättä umpeen, eli se on plus miinus nolla, kun lasketaan kaikki ylijäämät ja alijäämät yhteen. Ja miten Suomessa sitten on ollut, niin Suomessa tilanne tällä hetkellä viime vuonna, niin julkiset alijäämät niin heijastuu lähinnä yritysten ylijäämälle. Tämä on ehkä monelle yllätyksenä tulee, että yritykset on ollut erittäin merkittävä ylijäämäisiä koronakriisin aikana, 8% BKT:stä noin. Ja eli yrityssektorilla kokonaisuutena on mennyt kyllä oikein hyvin, mutta toki siellä on osalla toimialoista ja osalla yrityksillä mennyt tosi surkeasti. Eli maan sisällä pätee myöskin se, että kaikki sektorit sitten summautuu siihen vaihtotaseeseen. Ja toi näkyy nimenomaan toi musta käppyrä kuvaa sitä koko kansantalouden tilannetta. Eli jos se on alijäämä, niin se tarkoittaa vaihtotaseen alijäämä. No, miten näitä vaihtotaseita pitäisi sitten hallita? Niin keskeistä tässä on nimenomaan maan ulkoinen velkaantuminen, ei niinkään se, että onko se yksityistä vai julkista. Eli siinä tavallaan tarkastellaan kokonaisvelkaantumista, mikä on paljon fiksumpaa kuin ainakin tällaisten kriisintorjunnan näkökulmasta, niin kuin eurokriisin, kun sitten se, että kiinnitetään huomiota vaan jompaan kumpaan näistä, eli julkiseen tai yksityiseen. No, yksityiseen ei paljon kiinnitetty huomiota, että se on ollut aika vapaata, mutta nämä koko sääntökehikko perustuu tähän, nykyinen sääntökehikko perustuu tähän julkiseen velkaantumisen ehkäisemiseen. No, meillähän on jo tämmöinen makrotaloudellisten epävakauksien menettely, MIPPI, voimassa tai olemassa, mutta se on siis epäsymmetrinen, että siellä saa olla selvästi enemmän vaihtotaseen ylijäämää kuin alijäämää. Jos muista oikein, niin saa olla 6% ylijäämä saa olla, ja sitten vasta oliko se 4% alijäämää, kun saa olla myöskin. Ja myöskin tässä ei ole siis tehokkaita sanktioita olemassa. Tämä on lähinnä sellainen seurantajärjestelmä, että seurataan, miten mailla menee, mutta ei mitään varsinaisia sanktioita. Ja tässä on sitten ratkaisuksi ehdotettu tällaista, että vaihtotaseen ali- ja ylijäämistä niin pitäisi sanktioida jollain tavalla. Eli esimerkiksi tämmöinen melko pehmeä sanktio olisi se, että pitäisi tehdä talletus Euroopan investointirahastoon. Eli samalla tuettaisiin eurooppalaisia investointeja, kun jos haluaa rikkoa tätä vaihtotaserajaa. Eli jos on enemmän alijäämä kuin 3% tai enemmän ylijäämä kuin 3%, niin silloin pitäisi siihen reagoida. Ja taustallahan tässä on se, että Saksa on pääasiassa erittäin ylijäämäinen euroalueella ollut reilusti yli 3, tai sillä jossain vaiheessa jopa 10%. Ja tietenkin se, kun on yksi ylijäämäinen, niin se tarkoittaa, että monen muun pitää olla sitten varsinkin tämmöisen vahvan talouden kuin Saksa, niin jos se on ylijäämäinen, niin se tarkoittaa, että hyvin moni muu maa joutuu sitten olemaan alijäämäinen, ja se on ongelma kestävyyden kannalta. Ja se, että siellä vaihtotaseet olisi vahvemmin mukaan, niin se kannustaisi nimenomaan tämän kokonaiskysynnän säätelyyn sitten paremmin taloudessa. Keinoja siihen on niin kuin finanssipolitiikka vaikkapa ja tulopolitiikka. No, mitä jos näitä sääntöjä ei onnistuta uudistamaan? Eli ei uudisteta noita finanssipolitiikan varsinaisia sääntöjä, eikä sit myöskään näitä vaihtotaseiden hallintaa oteta millään tavalla tähän mukaan. Mitä sitten? Ollaanko tuomittuja tuhoon sit euroalueella? Tai onko euro tuomittu siinä tapauksessa tuhoon?
niin ehkä itse olisin sen verran optimistinen, että ei välttämättä kuitenkaan siinäkään tilanteessa, että euro nitkutellut tännekin asti, niin miksi ei nitkutellisi jatkossakin ainakin jollain tavalla. Ja tässä sitten perustelu, että miksi se voisi tai miten se voisi nitkutella myöskin jatkossa. Ja tässä on, minkä Juri mainitsikin siinä alussa, että Euroopan keskuspankki on ostanut näitä valtioiden velkakirjoja. Ja tässä näkyy, että vaikka viime vuosi oli koronavuosi, niin kuin hyvin tiedätte, EKP on ostanut lähes kaiken valtionvelan mittavasta koronavelkaantumista huolimatta. Eli EKP on ostanut 85% uudesta julkisesta velasta tai julkisen velan lisäyksestä viime vuonna. Eli melkein kaiken. 15% on mennyt tavallaan markkinoille tai jollekin muille toimille, ne voi olla eläkerahastoja tai muita. Ja siitähän tämä osittain johtuu, että tämä meidän korkotaso on nollassa ja nolla alapuolella tällä hetkellä, koska EKP on nimenomaan se hyvin, voisi sanoa, ahnas valtionvelan ostaja, ja sijoittajille ei siitä tavallaan enää sitten riitäkään siivuja kunnolla, että 15% viime vuodelta riitti, ja kaikki sitä tuntuu hamuavan tällä hetkellä valtionvelkaa, koska se on niin turvallinen sijoitus. Ja tässä kannattaa siis huomata, että koronakriisin aikana niin ollaan siis, valtiot ovat velkaantuneet käytännössä siis itselleen, eli omalle keskuspankilleen, melkein 100%, 85% keskimäärin. Suomessa vähän alle 75% Suomen osalta. Mutta erittäin merkittävästi siis. No, miten se nitkuttelu sitten voisi onnistua? Niin sanoisin, että kriisin jälkeen, tämän koronakriisin jälkeen, niin tarvitaan luovia ratkaisuja sit siinä tapauksessa, että nämä säännöt ei uudistu. Ja miten tähän esimerkiksi tähän 60% velkasääntöön, niin voisi jotain palkureittejä kuvitella, niin on se, että yksinkertaisesti mitätöidään osa näistä valtionveloista, mitä on keskuspankin hallussa tällä hetkellä. Tuossa kuviossa näkyy hyvin se, että kuinka paljon Suomen julkisen sektorin velka, eli sekä valtio että kunnat, niin kuin, ja myöskin sosiaaliturvarahasto, millä nyt ei ole velkaa juuri ollenkaan, niin että kuinka paljon se on kenenkin toimijan hallussa, ja melkein tai kaikki oli nimenomaan muiden kuin keskuspankin hallussa vuoteen 2015 saakka, mutta sen jälkeen niin on keskuspankki tullut markkinoille ja aika rajustikin ostanut sitä velkaa. Ja itse asiassa Suomen julkisen sektorin velka muille kuin keskuspankille on laskenut vuodesta 2015 lähtien. Eli velka tavallaan markkinoille on selvästi pudonnut. Ja tässä tarkoitan markkinoita aika laajasti, että se sisältää esimerkiksi vaikkapa työeläkeyhtiöt. Ja mikä tässä on tavallaan hyvä puoli tässä valtionvelkojen mitätöinnissä, niin on se, että tässä pystytään väistämään kokonaan se keskustelu siitä, että tästä yhteisvastuusta, mikä tuntuu hiertävän tässä EU-elpymisrahastossa aika paljon, ja se, että kuka saa minkäkin verran. Eli sehän on mahdollista tehdä niin, että tietenkään tässä ei minkäänlaista yhteisvastuuta toteudu, kun kaikilta otetaan samaan verran suhteessa vaikkapa BKT:hen. Eli vaikkapa 30% BKT:stä niin nipsastaa veloista pois, niin sitten ollaan huomattavasti lähempänä sitä 60% kuin tällä hetkellä. Eli jos tällä hetkellä euroalueen velka on yli 100% tai nousi yli 100% viime vuonna, niin siitä kun nipsasee 30% pois, niin sittenhän tiedetään, että ollaan sitten 70% ja sen jälkeen se 60% saavuttaminen on jo jotenkin realistista. Eli näkisin, että jotain tämän tapaisia järjestelyitä tarvitaan, ellei tästä sääntökehikosta tai tätä sääntökehikkoa pystytä uudistamaan, mitä tietenkin ensisijaisesti toivon, että pystyttäisiin uudistamaan, mutta jos siihen ei kyetä, niin sitten tarvitaan jotain tällaisia luovia ratkaisuja. Toki joku voi keksiä jotain muunkinlaisia ratkaisuja, että tämä ei ole välttämättä tyhjentävä ratkaisu, vaan voi tehdä jotain muutakin kautta tämän saman asian saavuttaa. Mutta se, että ja toistuvasti rikotaan sääntöjä ja katsotaan läpi sormia, niin sitä pitäisi kyllä myöskin ongelmallisena tienä. Eli teoriassahan on mahdollista myöskin vain jatkaa niin, että keskuspankki pitää itse hallussaan näitä valtionvelkoja, niin kuin nyttenkin jatkaa ostoja, mutta siinä sitten tietenkin rikotaan aika räikeästi näitä EU:n velkasääntöjä varsinkin ja omia finanssipolitiikan sääntöjä, niin näkisin, että se ei voi olla myöskään kauhean kestävää pitkällä aikavälillä, että siihen kyllä pitäisi tehdä jotain, ja se jotain voi olla esimerkiksi tämä valtionvelkojen mitätöinti. Kiitoksia. Yes, iso kiitos Patriciolle. Mä tässä en saa jostain syytä chat
chattiin auki, niin näetkö sä, Patricio, itse, että onko sulle tullut jotain tosi sellaisia? Ai nyt se aukesi. Joo, siellä on tullutkin. Eli kysymys Patriciolle. Leikkaukset varmaan silti mahdollisia, vaikka velkasääntöjä rikottu. Kuvasit koko euroaluetta, mutta yleensä sanktioidaan ja painostetaan vain yksittäisiä jäsenmaita. Miten tähän vastaat? Ja sitten täällä on toinen kyssäri, mutta voit vastata tähän ekaan. No tietenkin on leikkaukset aina mahdollisia, mutta niin kuin sanoin, niin näin sen yhteiskunnallisesti aika kestämättömäksi tieksi, että jos sille tavallaan leikkauksien kautta pyritään saavuttamaan se, niin kyllä mä näkisin, että siinä sitten esimerkiksi populismin nousu ja muut niin kuin yhteiskunnalliset epävakautta liikkeet kyllä lähtee sitten rullaamaan aika huomattavasti nykyistä voimakkaammin vielä. Eli tavallaan se, että se pystyttäisiin saavuttamaan leikkaamalla, niin ei ole kyllä mun mielestä mitenkään realistista. Eli vaikka se paperilla talousteoreettisesti voisi olla mahdollista, että sen kun leikataan, niin se voi onnistua, mutta semmoinen, että se onnistuisi ilman niin kuin jotain hyvin, hyvin suuria väkivaltakoneista, niin kuin masinointia tai muuta tällaista, niin ei ole kyllä todennäköistä tai niin kuin kansalaistyytymättömyyttä. Mutta sitten myöskin se, että mitä kuvasin koko euroaluetta, niin ideana oli nimenomaan kuvata tätä keskiarvoa, eli euroalueella. Et toki niin, että sanktioidaan ja painostetaan nimenomaan yksittäisiä jäsenmaita, mutta se pointti oli just se, että tavallaan, että koko euroalueella ollaan huomattavasti velkaantuneimpia. Ja toki sillä on yksittäisiä jäsenmaita, joilla voi olla se 60% vielä täyttyä. En tiedä, onko siellä enää kauheasti muita kuin onko siellä Viro tai taholla vielä, joka sitä noudattaa, mutta ei kauheasti muita maita taida löytyä sitten. En ole nyt tsekannut tarkkaan, ketä siellä nyt on, mutta joka tapauksessa niin suurin osa tai lähes kaikki muut jäsenmaat rikkoo sitä sääntöä tällä hetkellä, ja se, että painostetaan ja sanktioidaan yksittäisiä jäsenmaita, eli kaikkia, lähes kaikkia maita, niin ei ole sen kestävämpää kuin se, että yritettäisiin jotenkin yhteistä velkaa sitten saada sitä alenemaan. Aivan. Ja täällä on, että ja olisiko Euroopan komissiolle kuitenkin edullisinta mieluummin sanktioida yksittäisiä maita kuin suostua mitätöimään osittain jäsenmaiden velkoja? No edullisuudesta en tiedä, että mihin tällä nyt varsinaisesti viitataan edullisuudella, että voi olla, että komissiolle on tavallaan helpompaa se, koska sillä ei välttämättä ole niin kuin ihan suoraa toimivaltaa siinä velkojen mitätöinnissä, ja sehän vaatisi nimenomaan sitten poliittista yhteistyötä jäsenmailta, ja niin kuin toi Antti Ronkainen aika hyvin siinä omassa puheenvuorossaan korostikin, että nyt pitäisi ottaa niin kuin poliitikkojen lusikka kauniiseen käteen ja alkaa tekemään päätöksiä, että ei voi olla niin, että väistetään näitä päätöksiä, uudistaa esimerkiksi sääntökehikkoa ja niin edelleen, ja sitten vaan toivotaan, että Euroopan keskuspankki hoitaa hommat, että se on tavallaan tullut tiensä päähän se reitti. Aivan. Joo, jees. Täällä on muutamia kysymyksiä vielä sitten, niin kuin ohjataan sitten mieluummin paneelille, koska siellä oli myös Annille. EKP:n korkohalpuutus aiheuttaa yksityisen sektorin ylivelkaantumista, joka on deflatorista. Eikö korkoja pitäisi vaan raakasti nostaa ja rikkoa deflatorinen kierre? No asia nyt ehkä ihan niin yksinkertainen, että voidaan nostaa korkoja ja rikkoa se deflaatio, että sehän itse asiassa pahentaisi sitä deflaatiokierrettä, koska ihmisillä ei ole sitten kauheasti investointihaluja tai mahdollisuuksia, että sitähän tällä nimenomaan korkohalpuutuksella on pyritty, että on pyritty saamaan investointeja liikkeelle ja on pyritty tekemään sitä lainarahasta halpaa niin yksityisille toimijoille kuin myös sitten julkisille toimijoille tai valtioille, mutta se valtiot eivät tavallaan halunneet tarttua siihen halpaan rahaan, ja sen takiahan me ollaan täällä deflaatorissa tilanteessa. Toki ei nyt vaan valtiota voi tässä syyttää, toki siinä on paljon muitakin tekijöitä, niin kuin esimerkiksi työmarkkinadynamiikka aika pitkälle taustalla, että tämä ei ole vain suomalainen tai eurooppalainen ilmiö, vaan myöskin ihan globaali ilmiö, että palkankorotukset tai palkkojen nousu on hidastunut huomattavasti siitä, mitä se on ollut ennen. Siellä on tietenkin taustalla globalisaatio ja kaikenlaisia tekijöitä, joihin nyt en tässä mene, mutta toki se osa ratkaisua voi olla nimenomaan juuri se, mitä EKP:n pääjohtaja Draghikin on kuuluttanut aiemmin, että pitäisi saada palkankorotuksen vauhtia, jolloin tietenkin inflaatio kiihtyisi ja sitten myöskin nämä velka-asteet sitten laskisi, koska niitä aina verrataan sitten BKT. Yes. Otetaan tähän väliin vielä yksi kysymys ja sitten päästetään Ari puhumaan, niin onko ylikulutus ja varsinkin velkarahaan perustuva sellainen vaarana taloudelliselle järjestelmälle yleisesti? Puhaltavatko ympäristötavoitteet ja rahan laskeminen liikkeeseen, lue kulutukseen, yhteen hiileen?
No tuo on itse asiassa varmaankin se niin kuin ihmiskunnan tulevaisuuden arvoinen kysymys, että tuota, pystytäänkö näitä pistämään yhteen hiileen puhaltamaan vai ei, että mulla ei ole siihen niin kuin suoraan vastausta, että siihen kyllä varmasti pitäisi pyrkiä. Et miten mä itse olen miettinyt sitä, tuota, sitä ylikulutusta ja tuota, ylipäätään siinä moni on tietenkin tuota, ekologisia kriisejä tällä hetkellä menossa ilmastonmuutoksen lisäksi, mutta se, että niihin pitäisi tarttua ensisijaisesti ja tuota, pääasiana panostaa niiden torjuntaan investoinnilla, esimerkiksi julkisilla investoilla tai yksityisillä, mutta pääasia saada sitä vähennettyä ja tehdä aikataulu siihen, kuinka se vähenee meidän ympäristörasitus. Ja se, sitten toissijainen tavoite on sitten se, että miten meidän vaikkapa julkinen talous kehittyy tai muut tällaiset perinteisemmät taloustavoitteet tai työllisyystavoitteet. Yes. Kiitos paljon, Patricio. Tosiaan tota varttia vaille jatketaan sitten sillä paneelikeskustelulla, ja mä laitoinkin tuonne chattiin jo muistutuksena, että laittakaa sitten erikseen, että ohjaatteko kysymyksen tietylle puhujalle, vaan kaikille panelisteille. Mun nyt on sitten päivän viimeinen puhuja, eli Aris Jor talousdemokratiasta. Hän on talousdemokratian varapuheenjohtaja ja kansainvälisen Change Finance Coalition ohjausryhmän jäsen ja yksi sustainability-työryhmän vetäjistä. Ja tällä hetkellä Ari työstää Ajatuspaja Vasemmistofoorumille yleistä just raporttia tästä EU:n elpymispaketista, ja Ari puhuukin sitten justiin siitä. Eli tota, katsotaan vaan, että Arilla toimii kaikki. Pääsetkö ääneen ja saatko jaettua sun tiet? Yes, kuuluuko ääni? Kuuluu. Hyvä, sitten katsotaan. Noin, ja täältä. Jes, näkyy diat. Joo, mä koitan vaan vielä laittaa sen. Niin kuin. Noin, ilmeisesti toimii kaikki. Toimii. Hyvä, hyvä. Eli joo, moi vaan kaikille. Mä oon Aris Lior ja tosiaan Talousdemokratia ry:n varapuheenjohtaja ja myöskin kansainvälisten asioiden vastaava. Ja sitten tosiaan tuossa Change Finance Coalition, ja se on tällainen kansalaisjärjestöjen ja aktivistien ja niin kuin yksittäisten on löytyy niin kuin tutkijoita myös ja näin, niin tämmöinen kansainvälinen koalitio, jossa pyritään vaikuttamaan Euroopan unionin rahoitusmarkkinoiden niin kuin toimintaa muuttamaan järkevämmäksi, eli sosiaalisesti ja ekologisesti kestävämmäksi. Ja Talousdemokratia ry sitten taas, no niin kuin nimikin kertoo, niin meidän näkemys on se, että talouden pitäisi niin kuin nimenomaan mennä niin kuin demokratian ehdoilla enemmänkin, eikä juuri niin päin, että niin kuin mistä Anni esimerkiksi puhui tuossa omassa esityksessään, että onkin niin kuin talousteknokratia, jossa virkamiehet päättää asioista suljettujen ovien takana, näitä nyt kärjistäen, eli tavallaan, että meidän näkemys on se, että sellainen niin kuin puhe, jota välillä esiintyy, jossa esitetään, että niin kuin tavallaan ikään kuin talouden realiteetit ovat politiikan ulkopuolella ja niin kuin poliitikkojen pitää vaan niihin sopeutua, niin se on itse asiassa ihan hölynpölyä. Totta kai on jonkinlaisia taloudellisia realiteetteja, niin kuin vaikka planeetan kantokyky ja tällaisia niin kuin ihan niin kuin fysikaalisia asioita, luonnontieteellisiä asioita, niin kuin mikä puitteissa meidän täytyy toimia, mutta siihenkin, mitä paljon me vaikka nyt jotain luonnonvaroja kulutetaan ja päästöjä tuonne systeemiin laitetaan, niin se on niin kuin politiikka, mikä sitä ohjaa. Ja silloin, jos meillä on demokraattinen järjestelmä, niin oikeastaan niin kuin juuri mitään sellaisia taloudellisia realiteetteja ei oikeasti ole olemassa, mihin poliittisin toimin ei voitaisiin jollain tavalla ainakin vaikuttaa. Eli tosiaan meidän pyrkimys on demokratisoida taloutta. Sitten me ollaan keskitytty nyt vielä ensisijaisesti nimenomaan tähän rahajärjestelmän ja pankkijärjestelmän toimintaan, ja että miten siitä voitaisiin saada sitten niin kuin sosiaalisesti ja ekologisesti kestävää. Tämä on itse asiassa, mä voin nytkin luontevasti heittää lyhyen vastaukseni tuohon viimeiseen kysymykseen, joka tuli Patriciolla äsken, eli siitä, että miten niin kuin tavallaan ekologinen kestävyys ja talouden kestävyys voitaisiin jotenkin saada niin kuin puhaltamaan yhteen hiileen, niin nimenomaan se on just se ihmiskunnan iso kysymys tällä hetkellä. Mä oon siitä Patricion kanssa aivan samaa mieltä. Ja niin kuin mun mielestä se edellyttää talouskasvun pakosta luopumista. Ja tämä nyt on talousdemokratian linja yleensä semminkin, että kasvun pakosta pitäisi päästä eroon. Mutta sitten se ongelma siinä on se, että
meidän rahajärjestelmä ja rahoitusmarkkinajärjestelmä toimii sillä tavalla, että se perustuu, että raha ylipäänsä on meillä olemassa tässä järjestelmässä, niin se edellyttää velanottoa. Eli kun lainaa otetaan pankista, niin rahaa syntyy, kun lainaa maksetaan takaisin, niin rahaa tuhoutuu. Ja sitten kun siitä lainatusta rahasta pitää maksaa korkoa, niin se, jotta sitä ikään kuin lainaa voitaisiin kestävästi ottaa lisää ja niin kuin sitä kautta luoda, tai ylipäänsä mahdollistaa se, että meillä on rahaa, ettei se valu vaan lyhennyksenä pois taloudesta, jolloin tulee deflaatiopaine, vaan että rahaa tulee lisää riittävästi, niin se edellyttää sitten taas sitä, että talouden on pakko kasvaa, jotta niitä velkoja pystytään maksamaan pois, nimenomaan yksityisen sektorin velkoja, koska siellä ei niin kuin ole rahahanaa niin kuin julkisella sektorilla keskuspankilla käsissään. Eli ihan perustavanlaatuisia niin kuin rahajärjestelmään ja rahoitusmarkkinoiden toimintaan liittyviä uudistuksia pitäisi tehdä, jotta me saataisiin oikeasti niin kuin ekologisesti kestäväksi tämä systeemi. Ja ekologinen kestävyys taas edellyttää sosiaalista kestävyyttä siinä mielessä, että sen siirtymän tähän kestävään systeemiin pitää olla reilu ja siinä pitää huomioida kaikki ihmiset, koska jos niin ei toimita, niin sitten taas hangataan vastaan sitä siirtymää niin paljon, että se ei poliittisesti toteudu. Et siinä ollaan niin kuin tosi isojen kysymysten äärellä, mutta sitten tämän päivän aiheeseen, eli tosiaan mä puhun nyt tästä EU:n elpymispaketista ja Euroopan talous- ja rahaliitosta ja tavallaan niiden suhteesta toisiinsa. Mun esitys on ehkä tavallaan aika paljon jatkumaa sille, mitä Antti puhui siinä ekassa, että itsekin lähestyn asioita poliittisen talouden näkökulmasta ja nimenomaan niin kuin puhun ennen kaikkea tästä elpymispaketista ja Euroopan talous- ja rahaliittoa ja musta nimenomaan niin kuin poliittisina sopimuksina. Että ne on paljon merkittävämpiä sellaisina mun mielestä kuin, niin kuin varsinaisesti minään taloudellisena elvytyksenä, koska niin kuin tuossa aikaisemmin tuli esille, niin se koko paketin koko on kuitenkin suhteellisesti ottaen tosi pieni. Eli se merkitys on paljon enemmän poliittinen kuin kokonaistaloudellinen mun nähdäkseni. Tosiaan sitten, mistä tulen puhumaan, eli tosiaan nyt ihan lyhyesti vaan sitten kerron, että mistä tämä elvytyspaketti koostuu. Se on itse asiassa todella monimutkainen paketti, ja mä tosiaan Vasemmistofoorumille, niin kuin Niina tuossa mainitsikin, niin tällä hetkellä teen tämmöistä yleistajuista raporttia siitä, jonka olisi tarkoitus tulla ulos tämän kuun aikana. Toivottavasti saadaan se ulos. Sitä teen parhaillaan, se alkaa olla aika loppusuoralla. Niin siinä raportissa sitten kuvaan vähän tarkemminkin niin kuin sitä, että mistä se koostuu, mutta nyt vaan lyhyesti, että siinä on niin kuin mä jossain vaiheessa laskeskelin, että oliko siinä joku 6 tai 7 eri lainsäädäntöprosessia EU:ssa päällekkäin, ja sitten siinä on vielä tämä, niin kun, mikä nyt on eduskunnankin käsittelyssä parhaillaan, että pitää hyväksyä tämä niin sanottu EU:n omien varojen säännön uusi uudistus, ja jotta se elpymispaketti voisi toimia, tai siis toteutua sellaisena, kun se on suunniteltu, ja sitä nyt väännetään eduskunnassa, ja sitä kautta on myöskin siitä Suomessa alkanut viimein viritä vilkkaampaa keskustelua tästä paketista, mutta se on tosiaan niin äärimmäisen monimutkainen kokonaisuus, että en nyt sitä yksityiskohtaisesti tänään ehdi mitenkään käydä läpi. Mutta niin kuin lyhyesti, niin se koostuu tosiaan tästä niin sanotusta elpymisrahastosta, Next Generation EU-rahastosta ja sitten EU-budjetista, pitkän aikavälin budjetista vuosille 2021-2027. Ja sitten tosiaan, niin kuin nyt tuossa lyhyesti jo sanoinkin, niin miksi on merkittävä, niin se sen taloudellinen merkitys sinällään niin kuin kokonaisuuden kannalta, jos puhutaan niin kuin BKT:stä ja kaikesta niin tällaisesta, niin sehän on niin kuin aika pieni. Ja mitä Anttikin sanoi, että muualla elvytetään paljon niin kuin isommalla kanuunalla kuin mitä EU:ssa ja muualla. Melkein nauraskellaan EU:lle, jopa jos ei tässä parempaan pystytä. Eli poliittinen merkitys on niin kuin paljon suurempi. Ja sitten tuun vielä puhumaan lopuksi siitä, että niin kuin omista tulkinnoistani ja näkemyksistäni siitä, että mihin niin kuin suuntaan, mitä edes vaihtoehtoja olisi tavallaan, että mihin suuntaan niin kuin viedä tätä Euroopan talous- ja rahaliittoa. Että se nykytilanne mun mielestä on niin kuin aivan kestämätön. Siitä on tässä puhuttukin paljon, että sääntöjä kierrellään ja kaarellaan niin kuin koko ajan, koska niin on käytännössä pakko tehdä tai muuten pakka hajoisi täysin. Eli niin kuin ei mun mielestä ole niin kuin mitenkään poliittisesti realistista pidemmän päälle niin kuin yrittää vaan nitkutella. Mä tykkäsin tästä Patrician ilmauksesta nitkutella, eli se kuvaa mielestäni hyvin sitä, että miksi ihmeessä me haluttaisiin vaan nitkutella jotenkin vaivalloisesti eteenpäin, että pistetään nyt paletti uusiksi ja keksitään joku fiksumpi systeemi, jossa niin kun voidaan oikeasti mennä muutenkin eteenpäin kuin vaan nitkutella ja turvautua johonkin hätäratkaisuihin koko ajan sitten kriisistä kriisiin. Ja niin kun mun näkemys on se, että niin kun rahapolitiikkaa, EKP:n harjoittamaa rahapolitiikkaa ja jäsenvaltioiden harjoittamaa finanssipolitiikkaa, niin niitä pitäisi niin koordinoida, että tehdä yhteistyötä. Kun puhutaan liitosta, talous- ja rahaliitosta, niin se tällä hetkellä oikein mikään liitto ole.
tuntuu, että kaikki vaan kilpailee toisiaan vastaan ja tappelee keskenään. Ja no niin, mutta sitten tosiaan niin itse elpymispakettiin. Eli tosiaan se, siinä on niin kuin tämä budjetti ja elpymisrahasto on ne osat, mistä se koostuu. Tästä rahastosta on puhuttu paljon enemmän. Se on se tavallaan niin kuin kiinnostavin osa tässä. Ja sen nimi nyt on virallisesti Next Generation EU, eli uuden sukupolven EU. Eli tässäkin niin kuin tämä nimi jo kuvastaa tavallaan sitä, että tässä on jostain uudesta asiasta kysymys. Ja tosiaan sen kokoin on vain 750 miljardia euroa. Ja sen keskeisin osa on tämmöinen niin sanottu elpymis- ja palautumistukiväline, eli tuo lyhenne on englanninkielisistä sanoista Recovery and Resilience Facility. Ja sen koko on 672,5 miljardia euroa. Ja se jakaantuu vielä sillä tavalla, että siitä niin kun 360 miljardia euroa niin on myönnetään lainoina jäsenvaltioille, joita pitäisi maksaa takaisin jäsenvaltioiden. Ja sitten avustuksien osuus on 312,5 miljardia, eli niitä jäsenvaltioiden ei tarvitse maksaa takaisin. Ja se otetaan siis se velkaista rahastoa varten, niin se otetaan EU-komission nimiin. Ja se on nyt se niin kuin uusi juttu tässä, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Ja mitä sitten jauhetaan, sitten on syytäkin jauhaa, mutta siis niin kuin puhutaan just tästä yhteisvastuusta ja niin edelleen, että koska nyt se onkin niin kuin komission nimissä, eikä ja sitten siinä on niin kuin tietyt sopimukset, että miten sitä maksetaan takaisin, ja se ei olekaan niin kuin jäsenvaltioiden itsensä yksittäisenä valtiona ottamaa lainaa, vaan se on komission nimiin otettua lainaa, mistä tämä koostuu, tämä rahasto, elpymisrahasto, ja sitten on tämä pitkän aikavälin budjetti, minkä yhteydessä tämä on, ja se niin kuin tavallaan se takaisinmaksu. Sen lainan takaisinmaksu menee sitten taas sen EU-pitkän aikavälin niin kuin budjetin kautta, ja itse asiassa no niissä ne maksuajatkin on kymmeniä vuosia, mutta muuten sen, miten sitä nyt on suunniteltu, niin nimenomaan, että se on niin kuin EU-budjetin kautta maksetaan takaisin, ja siihen liittyy sitten tämä, mistä mä puhuin, just tästä EU:n omien varojen säännöstä, mikä pitää nyt sitten kaikkien valtion erikseen hyväksyä, niin siinä on niin tällainen uudistus, jossa EU sit kerää veroja. Se, mitä siihen on nyt jo ehdotettu, niin on tämmöinen kierrättämättömän muovipakkausjätteen vero. Eli sille niin kun asetetaan kilohinta, että mitä jäsenvaltioista tulee tämmöistä kierrättämätöntä muovipakkausjätettä, ja sitä verotetaan. Sitten siinä on ehdotettu niin kun mahdollisina niin kun muina veroina, mitä tulevaisuudessa olisi tulossa, niin on tämmöinen digivero. Esimerkiksi jossa näitä teknologiajättejä, niin kuin Googlea ja Facebookia ja tällaisia, niin niitä verotettaisiin. Sitä kautta saataisiin EU-budjettiin rahaa. Tämä on yksi esimerkki, mitä on niin kuin visioitu jatkoa ajatellen, mutta se on niin kuin auki aika lailla vielä, että mitä se tulisi tarkoittamaan sit käytännössä, nämä uudet niin sanotut verot. Ja sitten se niin kuin yksi keskeisimpiä töitä tässä elpymispaketissa on nyt se, mistä tässä tulikin mainittua jo aikaisemmissakin esityksissä, että jotka muuten oli kaikki erinomaisia, kiitos niistä, ja tässä on niin kuin hyvät asemat itsellä jatkaa niiden jälkeen. Tässä on nämä kansalliset elpymis- ja palautumissuunnitelmat, jotka jokainen niin kuin jäsenvaltio, siis niin kuin mitä Anni kuvasikin, niin että ne jättää nämä elpymis- ja palautumissuunnitelmansa. Ja sitten se niin kuin ehkä niin kuin keskeinen asia, mikä tässä niistä kannattaa nostaa nyt erityisesti esiin, niin on se, että se tarkoitus niin kuin näissä on hyvin vahvasti, jos lukee EU-komission tekstejä ja niin kuin ehdotuksia, että miten hän ajattelee ja miten hän on suunnitellut tätä koko kuviota, niin siellä korostuu nimenomaan tämä vihreä siirtymä ja digitaalinen siirtymä, että tarkoitus on, että tätä elvytysrahaa, mitä komissio sitten lainaa markkinoilta ja jäsenvaltioille sitten pistää eteenpäin, niin että siitä sen pitää tukea voimakkaasti tai pitäisi tukea niin sanottua vihreää siirtymää, eli yhteiskuntien siirtymistä kohti ekologista kestävyyttä. Ja sitten toinen, tämä digitaalinen siirtymä, eli se, että saataisiin niin kuin kaikki tietoliikennesysteemit ja niin kuin tavallaan pääsyt nettiin ja niin edelleen, niin kuin mitä nyt kaikkea tähän digitaalisuuteen, ja muutenkin siitä puhutaan ihan hirveästi ylipäänsäkin, että tulevaisuus on nyt digitaalinen ja talous pyörii niin kuin näillä digitaalisilla alustoilla hirveästi ja kaikkea muuta, niin se, että sen kehittäminen digitaalisen siirtymän eteenpäin vieminen on toinen keskeinen, mihin näissä halutaan, että jäsenvaltiot panostaa, kun ne käyttää sitten tätä komissiolta saamaansa rahaa. Ja toi vihreä siirtymä oli musta, se on niin kuin noin kolmannes, mitä siitä pitäisi käyttää, sitä rahasta tuo vihreäseen siirtymään. Nyt mä itse asiassa
En ole näköjään tämäkin laittamusta, mä en muista nyt tarkkaan, että mikä tämä digitaalisen siirtymän osuus siinä oli. Voin sen lisätä sitten tuonne, vaikka kun kalvot tulee jakoon myöhemmin, niin voin laittaa ne prosenttiluvut noihin vielä näkymiin sitten myöhemmin. Mutta keskeistä on se, että näitä niin kuin erityisesti halutaan painottaa kovasti. Ja tosiaan sitten tämä EU-elpymispaketin merkitys, eli tosiaan tämä niin kuin taloudellinen merkitys, niin kuin nyt jo sanoin tuossa moneen kertaan, niin että se on, niin muutkin ovat sanoneet, että se on niin kuin rahalliselta kooltaan kuitenkin paketti on aika suhteellisesti ottaen pieni, ja sitten myöskin niin kuin siitähän kiistellään jatkuvasti, että miten tämä nyt vaikuttaa sit kokonaisuutena ja muuta. Niitä on niin kuin, mun mielestä lähinnä se johtopäätös on se, että vaikutuksia, tarkempia vaikutuksia on hirveän vaikea arvioida millään, ainakaan mitenkään tarkasti. Eli siinä mielessä niin tämä koko juttu onkin mun mielestä paljon niin kuin keskeisemmiltä osin nimenomaan poliittinen kysymys. Se merkitys, poliittinen merkitys on niin tässä tärkeämpi. Ja se kysymys just onkin se sitten, mitä tässä kaikkien huulilla on, että mitä tämä niin tarkoittaa jatkon kannalta, tämä, kun tämä paketti nyt sitten on hyväksytty, jos sen jäsenvaltiot vielä kaikki ratifioi. Että mihin suuntaan tämä tulee viemään EU:ta ja EMUa, Euroopan talous- ja rahaliittoa. Että niin ne, jotka vastustaa pakettia, niin hyvin usein perustelee sitä vastustustaan sillä, että tämä tarkoittaa liittovaltiokehitystä ja sitä me emme halua. Sitten on niin kuin toisessa ääripäässä on sitten niin sanottuja federalisteja, eli tällaisia nimenomaan liittovaltion kannattajia, jotka taas on sitten niin kuin tosi, tai niin kuin, varmasti heille oikein mieleen tämä paketti. En niin kuin halua tässä nyt missään nimessä itse niin kuin väittää sitä, että tämä johtaisi väistämättä johonkin liittovaltiokehitykseen, mitä se edes ikinä sitten tarkoittaakaan. Liittovaltiohan voisi niin kuin tarkoittaa monia asioita, se on mitenkään yksiselitteistä edes, tai koko termi on sitten sehän hirveän latautunut, aika niin kuin negatiivisesti latautunut termi. Mutta nyt se, että niin kuin tuolla ääripäissä on nämä, että okei, että nyt ei mitään, niin kuin, että nyt pitää sun erota EU-sta, tämä on ihan kauheata. Tai sitten se, että jes, nyt me saadaan liittovaltio, mahtava homma. Ja tosiaan, jos nyt puhutaan sit siitä, niin kun, että mitä tämä nyt niin kun kokonaisuutena tavallaan, jos otetaan nyt sitten niin EKPkin siihen pakettiin mukaan tässä, niin kun mikä mun mielestä on ihan keskeistä, mistä on tässä paljon puhuttu aikaisemmissakin niin esityksissä, niin tosiaan nyt kun mietitään sitä tulevaisuuden suuntaa ylipäänsä tai koko niin kun tätä, että miten tämä koko systeemi toimii tai voisi toimia, niin mun mielestä tässä on niin kun, tavallaan kaksi palikkaa, finanssipolitiikka ja rahapolitiikka. Ja finanssipolitiikka, sillä tarkoitetaan valtioiden harjoittamaa niin kuin omaa talouspolitiikkaansa, mihin rahaa käytetään ja kuinka paljon otetaan velkaa esimerkiksi ja millaisia budjetteja tehdään ja niin edelleen ja mihin se raha käytetään. Se on niin kuin, finanssipolitiikkaa tekee valtiot, jäsenvaltiot ja sitten taas Euroopan keskuspankki tekee rahapolitiikkaa eli säätää perinteisesti ohjauskorkoja, jolla sitten pyritään vaikuttamaan just miten Patriciakin kuvasi, että miten paljon pankit myöntäisivät lainoja, jotta saataisiin talouteen lisää rahaa. Ja siitä on nämä QE, mistä Antti puhui paljon näistä määrällisen elvytyksen ohjelmista ja just niiden näistä niin kuin laillisuusongelmista tässä nykykuviossa. Eli puhun niistä tuossa vielä tarkemmin jatkossa, mutta nimenomaan niin kuin mielestäni hyvin keskeistä on se, että miten niin kuin miten tämä niin kuin toimii yhteen tämä kokonaisuus, että mitä jäsenvaltiot tekee ja mitä keskuspankkijärjestelmät tekee. Ja mun oma näkemys on se, että nimenomaan, jos halutaan saada aikaan jotain kestävää elpymistä, niin silloin on kyllä niin kuin pakko. Tai mun mielestä kannattavaa ylipäänsäkin niin jotenkin miettiä tätä koko kuviota silleen, että tämä tosiaan on niin kuin Euroopan talous- ja rahaliitto. Ja niin kuin siitä pitäisi niin kuin miettiä, että jos halutaanko me tämmöistä liittoa ylipäänsä, koska nyt se on semmoinen niin kuin puolivillainen kyhäelmä tavallaan jossain välitilassa, jossa niin kuin kuitenkin me on nimellisesti on liitto ja on yhteinen valuutta, mutta sitten kaikki vaan niin kuin kisaa toisiaan vastaan ja kilpailukyky ja miten sitä vaikuttaa Suomen kilpailukykyyn versus muut emumaat ja niin edelleen. Jotenkin se on niin kuin tavallaan ihan näin niin kuin jotenkin absurdia se tilanne tietysti mielessä siihen, että meillä on joku liitto, mutta sitten kuitenkin oikeasti siinä vaan niin kuin tapellaan toisiaan vastaan ja kilpaillaan hirveästi koko ajan kaikkien kanssa kesken. Eli no joo, tosiaan, että tämä tarve koordinoida finanssi- ja rahapolitiikkaa, niin se tarkoittaa, jotta se voitaisiin jotenkin niin kuin fiksusti tehdä mun nähdäkseni, niin se niin kuin edellyttää sit käytännössä just tätä taloussääntöjen uudistamista.
ja se onkin kiinnostava kysymys. Että niin kuin just tämä, mistä on niin kuin paljon puhuttu tässä tänäänkin muiden alustajien puheenvuoroissa, niin korostuu koko ajan se, että niin kuin on pakko kiertää sääntöjä. Ja niin kuin esimerkiksi EKP:n kohdalla, kun se on tehnyt tätä määrällistä elvytystä ja pyrkinyt pitämään jäsenvaltioiden tätä anti-push-spreadista, eli siitä korkojen erosta, niin kuin, että mitä eri valtiot maksaa korkoa ottamastaan velasta, niin tavallaan sen kontrollointi, ettei ne korkoerot repeää niin kuin kestämättömän suuriksi koko niin kuin yhteisvaluutan näkökulmasta ja näin. Niin sit kun EKP on tätä työtä tehnyt, niin sit Saksan perustuslakituomioistuin on niin kuin hyvin voimakkaasti kyseenalaistanut sen lainmukaisuutta. Ja kyllä se mun nähdäkseni meneekin tavallaan sitä ikään kuin niiden alkuperäisten sääntöjen henkeä vastaan, mutta se on just se, niin kuin tässä myös kerrottiin niin kuin aikaisemmin, että se mihin eurokriisi aikoinaan loppui 2012, niin oli se, kun Mario Draghi, EKP:n pääjohtaja, sanoi, että me tarvittaessa ruvetaan ostaa suoraan valtioiden velkaa. Sitten kaikki tiesi, että okei, kyllä me ollaan niin kuin turvassa sijoittajat. Ei ole pelkoa siitä, että nämä jäisi maksamatta nämä velat. Ja sitten niin kuin tilanne helpotti. Eli tavallaan, eli se oli just niin kuin se, mitä ei EKP-perussopimusten mukaan saisi tehdä, mikä niin kuin laukasi sen, helpotti sitä tilannetta nyt niin kuin tuosta näkökulmasta. Toki sitten seurasi edelleen paljon niin kuin talouskuriin liittyviä ongelmia ja muuta, mutta sen varsinaisen niin kuin eurokriisin ikään kuin hyvin tyypistetyssä mielessä, niin se niin kuin laukasi sen tilanteen just nimenomaan säännöistä poikkeaa. Eli, ja sitten on niinku sama nyt näissä niinku finanssipoliittisissa kysymyksissä, niin on nämä niinku 3% alijäämä rajoitukset ja on tämä 60% velkasuhde BKT-rajoitus. Ja eihän niitä nyt niinku noudateta, kun ei niitä pystytä noudattamaan. Ja nyt varsinkin koronakriisin aikana niin on luovuttukin. Tässähän Antti kertoi siitä, että ne on pistetty hyllylle nämä säännöt nyt pitkäksi aikaa jo, koska on aktivoitu tämmöinen poikkeuslauseke. Että nyt on semmoinen kriisi päällä, että voidaan poiketa näistä. Mutta edelleen se, että kriisi tuli, mitäs me tehtäisiin, kiertään sääntöjä. Ei me voida mitään muuta. Se on se tilanne. Ja silloin, jos me ollaan tällaisessa tilanteessa, niin se on just se nitkuttelua, mistä Patrizio puhui. Ja myöskin sit se, miksi on ongelmallista, niin on se, että kun jatkuvasti kiertään sääntöjä, nimenomaan mistä Patrizio myöskin puhui, että no mistä me sitten voidaan tietää, että mitä sääntöjä tullaan tulevaisuudessa kiertämään ja mitä ei. Ja se on hyvin sekava se tilanne. Ja se on tosi huono tilanne, eli mun johtopäätös on se, että eihän ole mitään järkeä niin kuin pitää sellaisia sääntöjä voimassa kynsin ja hampain, mitkä on vaan niin kuin oikeasti, niitä on pakko koko ajan kuitenkin kiertää. Ja sitten tosiaan nyt vielä tarkemmin, että mistä tosiaan puhuinkin näistä jo tuossa äsken, eli mun mielestä se on ihan kiinnostavaa, niin kuin tämä niin sanottu vakaus- ja kasvusopimus, jossa on tämä 3% alijäämärajoite julkisen sektorin budjetteille suhteessa BKT ja 60% julkisen velan rajoite suhdessa BKT:hen. Ja niin kuin Patrizio puhui just siitä, että miten tämä 60% raja, niin se nyt vaan sattuu olemaan silloin aikoinaan, niin toi 90-köhän se vuosi oli. Milloin se nyt sattuu olemaan jäsenmaiden keskiarvo? Et eihän sille niin kuin mitään muuta oikein perustetta ole, jos siitä on voin laittaa siitäkin sitten jotain linkkejä, vaikka näihin slaideihin sitten myöhemmin, mutta et siitä on niinku ihan kiinnostavia. Ja yksi esimerkiksi kirjoitus, jossa on just mainittu se, että miten se suhde muuttuisi, niinku jos se nyt olisi satuttu sopimaan eri vuosina, niin se olisi niinku hirveän paljon isompi, jos se olisi sovittu myöhemmin, niin tuo keskiarvohan olisi niinku ihan valtavan paljon suurempi, niin olisiko se nyt tällä hetkellä jo jotain niinku yli 100% se keskiarvo. Että eihän siinä ole niinku mitään järkeä, että se nyt vaan on joku keskiarvo ja sitten siihen tarraudutaan. Sitten toinen on tuo alijäämärajoite. Sen juuret juontaa 80-luvun alun Ranskaan, jossa halusi presidentti aikoinaan niin saada jonkun luvun, millä se voi, niin kun kaikki tulee kerjäämään rahaa häneltä, niin sanoi, että ei me voida niin alijäämää tehdä tämän enempää, että keksikää se ei ole virkamiehet, mulla on joku luku. No sitten henkilö, joka sen sanoo keksineensä, niin on Sanomalehden haastattelussa kertonut, että no hän niin pohti sitä siinä niin jonkun vajan tunnia miettii, että no olisiko 3 ihan kiva, ja siitä tulee mieleen vielä pyhä kolminaisuuskin, niin sehän on ihan kiva luku, että lätkästään nyt vaikka toi. Ei täällä varmaan ole mitään relevanssia enää joskus parin vuoden päästä. Mutta kappas, nyt me ollaan niin kuin vuodessa 2021, mitä me ollaan niin kuin 40 vuotta myöhemmin, ja se sama luku niin kuin täällä toistuu, että ei saa alijäämä ylittää tätä, ei saa ylittää, muuten maailma tuhoutuu. No joo, anteeksi, tämä oli ehkä vähän banaalia, mutta
Mutta se vaan niinku kertoo siitä, että ei nämä niinku perustu oikeasti mihinkään kauhean syvälliseen niinku analyysiin tai mihinkään. Et niitä on vasta yritetty jälkikäteen jotenkin selitellä, että miksi nämä on hyviä. Tosi omituisia rajoitteita ja lukuja mun mielestä. Sitten Euroopan keskuspankin osalta, niin SEUT, eli siis sopimus Euroopan unionin toiminnasta, joka on näitä EU-perussopimuksia, niin tosiaan Antti puhui paljon siitä sen 123. artiklasta, että kuinka se estää just tätä suoraa keskuspankkeja tukemasta suoraan jäsenvaltioita, eli tosiaan eurojärjestelmän keskuspankit siis tarkoittaa sekä EKP:tä että kaikkien euromaiden omia kansallisia keskuspankkeja, eli EKP päättää rahapolitiikasta, mutta hyvin pitkälti ne kansalliset keskuspankit sitten toteuttaa sitä käytännössä, eli esimerkiksi Suomen valtion velkaa markkinoilta näiden määräisen elvytysten ohjelmien puitteissa nimenomaan nostaa Suomen Pankki. Ja edelleen just tämä, niin kun, että nykytilanne ei ole kestävä, niin kun, tavallaan, koska se rapauttaa niin kun, luottamusta EU:hun, se kun sääntöjä koko ajan kiertää ja kukaan ei tiedä, että mitä tullaan kiertämään ja mitä ei ehkä jatkossa. Mutta sitten se ongelma on siinä, että tämä uudistaminen ei ole niin kun, helppoa poliittisesti, että nyt ainakin vaikuttaa, kun seuraa eduskunnan niin kun, keskusteluja Suomessa, niin se on niin arka kysymys, että hallituskin niin kun, joutuu tavallaan turvautumaan. Ja myös, että tämä koko, niin kun, edes olisi laillinen tämä koko elpymispaketti, niin sehän on niin kun, pakko olla nimenomaan määritelty kertaluontoiseksi ja poikkeukselliseksi, jotta se niin kuin voitaisiin pitää sitä laillisena. Eli se on niin kuin tavallaan myös se, mitä on pakko sanoa ulospäin. Ja sitten tietysti tämä nyt en myöskään halua antaa sitä kuvaa, että tämä väistämättä johtaa sitä asiaankin niin kuin liittovaltioon, koska totta kai nämä pitää sitten myös jatkossa niin kuin sopia taas uudestaan, että ei tämä niin kuin mitään valmista niin kuin nappia, automaattinappia siihen anna, että näin tehtäisiin jatkossa. Mutta totta kai se on helpompaa, jos se on kerran onnistu, ja varsinkin se, mitä nyt on puhuttu kansainvälisesti, niin jos tämä osoittautuu toimivaksi ratkaisuksi, niin miksi ihmeessä sitä ei käytettäisi jatkossa. Mutta just se on niin poliittisesti arkata, että sitten hallitus, esimerkiksi Tytti Tuppurainen muun muassa tuossa 24. päivä helmikuuta eduskunnassa sanoi, että Suomi lähtee siitä, että nykyisiä perussopimuksia ei avata. Mutta se tarkoittaa sitä, että EKP ei voi niin kuin toimia silleen, kun keskuspankin niin kuin pitäisi ikään kuin normaalisti niin sanotusti mun mielestä toimia. Eli se toimisi viimekättisenä lainaajana euromaille ja niin edelleen. Tämä on niin kuin tosi ongelmallinen tilanne. Tuntuu, että se on niin kuin helpompi varmaan poliittisesti lyhyellä tähtäimellä. Niin kuin kaikkien sanoo, että ei me muuteta mitään perussopimuksia, mutta sitten se johtaa pitkällä tähtäimellä. Mä väittäisin, että jos niitä sitten kuitenkin koko ajan, kun niitä on pakko kiertää, mutta mitään ei muuteta, niin se rapauttaa koko EU:n uskottavuutta ja sitä kautta niin kuin vaarantaa koko yhtenäisen EU:n tulevaisuuden mun mielestä. Ja muuta Patriciakin puhui näistä, niin kuin, että toisissa maissa esimerkiksi populismi tai tämmöinen sanotaan niin kuin EU-vastaisuus voi niin kuin hyvinkin jyrkästi nousta. Sitten se on vielä kiinnostavaa, että Etelä-Euroopan maissa sitä niin kuin populismia ruokkii se, että jos niin kuin ei noudateta näitä sopimuksia, tai jos näitä sopimuksia noudatetaan, niin se johtaa talouskuriin ja se niin kuin aiheuttaa nostetta niin sanotulle oikeasta populismille. Kun taas esimerkiksi Suomessa, jos näitä sopimuksia vastaavasti niin kuin ei noudateta, niin se luo niin kuin oikeasta populismille kasvupohjaa. Siitähän nyt oli myös tämä Patrician ja Annin vieraskynäkin, että tilanne eri EU-maissa on hyvin erilainen, mutta että niin kuin jotenkin tuntuu siltä, että kaikki, jotenkin tulee välillä sellainen olo, että melkein niin kuin kaikki olisi sitä mieltä, että nykysäännöt on ihan huonot, että riidellään vaan siitä, että miten niitä pitäisi muuttaa. No, en tiedä, mutta nykytilanne on mun mielestä jotenkin ihan kestämätön. Joo, nämähän asiathan mä sanoinkin tuossa, mitä minulla on tuossa ylempänä tuossa slaidilla. Ja mun näkemys nyt, kun olen sanonut, niin nykyisellään nämä Euroopan talous- ja rahaliitto ja mun säännöt on vaan niin kuin toimimattomia, koska niitä on, ja se, niin kuin jo se, että niitä on pakko kiertää, niin osoittaa se mun mielestä hyvä esimerkki on myös se, että tavallaan koko eurovaluutan olemassaololle on välttämätöntä se, että niin kuin EKP tekee näitä määrällisen elvytyksen juttujaan, joita sitten taas pidetään laittomina toisten mielestä. Mutta jos se ei tekisi niitä, niin koko euro hajoaisi. Eli tavallaan niin kuin et jos se ei kerro siitä, että nykysäännöt on toimimattomia, se seikka, että sääntöjä on pakko rikkoa, jotta koko eurovaluutta edes pysyisi olemassa, niin jos se ei niinku kerro siitä, että jotain häikkää näissä säännöissä on, niin mä en niinku tiedä, mikä siitä sitten, millä vakuuttaa ihmisiä siitä. Mutta nyt sit kysymys niinku tavallaan onkin just se, että mun mielestä jotain on pakko muuttaa, ja niinku mitä sitten niinku muutetaan. On sitten se kysymys, mistä pitäisi oikeasti tosi niinku syvällisesti keskustella ja koko Euroopan unionin niinku
merkityksestä ja talous- ja rahaliiton merkityksestä ja mitä siltä ylipäänsä halutaan, mikä se edes on ja niin kuin sitä kautta, että mihin suuntaan sitä viedään, että lisätäänkö integraatiota tai koordinaatiota, niin kuin talouspoliittista sellaista, ja jos lisätään, niin miten siitäkin on tässä aikaisemmin puhuttu muiden alustajien toimesta, mutta tavallaan niin kuin edelleen, niin kuin mä sanoin, niin jos meillä on talous- ja rahaliitto, niin kyllä sen silloin pitäisi tarkoittaa sitä, että siinä jotenkin niin kuin maat tekee yhteistyötä sellaisella tavalla, että se hyödyttää kaikkia, eikä siitä, että meillä on joku liitto, jossa kaikki kilpailee toisiaan vastaan, ja sitten kun siinä on se yhteinen valuutta, että ei esimerkiksi voida tehdä niin kuin valuuttakurssilla juttuja, millä saataisiin näitä niin kuin vaihtotaseisiin vaikutettua, esimerkiksi muuttamalla valtiot keskenään niin kuin vaihtokurssejaan, niin sitten ne säännöt vielä muodostuu hyvin epäreiluiksi, millä kaikki kilpailee toisiaan vastaan. Ja se johtaa niin kuin väistämättä just siihen, niin kuin, tai ainakin on johtanut tähän niin kuin talouskuriin ja muuhun tavallaan hölmöilyyn. Että niin kuin nyt kaikki vaan tappelee toisiaan vastaan epäreiluilla säännöillä, että eihän se voi niin kuin olla kestävää, ja siinä sitten on myöskin, että lisätäänkö sitten just tätä, esimerkiksi yksi mahdollisuus, mikä mun mielestä olisi äärimmäisen niin kuin järkevää, niin olisi nimenomaan se, että keskuspankit voisivat suoraan niin kuin tukea finanssipolitiikkaa. Että mun mielestä se niin kuin perussopimusten kielto tälle on niin kuin täysin niin kuin järjetön nykymaailmassa, että se pitäisi ehdottomasti muuttaa. Tai sitten toinen suunta, että niin kuin jotkut on sitä mieltä, että euro on niin surkea ja toimimaton yhteisvaluutta, että pitäisi vaan luopua siitä. Ja sitten niin palata siihen, että kaikilla on samat valuutat. Mutta mitä se sitten tarkoittaisi taas EU:n, niin kun Euroopan tavallaan roolille, esimerkiksi sitten taas niin kansainvälisesti joku kysytä suhteesta Kiinaan tai suhteesta Yhdysvaltoihin, niin näin, että jos on sitten pikkuruisia euromaita, niin kun, tai tarkoitan Euroopan valtioita omilla valuutoilla ja niin edelleen, niin onko sekään mikään toivottava tilanne? Ja mä sanoisin, että ei välttämättä. Mutta jotain on niin tehtävä, nykytilanteessa ei ole mitään järkeä. Ja sitten vielä tähän niin lopuksi, niin mun mielestä Sanna Marin sanoi eduskunnassa, niin tämä oli erittäin tervetullutta mun mielestä, että hän sanoi ihan, niin tämä on suora lainaus. Meidän pitäisi pystyä keskustelemaan hyvin syvällisesti siitä, minkälaista talousjärjestelmää me haluamme kehittää. Ja tämä liittyy nimenomaan tähän EU:n elpymispaketin lähetekeskusteluun, siis siitä, että hyväksytäänkö tämä Suomessa vai ei, niin eduskunnassa, kun siitä se pistettiin niin se prosessi liikkeelle eduskunnassa lähetekeskustelun kautta, missä hallitus siis esittää, että se hyväksyttäisiin. Niin Marin lausui näin. Ja tätä me tarvitsemme lisää niin oikeasti niin järkevää keskustelua ja semmoista keskustelua, missä niin kuin, nimenomaan ymmärretään se talouden poliittisuus. Eikä niin kuin, tavallaan, että myös yksi tällainen kuuluisa taloustieteilijä Ha-Jun Chang, eteläkorealainen, muistaakseni Oxfordin yliopistossa vai Cambridgeissa, kun hän vaikuttaa, niin sanoi, että on sanonut näin, että talous on aivan liian tärkeä asia jätettäväksi pelkästään taloustieteilijöille. Ja mä olen niin täysin samaa mieltä. Siinä tarvitaan niin kuin muidenkin alojen ihmisiä, jotka ymmärtää taas niin kuin yhteiskunnan toimintaa erilaisesta näkökulmasta kuin mihin taloustieteilijät ainakaan suoraan koulutetaan ja niin edelleen. Tässä niin kuin tarvitaan oikeasti yhteistyötä ja nyt se on tosi valitettavaa, että Suomessakin julkinen keskustelu tuntuu monesti olevan vaan sitä, että ikään kuin taloustieteilijät vastaa muut jotenkin ja niin kuin tavallaan, että jos esität mitään kritiikkiä taloustieteilijöitä kohtaan, niin sitten ollaan vaan niin kuin kaivannut johonkin poteroihin ja kun pitäisi tehdä niin oikeasti eri ihmisten pitäisi tehdä yhteistyötä keskenään, että me päästäisiin tästä suosta jonnekin. Ja niin kuin järkevää keskustelua ja semmoista nimenomaan, missä pohditaan niin kuin sitä, että mikä siis mun yksi myöskin niin kuin aikoinaan yliopistolla, kun opiskelin, niin eräs saksalainen vaihto-opiskelija, joka opiskeli jonkinnäköistä tällaista filosofian ja taloustieteen niin kuin yhteis jonkinnäköistä opinto-ohjelmaa Saksassa, niin hän niin kuin sanoi mulle joskus, kun juteltiin kahvilassa, että niin kuin meidän pitäisi ensin päättää se, että mitä me ylipäänsä niin kuin halutaan, millaista yhteiskuntaa me halutaan. Ja kyllä sitten se talous pitäisi sovittaa niin kuin siihen. Ja mä oon niin kuin täysin samaa mieltä tästä, että se on ihan niin kuin älytöntä, jos me otetaan niin kuin annettuna tämä nykyinen systeemi ja sitten vaan yritetään nitkuttaa sen niin kuin jotenkin. Ja siinä ei kannata niin kuin kyseenalaistaa sitä niin kuin nykyistä sääntökehikkoa esimerkiksi. Mutta keskustelu jatkukoon, mulla tuli aika täyteen itse asiassa jo. Ja mainostan tässä vielä, että Talousdemokratia julkaisi juuri nyt 4.3. torstaina kannanoton, jossa on näitä asioita vielä tarkemmin selitetty, mistä mä puhuin. Siihen voi laittaa sitten linkit, tosiaan niin kuin lupasin tuossa aikaisemmin. Sitten oli tämmöinen myös kiinnostava avoin kirje EU-johtajille isolta porukalta, niin kuin tutkijoita, kansalaisjärjestöjä, ammattiyhdistysliikkeen edustajia, jossa myöskin vaaditaan uudistamaan näitä systeemejä. Siihenkin voi laittaa linkit. Ja tosiaan tämä mun oma raportti sitten tästä elpymispaketista, niin nyt toivottavasti saadaan maaliskuussa tulemaan ulos. Ja siitä tulee jokinnäköinen julkistustilaisuus myöskin varmasti sitten jossain kohtaa. Että tervetuloa sinne myös kaikki jatkamaan keskustelua. Ja sitten
toivottavasti tämän kuun aikana vielä. Mutta kiitoksia tässä vaiheessa. Jees, tosi iso kiitos sulle, Ari, ja kiitos kaikille puhujille. Et on ollut kyllä ihan erinomaisia ja tosi asiantuntevia puheenvuoroja tänään. Eli nyt aloitetaan tämä paneelikeskustelu. Eli 40 minuuttia tässä on vielä aikaa. Ja nyt tehdään siis silleen, että mä moderoin noi kysymykset tuolta chatin kautta, niin sitten ei tule ainakaan uudestaan mitään kyberhyökkäyksiä. Ihan ekana on tämmöinen kysymys tuolta Terhi esittänyt kaikille puhujille. Onhan Patrizio ja Anni muuten linjoilla. Hyvä, jees. Kyllä, täällä ollaan. Niin tehdään tällä tavalla, että silloin kun on ohjattu kaikille puhujille, niin vastatkaa siinä järjestyksessä, missä puhuit. Eli eka Anni, sitten Patrizio ja sitten Ari. Eli eka kysymys on Terhiltä, että miten visioitte Euroopan unionin ja Kiinan kauppasuhteen tulevaisuuden näkymiä koronakriisin jälkeen? Oliko mä ekana vuorosta? Olit, joo. No mun mielestä Antilla oli aika tyhjentävä vastaus siinä, että toki nyt tämän Bidenin kauden alussa niin varmaan tätä EU-politiikkaa tulee aika paljon muokkaamaan, just tämä niin kuin EU-USA-suhteet. Ja mä näkisin, että tässä on niin kuin, isona kriteerinä on niinku ehkä just tämä niinku tavallaan päästökauppa, hiilitullit, niinku tämmöinen ilmastokriteerit, mitkä tulee niinku muokkaamaan sitä, ja se on sitten tavallaan niinku, se EU:n linja niinku tulee muokkaamaan sitä, että tavallaan ne arvot, mitä me halutaan ottaa EU:sta, ja että jos meillä tavallaan niinku, mä nyt niinku just puhun ehkä enemmän tämmöisestä niinku, EU:n niin kuin ylipäätänsä niin kuin poliittisesta linjasta, ei pelkästään talouspoliittisesta, vaan niin kuin koko arvounionista. Ja eihän sitä, niin kuin, mä näkisin, että se on niin kuin ehkä se, että tavallaan tullaan olemaan kovempia ja niin kuin kiinnittämään yhä enemmän huomioon ympäristörajoitteisiin. Ja sitten toki niin kuin just tämä EU-osasuhteet tulee määrittämään sitä niin kuin paljon. Jees, Patrizio. Joo, no aika samoilla linjoilla, että varmasti tuo ympäristö ja siihen vaikka hiilen hinnoitteluun liittyvät asiat, niin tulee varmasti olemaan siinä keskiössä. Tietenkin sitten riippuen siitä, kuinka syväksi tämä integraatio menee, niin että tavallaan mitä vapaampaa kauppaa, niin sitä syvempää sitten tällaista lainsäädännöllistä ja standardien osalta myöskin integrointia tarvitaan. Ja mitä tulee vaikka työmarkkinoihin, ettei tavallaan sitä kautta pysty lähteä kilpailuetua hakemaan, että polkee palkkoja, niin sen rooli korostuu, mitä syvemmäksi se integraatio menee. Tosi nyt tällä hetkellä kyllä näkisin niin, että tämä integraatio nyt ei välttämättä hirveän syväksi ole menossa. Et toki tässä nyt on investointisopimus Kiinan kanssa muistaakseni jo hyväksytty ainakin jollain tasolla, niin että sitä kautta se niinku tavallaan syvenee, mutta kyllä tässä myöskin varsinkin tämän koronan jälkeen niin on varmasti semmoinen tuotantoketjujen lyhentyminen, siis ihan jo markkinaehtoisesti, että halutaan turvata tuotantoketjujen toimivuus tämmöisessä myöskin pandemian olosuhteessa ja niin edelleen. Että tavallaan ehkä semmoiset näkökulmat alkaa korostumaan ja ainakin itse olen nähnyt tässä jonkinlaista tämmöistä protektionistisempaa aaltoa, ei nyt vaan Kiinan suhteessa, vaan ylipäätään maailman kauppapolitiikassa, niin Yhdysvallat nyt varmasti Trumpin kaudella oli tästä niin kuin kärkiesimerkki, mutta myös laajemmin, että siinä voi olla, että tämä niin kuin alueellistuu tämä kauppapolitiikka enemmän jatkossa. Yes, Ari. Joo, en mä tiedä, onko minulla hirveästi lisättävää siihen, mitä muut on sanonut. Et ehkä se, että kyllä EU:ssa niin kuin tosiaan nimenomaan ihan tosissaan nyt niin kuin suunnitellaan ja mietitään, että miten tämmöisiä hiilitulleja esimerkiksi mahdollisesti voitaisiin ottaa käyttöön, jotta saataisiin näitä niin sanottuja ulkoisvaikutuksia niin kuin taloudessa, eli toisin sanoen ympäristö, niin kuin ekologisten ongelmien tavallaan kiihtymistä jotenkin estettyä, että niin kuin tavallaan hinnoitellaan sitä myöskin, että jos muualla tulee päästöjä ja niitä tuotteita sitten ostetaan Eurooppaan, että se pyrittäisiin niinku huomioimaan siinä, että se ei riitä, että ainoastaan niinku EU-maat esimerkiksi tekee vähemmän päästöjä ja sitten vaan niinku ulkoistaa tavallaan ne päästöt jonnekin muualle päin maailmaa tämmöisten niinku hiilitullien kautta.
sitä pohditaan kyllä kovasti parhaillaan. Ja sitten tosiaan toi toinen, mitä Patrizia nyt sanoi just tästä niin kun, tavallaan siitä, että niin kun, ikään kuin tuotantoketjut tulisikin enemmän niin kun EU:n sisäisiksi, niin sehän on ihan komission tämmöinen, niin kuin tällä hetkellä korkealla heidän agendallaan tämmöinen niin, niin sanottu resilienssin lisääminen, joka tarkoittaa just nimenomaan sitä, että jos tulee häiriöitä esimerkiksi tuotantoketjuihin, toimitusketjuihin, niin miten voitaisiin niin turvata, että Euroopassa riittää sitä tavaraa, mitä täällä tarvitaan, eli tavallaan semmoinen niin kuin häiriön sietokyky, ikään kuin resilienssi, että miten sitä voitaisiin lisätä, niin kyllä se nyt viittaisi myöskin, että ollaan semmoiseen suuntaan menossa, että yritetään mahdollisimman paljon tuottaa niin kuin tärkeitä juttuja EU:n sisällä tai ainakin hyvin lähellä EU:ta. Sitten on Kimiltä semmoinen kysymys, että mitkä ovat Suomen mahdollisuudet vaikuttaa EMUssa korona-aikana? Ja aloitetaan taas sieltä Annista. Kyllä mä näkisin, että tavallaan ihan samanlaiset kuin aikaisemminkin. Ja mahdollisuudethan niin kuin riippuu tosi paljon myös henkilöistä. Tavallaan, että mitä niin kuin oman lyhyen uran aikana on nähnyt, niin se on niin kuin tosi paljon henkilöpolitiikkaa myös niin kuin EMUssa ja ylipäätänsä EU-talouspolitiikkaan vaikuttaminen. Et jos puhutaan niin kuin Suomesta yleisesti, niin monet järjestöt voi vaikuttaa. Mekin voidaan niin kuin työmarkkinajärjestönä vaikuttaa niin kuin komissioon päin ja sitten voidaan niin kuin tavallaan ylläpitää dialogia ja totta kai päättäjillä on niin kuin ihan todella hyvät vaikutusmahdollisuudet ja se on nimenomaan siitä niin kuin poliittisesta agendasta ja siitä halukkuudesta ja tavallaan motivaatiosta ja tahtotilasta kiinni, että mitä niin kuin haluaa tehdä ja mitä haluaa ajaa. Ja mä näkisin, että nyt erityisesti kun puhuttiin näistä finanssipolitiikan sääntöjen uudistamisesta, niin Suomella ei ole niin kuin varaa olla nyt niin kuin ottaa tavallaan semmoista takapakkia, että Suomikin niin kuin pystyy ja sillä on mahdollisuus viedä eteenpäin niin kuin erinäköisissä foorumeissa ja niin kuin ihan niin kuin neuvostossakin eteenpäin näitä asioita, kunhan siihen vaan niin kuin ottaa vahvan roolin. Et se on hyvät vaikutusmahdollisuudet ja riippuu tosiaankin siitä tahtotilasta. Joo, mä näen aika samoin, että en tiedä sitä haettiinko kysymyksellä tällaisia niin kuin ihan käytännöllisiä osallistumismahdollisuuksia, että onnistuuko etänä, kun ei voi kävellä niin helposti sinne tavata, mutta ehkä siinä ei haettu sitä, että onhan ilmeisesti myöskin Suomesta peräänkuulutettu, että pitäisi normaalimminkin olla nämä kokoukset etänä, että se varmasti itse asiassa Suomen vaikutusmahdollisuus on voinut sitä kautta lisääntyä, että voisi kuvitella, että se on vähän raskaampaa lentää täältä asti Brysseliin joskus aamukoneella aikaisin ja sitten lähtee illalla myöhään takaisin, se voi olla niin kuin fyysisesti rasittavampaa kuin sitten näin etänä, niin se on voinut siinä mielessä toimia näin niin kuin ihan puhtaan käytännönläheisestä näkökulmasta hyvin. Mutta sitten varmaankin tässä kysymyksessä ehkä haettiin kuitenkin enemmän tällaista niin kuin vaikutusmahdollisuuksia tähän kehitykseen, ja kyllähän minä näkisin, että Suomella olisi nimenomaan nyt hyvä sauma saada omia näkemyksiä läpi, kun esimerkiksi Sanna Marinista tullut tämmöinen kansainvälinen superstara, niin hän varmasti kuunneltaisiin, jos on vain esittää selkeitä visioita asioista. Mutta se Suomen ongelma on mun mielestä ollut just se, että meillä ei ole ollut mitään visioita EMUn tai Euroopan kehittämisestä. En me ollaan vähän menty siinä mukana peesattu Saksaa aiemmin, mutta nyt Saksakin on jo mennyt vähän eri linjoille, että löytänyt Ranskan kanssa toisensa se paremmin, niin nyt on Suomi jäänyt vähän sitten, no ensin tänne Hansaliittoon jumiin, niin kuin voisi sanoa viime hallituskaudella, nyt ehkä Hansaliitossa ei enää olla niin kuin tällaisten tiukkojen pohjoismaiden linjassa, vaan se tavallaan se roolikin on vielä hakusessa, että missä edes ollaan ja keiden maiden kanssa ja niin edelleen, mistä lähdetään hakemaan niitä yhteistyökuvioita. Että kyllä mä näkisin, että tässä olisi kaikista oleellista se, että Suomella olisi joku selkeä visio siitä, miten pitäisi kehittää, eikä vaan niin, että sanotaan ei kaikkeen, että kyllä tämä hyvä tulee niin kuin sille, että pysytään vaan säännöissä ja hoidetaan asiat kuntoon. Että tästä hyvänä esimerkkinä mun mielestä on Macron, että hänellähän nimenomaan on ollut visio, kuinka Eurooppaa pitäisi kehittää, ja sehän on hänelle antanut hyvin suuren puheenvallan. Että hänhän on niinku tavallaan siinä onnistunut erittäin hyvin, toisin kuin sitten vaikkapa Saksassa taas ei ole ollut oikein minkälaista visioa, että siellä on vaan aina sanottu ei kaikkeen. Tosin nyt on asiat jonkun verran muuttuneet kyllä, että tässä niinku vuoden kahden kuluessa, että ei enää ehkä minkään Saksassa ole enää sillä nine-linjalla.
Mutta visioita tarvitaan, se on ehkä mun, niitä kyllä kuunnellaan. Joo, tosiaan se niin kuin, jos nyt miettii tällaisia niin kuin ikään kuin poliittisella tasolla, missä niin kuin poliitikot neuvottelee EU:ssa keskenään, niin on tosiaan tämä Eurooppa-neuvosto, jossa siis on niin kuin valtion päämiehiä ja pääministerit siis, eli siellä Marin on Suomesta näissä kokouksissa. Ja sitten toinen on niin sanottu Euroopan unionin neuvosto, eli ministerineuvosto, jossa sitten taas niin kun pidetään kokouksia eri jäsenmaiden ministereiden kesken, esimerkiksi nyt valtiovarainministereiden kesken. Niin ne on ne niin kun kaksi selkeätä poliittisen vaikuttamisen paikkaa. Sitten sinä sanon pakko mainita myös tämä, että se mikä mun mielestä on äärimmäisen valitettavaa, niin näiden kummankaan Eurooppa-neuvoston tai Euroopan unionin neuvoston, niin kun mitkään kokouspöytäkirjat ei ainakaan lähtökohtaisesti ole julkisia. Eli sitä on niin kuin hyvin vaikea arvioida, että mitä Suomi siellä esimerkiksi on oikeasti tehnyt, niistä julkaistaan vaan tämmöiset niin kuin johtopäätökset, mihin päädyttiin. Kokouksissa niin vaikea tietää, mitä Suomi siellä on tehnyt käytännössä, mutta tosiaan just se, mitä Patrizio sanoi, niin että jos nyt oikeasti on jotain visiota, ja varmasti tosiaan Marinilla on tällaista niin kuin vetovoimaa jotenkin, tai niin kuin hänestä ollaan hyvin kiinnostuneita ja niin edelleen, niin voisi kuvitella, että se nyt ei ainakaan haittaa asiaa. Että jos hänellä on se sitten, ja nyt kun hän itse vielä on tämän niin kuin ikään kuin pallon heitti ilmaan eduskunnassa, että pitäisi syvällisesti pohtia niin kuin sitä, että millaista talousjärjestelmää me edes halutaan. Niin tämähän nyt talousdemokratia yritti, niin kuin on jo lähetetty Marininkin henkilökunnalle meidän tämä kannanotto, johon laitan sitten noin slideihin linkin. Mutta se, että on, niin kuin pitäisi olla jotain sanottavaa, että musta tuntuu, että Suomessa ylipäänsä koko EU on jäänyt niin kuin jotenkin ihan hirveän, niin kuin mä ihmettelin sitä, kun mä tuossa lokakuussa rupesin tätä raporttia tekemään tutkimustyötä tästä EU:n elpymispaketista, niin kuin ei tuntuu, että ei Suomessa puhuttu siitä kauheasti, niin kuin hyvin vähän mun mielestä, ja kuitenkin niin tärkeästä jutusta kyse. Sitten heti, kun se tuli eduskunnan käsittelyyn, niin johan rupesi niin kuin keskustelu käymään. Mutta siinä vaiheessa kaikki oli jo sovittu. Nyt vaan pitää hyväksyä se. Eli niin kuin, tai olla hyväksymättä, mitä mä pidän tosi epätodennäköisenä. Eli niin kuin, että jotenkin EU, musta tuntuu, että Suomessa se ylipäänsä jotenkin mielletään, että se on vaan semmoinen joku ihme, niin kuin koneisto tuolla jossain, ja sitten vaan niin kun, jos sieltä tulee jotain hyvää, niin ollaan silleen, että jee, EU on tosi kiva juttu, ja sitten jos sieltä tulee jotain, mihin ollaan tyytymättä, niin voi helkkari, kun se EU on nyt huono, mutta se niin kun tavallaan semmoinen, että hetkinen, me olemme Suomen niin kun yksi jäsenvaltio, me oikeasti ollaan näissä kokouksissa, me voitaisiin niin kun oikeasti yrittää vaikuttaa siihen, niin se ei niin kun julkisesti tavallaan välity mistään, että enemmän tuntuu, että se mentaliteetti on se, että ei EU:sta mitään oikein tiedetä eikä ymmärretä, ja se on tuolla jossain, ja sitten siellä vaan tapahtuu jotain, ja nyt onneksi tämä niin kun Marin myöskin lausui eduskunnassa tässä helmikuussa sitä, että Suomi on aktiivinen EU:n jäsen, toivottavasti se nyt jotenkin, ja meillä on mahdollisuus vaikuttaa, eli mä nyt toivon, että saadaan Marinille jotain hyviä visioita esimerkiksi niin kuin aikaiseksi tästä kehiteltyä, mitä hän voisi sitten viedä siellä eteenpäin, ja tosiaan niin kuin miten se toimii, niin Eurooppa-neuvosto, eli tämä, mihin Marinkin osallistuu, niin se päättää tämmöisistä yleisistä suuntaviivoista EU:ssa, sitten komissio tekee lakiehdotukset, ja parlamentti ja sitten tämä ministerineuvosto niin kuin käsittelee niitä ja hyväksyy. Tavallaan vähän niin kuin Suomessakin, että hallitus tekee esityksen ja sitten eduskunta käsittelee. Eli se on se tavallaan niin kuin hierarkia, missä se menee. Eli jos Marinilla jotain hyvää ideaa niin kuin on, mihin tartuttaisiin, niin kyllä se sitten niin kuin voitaisiin pistää komissioon niin kuin työn alle, että mitäs tästä voitaisiin saada aikaa. Toivon niin kuin suurta aktiivisuutta. Kyllä varmasti aina puhutaan siitä, että voisimme olla suurempi, ikään kuin kokoamme suurempi niin kuin vaikuttaja. Niin kyllä mun mielestä siihen ainakin pitäisi pyrkiä ehdottomasti niin paljon kuin suinkin. Totta kai ehdottamalla fiksuja asioita sitten tietysti. Joo, kiitos. Eli tosiaan täällä on seuraavana Timolta kysymys Annille spesifisti. Moi Anni, todella kiinnostava esitys, kiitos. EU:ta on pitkään tulkittu uusliberaalina järjestelmänä, mutta on kiinnostavaa nähdä konkreettinen tapaustutkimus aiheesta. Kiinnostaisin näkemyksesi pidemmän aikavälin potentiaalisista muutoksista. Muun muassa keskuspankkipoliittiset muutokset ja Antin kuvaamat kehitykset ovat lisänneet kansallisen finanssipolitiikan tilaa ja kyseenalaistaneet ajatusta EU:sta silkkana uusliberaalina konstitutionalismina. Eli tavallaan tämä uusi perustuslaillisuuskäsite tässä. Näetkö, että tällaiset murrokset voivat vaikuttaa pysyvämmin myös ohjausjaksoon, vai onko edessä paluu vanhoille linjoille ja teknokraattiseen alijäämä- ja rakenneuudistuspuheeseen? Kiitos todella hyvästä kysymyksestä. Mun niin kuin näkemys ja ylipäätänsä kokemus ja tavallaan semmoinen fiilistuntuma tästä, mihin tämä ohjausjakso on kehittymässä, niin on se, mitä Anttikin sanoi, että on tavallaan, ollaan
menemässä ehkä vähän sinne niin kuin vasemmalle puolelle, tai että se on kehittymässä siihen sosiaalisempaan suuntaan. Ja musta tuntuu, että koko yleinen ilmapiiri globaalisti EU-tasolla, niin me ollaan alettu ymmärtää juurikin tästä, mitä Arikin mainitsi, että ei pidä tyytyä siihen, että meillä on tämmöinen mekanismi, ja otetaan se vaan annettuna, vaan että meidän pitää alkaa muokkaa sitä tätä koko järjestelmää semmoiseksi, niin kuin, missä meillä on niin kuin hyvä olla, missä on se ihmisten hyvinvointi ja ympäristö. Tavallaan puhutaan myös siitä Donitsi-mallista, mitä Kate Raworth on vienyt eteenpäin, niin kuin tämmöinen, että meillä on sosiaaliset minimivaatimukset ja tarpeet, ja ne niin kuin pidetään yllä, ja sitten Donitsin kattona on tämmöinen niin kuin ilmastorajoitteet, ja sitten sen Donitsin sisällä tehdään talouspolitiikkaa. Niin tämmöinen, tämä on niin kuin saanut viimeisen parin vuoden aikana jo, tavallaan on puhuttu myös niin kuin talouskurin hautajaisista, ja nyt on puhuttu tämän koronakriisin aikana siitä, että niin kuin jäsenmaiden täytyy elvyttää niin, että ei huomioida enää sitä alijäämäkriteeriä, ja täytyy pitää yllä investointeja ja muuta. Et kyllä se koko niin kuin ilmapiiri on siihen menossa, ja mä olisin niin kuin todella yllättynyt ja ihmeissäni, jos tämä yhtäkkiä niin kuin kääntyisi, että jos laiva kääntäisi niin kuin aivan täysin yhtäkkisesti suuntaa. Tämä on kuitenkin niin pitkän ajan tavallaan prosessi, että tämä on puhuttu jo tavallaan sellainen marginaalissa tämän koko 2010-luvun ajan, että tavallaan talouskuri ei niin kuin tuota sitä semmoista järjestelmää ja meille hyvinvointia, mitä me haluttaisiin, mutta sitten tämä koronakriisi niin kuin vielä vei sen toiselle tasolle, ja sitten nyt ollaan just puhuttu näistä taloustäytöjen uudistamisesta ja ohjausjaksossa on sosiaalisia puolia enemmän, mutta et mä näkisin, että tässä on niin kuin iso hidas muutos menossa, ja että se suunta on sinne päin, että tässä niin kuin tullaan edelleenkin huomioimaan sitten niin kuin ohjausjaksoa avataan sosiaalisempaan suuntaan ja otetaan huomioon näitä kehityksiä. Jees, kiitos paljon. Sitten on Hiltuselta tämmöinen napakka kyssäri, että entäs ylijäämäsääntö? Saksa rikkoo pysyvästi sitä. Onko puhujilta kommenttia tähän? Haluatko Pate vaikka? No joo, voin mä aloittaa. No siis Saksassahan siis nimenomaan vaihtotaseen ylijäämät. Siis mä en tiedä mitä tässä välillä menee aina julkisessa keskustelussa sekaisin, että puhutaanko vaihtotaseesta vai puhutaanko budjetista. Ja tavallaan semmoinen niin kuin budjetin ylijäämäsääntö mun mielestä olisi aika erikoinen, että alettaisiin niin kuin nimenomaan sitä budjetin ylijäämiä hillitsemään niin kuin lähtökohtaisesti, että se olisi jotenkin niin kuin huono juttu. Jos siis on semmoinen tilanne, että nimenomaan yksityisten kysyntää riittää, niin silloinhan budjetti voi olla ylijäämäinen ja pitääkin olla ylijäämäinen. Mutta enemmän mä siis puhun nimenomaan sitä ylijäämäsäännöstä sitten tämän vaihtotaseen osalta, eli niin, että se maa ei voi pitää tällaisen vaihtotaseen epätasapainoja yllä nimenomaan niiden, sen kautta niiden vaihtotaseen ylijäämien kautta. Ja siinä tietenkin siis yksi vaihtoehto on toki tehdä se niin kuin budjetin kautta, eli yksinkertaisesti keventää finanssipolitiikkaa, niin silloinhan ne vaihtotaseen ylijäämät voi sieltä sulaa. Mutta esimerkiksi vaikkapa Saksassa ennen koronakriisiä, niin oltiin kuitenkin jo aika niin kuin lähellä täystyöllisyyttä, että tavallaan se, että niin kuin elvyttävä finanssipolitiikka Saksassa ennen koronakriisiä on kyllä aika vaikea nähdä, että miksi niin olisi pitänyt tehdä. Et ennemminkin olisi pitänyt tehdä niin, että siellä olisi pitänyt tulopolitiikkaa ja sitä kautta esimerkiksi palkkojen olisi pitänyt nousta nopeammin, jotta sieltä olisi tavallaan sulannut ne ylijäämät. Että sitä kautta niin kuin tavallaan se ohjausmekanismi toimisi. Eli tavallaan näen erittäin paljon perusteluita vaihtotaseen ylijäämille, että vaikka se 3% BKT:stä esimerkiksi ylärajana, mutta budjettiylijäämille en näe kauheasti perusteita. Siis niiden rajoittamiselle. Jees, onko muilla kommentteja tähän? Eipä mulla oikeastaan ole mitään lisättävää tässä kohtaa. Ei lisättävä. Jees, sitten on Aarolta. EUn populistit hyödyntävät tilannetta helpoilla yleistyksillä. Mitä keinoja on estämiseksi? Aloitetaan vaikka Annilta. No toihan on tavallaan aina tavallaan politiikan polarisoitumisen ongelma ja populismin tehokeino yleistää ja yksinkertaistaa. Ja mä oon itsekin nähnyt ja kamppaillut sen kanssa, että esimerkiksi nyt tämän koronakriisin aikana, kun ollaan puhuttu velasta ja näistä taloussäännöistä ja elvyttämisestä, niin se on vaikeaa kommunikoida monimutkaisia, vaikeita asioita yleisölle. Muutenkin
ja myös ihan niin kuin asiantuntijoiden kesken, että sen saadaan niin kuin viesti selkeästi, mutta sitten myös ihmisille, jotka ei tee töitä näiden asioiden parissa niin kuin koko ajan, niin se on tosi vaikeaa, ja sitä pitäisi pyrkiä myös siellä niin kuin ihan hallituksen puolelta ja päättäjien puolelta ja myös niin kuin asiantuntijoiden ja ekonomistien puolelta siihen, että puhuu tavallaan niin kuin kansankielellä ja helposti ymmärrettävällä tavalla, että eihän se niin kuin oikein tavallaan muuten sitä niin kuin toisen puolen tai sitten populismia pysty sitten niin kuin estämään tai rikkomaan sillä tavalla, että se on vaikeaa, mutta se on tehtävä, ja musta tuntuu, että siihen on niin kuin vaan ainoa keino on se, että läpinäkyvyyttä, kommunikointia, viestintää ja mahdollisimman niin kuin tehokasta semmoista. Mennäänkö me vielä samassa järjestyksessä? Mennäänpä. Joo, välillä kyllä mun puolesta Arikin saa aloittaa, niin ei aina tarvitse että ei ehditä tyhjentää pankkia Annin kanssa. Niin mutta siis ehkä tästä niinku keinoja tähän populismiin, niin on tietenkin sitten tämä sääntökehikon uudistaminen niinku yhtenä keskeisimpänä keinona, että se tavallaan palvelisi silloin sitä tarkoitusta huomattavasti paremmin. Mutta ehkä mikä mun mielestä tässä on niinku erikoista tässä populismissa, niin on tavallaan se, että meillähän nyt tällä hetkellä, jos verrataan siis ajallisesti sitä, että meillä oli aiemmin, voisi sanoa tällaista niinku elvytyspopulismia, tai tähän nimenomaan nämä argumentit pohjautuu, että sen takia meillä pitää olla tiukat sääntökehitys ja niin edelleen, koska muuten poliitikot menee ja lupailee aina kaikille äänestille mitä tahansa, ja sitten meiltä niin kuin lähtee finanssipolitiikka käsistä ja velkaannutaan ihan holtittomasti. Eli se on tavallaan se niin kuin populismin narratiivi, mitä niin kuin oli ehkä niin kuin 70-luvulla ja jossain määrin jopa tottakin 70-luvulla, että silloin saattoi tilanne ollakin osittain näin. Mutta nyt ehkä tänä päivänä, niin tästä kyllä mun mielestä ei ole minkäänlaista riskiä, että näin todella olisi, että niin kuin poliitikkojen etuna olisi se, että se kun lupaillaan kaikkea välittämättä alijäämistä, niin asia on oikeastaan päinvastoin, että meillä tällä hetkellä valitsee enemminkin talouskuripopulismi, eli tavallaan se, että siitä huolimatta, että vaikka olisi järkevää elvyttää, niin se voi olla niin kuin poliittisesti paljon parempi taktiikka pärjätä, että sen kun vaan sanoo, että nyt ei voida velkaantaa, pitää olla tiukkaa talouskuria ja niin edelleen. Että me ollaan niin kuin siirrytty tässä niin kuin elvytyspopulismista tämmöiseen talouskuripopulismiin, että sitä tarvitaan lääkkeeksi aina joka tilanteessa, vaikka se ei sitä välttämättä olisikaan. Että siitä mun mielestä kannattaa olla huolissaan ja pyrkiä siihen sitten vaikuttamaan paitsi näillä sääntömuutoksilla, mutta toki siinä on paljon näitä muitakin tekijöitä. Että mun mielestä tämä komission nyt uusi ohjelma niin on aika hyvä, jos se vaan menee eteenpäin tässä vuodessa niin kuin se on. Joo, se hyvä kysymys. Sanoisin niin, että no joo, siis mä samaa mieltä ehdottomasti niin kuin Patrician kanssa tästä, että tällä hetkellä se niin kuin talouskuri on Suomessa, siis huom Suomessa, sitä niin kuin populismia, että tavallaan, okei, mitä, siis mä joskus pohdin, että mitä populismi edes tarkoittaa. Mä löysin sille joskus jostain semmoisen määritelmän, että populismi tarkoittaa sitä, että valitaan jostain tosi monimutkaisesta kokonaisuudesta joku yksittäinen yksityiskohta, sitten paisutellaan sitä niin kuin ihan hirveästi, ja sitten kysytään, että onko tämä oikein. Et jos nyt populismia sit siis sellaiseksi tavallaan määriteltäisiin, niin ainakin siinä on oleellista just tavallaan se, että esimerkiksi nyt vaikka puhutaan tästä niin kuin EU:n elpymispaketista, niin tavallaan se on niin kuin äärimmäisen monimutkainen kokonaisuus, että jos se keskustelu esimerkiksi typistyy siihen, että paljonko Suomi saa niin kuin siitä paketista suoraan itselleen rahaa ja paljonko Suomi maksaa niin kuin ulos ja onko tämä reilua, niin silloin se niin kuin jää äärimmäisen, niin kuin, sitä ei puhuta niin kuin mun mielestä niistä kaikista tärkeimmistä asioista, totta kai noikin niin kuin on hyvä käsitellä, että ei myöskään musta pidä sivuuttaa, että jos joku niin kuin esittää jonkun kysymyksen ja niin on aidosti jostain huolissaan, niin sitten jos siihen vastataan jotenkin ylimielisesti niin kuin tavallaan, että joskus tulee vähän sekin, niin kuin, että mä ymmärrän, että hallituksen on pakko sanoa, että tämä on kertaluontoinen esimerkiksi jo ihan puhtaasti vaan sen takia sitä elpymispaketti, ihan vaan sen takia, että jotta se voisi olla lainvoiman mukainen tavallaan, niin sen on pakko olla sitä, mutta sitten kuitenkin niihin huoliin pitäisi mun mielestä pyrkiä vastaamaan jotenkin niin kuin oikeasti, että se on niin kuin ehkä se keino, just mitä Annikin sanoi, että asiasta pitäisi puhua mahdollisimman selkeästi ja niin kuin läpinäkyvästi ja rehellisesti. Koska niin kuin välillä jossain kohtaa tuli semmoinenkin fiilis itselle, että hallitus jotenkin tuntui aika hampaattomalta niin kuin sen kritiikin edessä niin kuin, että
pitäisi, niin kuin, ja se niin kuin myös tämän elpymispaketin kohdalla, niin esimerkiksi se, niin kuin tavallaan, mitä se nyt tässä mä sanoisin, niin pitäisi niin kuin oikeasti tosiaan syvällisesti puhua siitä, että mikä se koko EU on ja miksi siellä ollaan ja mihin suuntaan sitä pitäisi viedä ja mitä tämä elpymispaketti tarkoittaa siinä mielessä. Että jos nyt vaan niin kuin jäädään siihen, että montako miljardia tulee sieltä Suomeen ja montaksi menee jonnekin ulos, niin sitten me niin kuin missataan se kaikista oleellisin asia tässä. Varsinkin siinä mielessä, että ja se on niin kuin ihan äärimmäisen vaikeaa ja se, että sitä niin kuin talousdemokratiassa hommia tehdessään, niin kuin joutuu kamppailemaan sen kanssa koko ajan. Että siis rahajärjestelmän toiminta on niin epäintuitiivista ja niin kuin arkijärjen ulkopuolella, että rahaa luodaan oikeasti tyhjästä koko ajan, sitä koko ajan tuhoutuu ja niin edelleen. Ja tavallaan se, että jos saisi ihmiset niin kuin jollain konstilla ymmärtämään sen, että julkinen talous ei ole kuin kotitalous esimerkiksi, eli että on pakko niin kuin saada tavallaan menot ja tulot tasapainoon vähintään niin kuin tuossa vähän ajan kuluttua tai muuten hukka perii. Kun julkisella sektorilla on se keskuspankki ja siellä on se niin kuin loputon rahahana periaatteessa, totta kai sitten just jos niin kuin ikään kuin täydellä teholla pyörivään talouteen pistetään sitä rahaa niin kuin lisää, niin siitä inflaatio kiihtyy ja kenties liikaa ja niin edelleen, mutta nimenomaan se, että resursseja ei tarvitse jättää käyttämättä rahan puutteen takia ja talouskurissa, jos ollaan niin kuin taantumassa tai niin kuin jotenkin huonossa taloustilanteessa kansantaloudessa, niin ei ole mitään järkeä olla käyttämättä sitä rahahanaa, jotta saadaan niin kuin jengi töihin esimerkiksi ja niin edelleen, saadaan niin kuin se resurssi käyttöön. Niin kuin sen jotenkin ymmärtäminen, että silloin kun meillä menee niin kuin oikeasti huonosti kansantaloudessa, niin se tyhmin ratkaisu on pistää niin kuin talouskuri julkiselle sektorille, kun sen julkisen sektorin pitäisi nimenomaan niin kuin elvyttää, mutta totta kai sekin elvytys pitäisi tehdä järkevästi ja se pitäisi suunnata johonkin fiksuihin asioihin, vaikka siihen ekologisen ja sosiaalisen kestävyyden saavuttamiseen, että ei myöskään ole mitään järkeä pyörittää täydellä teholla jotain sen kaltaista tuotantoa täysillä, joka niin kuin johtaa johonkin ekokatastrofiin pitkällä tähtäimellä. Siis, että jotenkin niin kuin, että siinäkin julkinen sektori nimenomaan sen pitäisi olla aktiivinen, että se voisi niin kuin käyttää sitä rahaa, sitä elvyttävää vaikutusta ja sitten niin kuin suunnata se sellaisiin fiksuihin. Se nyt on ainakin periaatteessa hyvää myös tässä elpymispaketissa, että siinä ainakin on edes joku kiintiö sille vihreälle siirtymälle, niin kuin, että sitä pitäisi pystyä viemään eteenpäin. Mutta jotenkin se, että se talouskuri on niin helppoa sanoa, että se on nyt jotenkin pakko, kun se niin kuin käy arkijärkeen, mutta kun se pitäisi saada niin kuin rikottua se kuvitelma siitä, että se olisi jotenkin järkevää. Miten tehdä se, niin se on hyvä kysymys. Jees. Täällä on Olkalta kysymys tuosta elpymispaketista. Eli elpymispaketista puolet on velan antamista. Miksi ihmeessä 60% raja velkasäännöstä poikettaisiin nyt, kun EU voisi hyötyä tästä valtavasti? Velkasäännöstä poikkeavia jäsenmaita kyllä rangaistiin aikaisemmin niin, että eniten velkaantuneita sanktioitiin. Muut jätettiin rauhaan, vaikka muutkin varmasti olivat enemmän tai vähemmän velkaantuneita. Eli tässä verrataan Kreikan kriisiin, Portugaliin, näin edespäin. Mitä tähän sanot? Mutta kysymys on kyllä ohjattu kaikille, mutta mennään nyt käänteisjärjestyksessä, kun Ari puhuu muutenkin tuosta elpymispaketista. Joo, mä nyt ihan niin kuin, mun on pakko tunnustaa, että mä en oikein ymmärrä, että mitä tarkoitetaan tällä, että mistä EU voisi hyötyä valtavasti niin kuin tässä. Mä en oikein ymmärrä sitä kysymystä. Että ilmeisesti EU hyötyisi jotenkin siitä, että toi sääntö on olemassa. Mutta mäkään, mullekaan ei heti aukea. Pystyisikö Olka laittaa tarkennusta tänne chattiin, että EU:n elpymisrahastosta puolet on lainarahaa, siis myönnettiin lainaa, mutta millä tavalla se raja hyödyttää EU:ta? Se on aika tässä 10-3 tullut kysymys. Joo, mä näen sen, mutta mä niin kuin tosiaan nyt mä niin kuin tavallaan tunnustaa, että mä niin kuin ymmärrän, mikä se hyöty siitä tavallaan. Mä tietysti Patella ja Annilla on joku näkemys siihen, että mitä tämä kysymys niin kuin tarkoittaa, niin saa tulla peliin. Mä en oikein ymmärrä tätä kysymystä suoraan sanottuna. No ei mullakaan siis ole kyllä parempaa käsitystä, että siis puolet on velkaa toki elpymispaketista, mutta en tiedä siis haetaanko siinä mahdollisesti sitä, että tätä velkaa, mikä tapahtuu sitten elpymispaketin kautta, tai tämä elvytys, mikä tapahtuu tämän elpymispaketin kautta jäsenmaissa, niin sitähän ei lasketa tähän yhteiseen, tämän jäsenmaan omaan velkaan mukaan. Eli voisiko siinä olla jotain sellaista haetaan? Eli se, että vaikka meillä on se 60% velkaraja, velkasääntö, niin se velkaantuminen tai elvytys, mikä tapahtuu tämän elpymispaketin kautta, niin ei sisälly siihen, että sitä kautta antaa niin kuin lisää pelitilaa kyllä se elpymispaketti, mutta tietenkin se, että siinä nyt ei puhuta kuin joistakin prosenteista BKT:stä tämän elpymispaketin osalta, että sitten pitäisi puhua 10%, että se niin kuin olisi aidosti hyödyttävä.
niin että tuossa tavallaan kierretään toi sääntö, mutta edelleen, että miksi tota se sääntö itsessään olisi hyödyllinen tai EUlle edullinen. Niin. Mutta Olkalta tuli kiitos, ilmeisesti Paten vastaus oli ihan tarpeeksi tyhjentävä, ellei Annilla ole tähän lisättävää. Ei siis, joo, ihan sama, mitä Pate sanoi, että tavallaan se elpymispakettihan on niin kuin keino ylläpitää niin kuin suotuisia rahoitusoloja, vähän niin kuin EKP:nkin elvytys jäsenmaille, että sitten pystytään niin kuin jäsenmaat pystyy ottaa myös niin kuin kansallista tai omaa lainaa, ja sitten tavallaan ajatellaan, että ei pelkästään niin kuin se elpymispaketti kuitenkaan niin kuin ehkä pelasta kaikilta siltä niin kuin velan kasvulta, vaan että se tulee niin kuin nousemaan niin kuin muutenkin sen ja EKP-elvytyksen niin kuin lisäksi, että tavallaan se, että jos me ajateltaisiin, että pidettäisiin se raja, niin ei se niin kuin teho sitten just niin kuin siihen kaikkeen muuhun velkaan, mutta ihan just niin kuin Pate sanoi. Jees, sitten on Aatulta. Suomalaisessa keskustelussa toistuu kaipuu emun markkinakuriin. Onko markkinakuriin palaaminen edes käytännössä mahdollista, kun markkinoiden luottamus jäsenvaltioihin perustuu nyt niin suuressa määrin EKP:hen? Mitä tapahtuisi, jos komissio tai EKP viestittäisi markkinoille paluusta markkinakuriin? Voidaan nyt aloittaa taas Annista. Jos EKP viestisi paluusta markkinakuriin, niin sit se tavallaan se olisi niin kuin täyskäännös siihen niin kuin politiikkaan, mitä se on tehnyt tässä viimeiset 10 vuotta, että se olisi niin kuin yhtäkkiä viesti sitä, että hei, että me ei enää ostetakaan valtion velkakirjoja ja me ei enää osteta tätä teidän velkaa, niin se voisi olla kyllä aikamoinen rahoitusmarkkinakriisi tai finanssikriisi, että korot voisi lähteä aika, spreadit voisi lähteä levenemään ja valtiokorot nousee, ja koska tämä koko niin kuin, tavallaan se markkinakurin poistuminen, niin se on se, niin kuin mitä Arikin sanoi, että se on se, millä pidetään tätä järjestelmää yllä, ja se EKP:n politiikka, millä tavallaan niin kuin, kun markkinat tietää, että EKP ostaa ja pitää yllä suotuisia rahoitusoloja, niin sillä euro pysyy hengissä. Niin ei se vaan ole mahdollista. Jees, Patricio. Joo, ihan samalla tavalla näen kyllä, että ei ole kyllä niin kuin ainakaan lyhyellä tai keskipitkälläkään aikavälillä mitenkään mahdollista, että EKP vaan vetäytyisi ja sanoisi, että nyt loppu velkakirjojen ostelu, että pärjättäisiin siellä kuule markkinaehtoisella rahoituksella, niin ei ole kauhean realistista. Mutta ehkä mitä saadettiin hakea sillä kysymyksellä, myös on tämä niin kuin tavallaan EUn kehittäminen, että mihinkä suuntaan sitä halutaan kehittää, ja sitten puhutaan niin kuin pidemmästä aikavälistä jo. Et siinä mä ymmärrän kyllä tavallaan sen markkinakuri kaipuun. En välttämättä itse nyt ole ehkä sen kaikista suurimpia kannattajia, mutta näen sen kyllä loogisesti niin kuin täysin mahdollisena suuntana kehittää EUta tai niin kuin toimivaksikin. Mutta se sitten edellyttäisi sitä, että jäsenmaista tehtäisiin vähän niin kuin Yhdysvaltojen osavaltioita, että ne olisivat vähän samassa asemassa ja meillä pitäisi olla sitten hyvin vahva liittovaltiotaso ja sitten siellä myöskin finanssipolitiikka hoitaa sitten sitä kautta, millä vastattaisiin sitten kriiseihin. Et sitä kauttahan se voisi toimia ja sitten tietenkin velkajärjestelymahdollisuus pitäisi olla, eli käytännössä siis jäsenmaat voisi mennä sitten konkurssiin, eli semmoisen mahdollistaminen, niin se on toki yksi keino sitten kehittää emua tulevaisuudessa. Niin kuin toimivaksi, mutta se sitten edellyttää tietenkin sitä, että sit meillä on hyvin vahva liittovaltio, joka hoitaa finanssipolitiikkaa. Joo, ja, no joo, siis tosiaan olen niin samaa mieltä edellisten puhujien kanssa, tai just sitä, että nyt varsinkin mitä tosiaan Annikin sanoi, että jos tästä niin kuin EKP yhtäkkiä niin kuin vetäisi hanan kiinni, niin kyllä se olisi aika katastrofaalista, ja siis on jopa puhuttu siis sellaista termiä, käytetty niin kuin nykyjärjestelmästä kuin keskuspankkikapitalismi, jonka mä nyt on, siis en ole siihen niin kuin keskusteluun tutustunut mitenkään syvällisesti, mutta se, mitä mä nyt oletan, että sillä tarkoitetaan, niin on just nimenomaan sitä, että koko systeemin pyöriminen tällä hetkellä perustuu siihen hyvin voimakkaaseen keskuspankin tukeen. Ja kun just se, ja sitten ollaan vielä siinä, että vaikka se rahapolitiikka on niin sanotusti äärimmäisen löysää, eli korot on niin kuin nollassa tai jopa negatiivisia, niin kuin se, ei, niin kuin, se on sellainen niin kuin asia, mitä ei tavallaan kauhean hyvin ehkä jotenkin ymmärretään, niin on just nimenomaan se, että kun ei se keskuspankki, ei niin kuin tavallaan, se voi kyllä korkoja nostamalla, se voi niin kuin tavallaan aika tehokkaasti niin kuin pistää jarrua
talouteen niin kuin, ikään kuin ylikuumenemiselle, mutta sitten taas se, että sen pitäisi potkia sitä taloutta niin kuin liikkeelle enemmän, niin siinä, niin kuin, siinä on hyvät, kovat rajoitukset, jos on käytetty sellaista ilmaista kuin, että köydellä ei voi työntää, eli voi vetää vastaan, mutta ei voi työntää eteenpäin, köysi vaan on lerppu. Eli niin kuin tavallaan, että jos nyt EKP sitten vielä niin kuin tavallaan kiristäisi jotenkin tilannetta, niin se kyllä olisi aika katastrofaalista, ja se niin kuin miten, että jos eurokriisikin loppui nimenomaan siihen, kun Draghi ilmoitti, että, tai kun se loppui siihen tietyssä mielessä, kun Draghi ilmoitti, että kyllä täältä pesee niin paljon kuin ikinä tarvitaan, niin tota, ja jotenkin mulle se koko markkinakuri, että mitä siellä niin se on tässä maailman ajassa, niin mun mielestä ylipäänsä jotenkin se käsitekin niin on vähän sellainen niin kuin jotenkin hankala, että mulle ainakin, että kun nyt tilanne on just se, kun pitäisi niin kuin tai tavallaan niin kuin julkisen sektorin pitäisi hyvin voimakkaasti nyt niin kuin tehdä asioita, niin sitten tavallaan se on jotenkin niin ristiriidassa se koko markkinakuri niin kuin siinä tilanteessa, varsinkin näillä säännöillä, millä nyt pelataan. Että tota, en tiedä, siis se on niin kuin pidemmän aikavälin juttuja, mutta ei nyt ei ole mitään mun mielestä mahdollisuutta siihen. Yes. Sitten on Katilta tämmöinen kysymys, että eikö EU-mailla pitäisi olla kaikilla oma raha, jolla huolehdittaisiin valtion omista investoinneista? EUlle voisi sitten laajentaa yhteisen rahan, joka helpottaisi sen yhteisiä toimintoja, mitä ne sitten tulevaisuudessa olisivatkaan. Ja otetaan nyt taas tämä Ari, Patricio, Anni järjestys, kun tämä saattaa olla talousdemokratiankin näkökulmasta aika mielenkiintoinen kysymys. Hetkinen, sanotko vielä, mikä se, että mä näen tuolla chatista, mikä kysymys se oli? Katilta kello viittä vaille kolme. Eli tämä eikö EU-mailla pitäisi olla oma raha. Joo. Siis joo, tämä on niin kuin tavallaan kiinnostava kysymys. Sitähän niin kuin talousdemokratiaa joskus aikoinaan tehtiin semmoinen kansalaisaloitekin niin kuin siitä, että jos olisi rinnakkaisvaluutta euron lisäksi Suomessa. Se on niin vaikea asia, että en ole yhtään yllättynyt, että se kansalaisaloite ei niin kuin kerännyt riittävästi allekirjoituksia, koska nämä on niin kuin semmoisia, mitkä ei niin kuin, on niin vaikeita asioita, jos ei ole niihin perehtynyt syvällisesti. Mutta se on niin kun, mun mielestä ihan niin kun yksi myöskin tavallaan sellainen ajatus, mitä vois hyvinkin niin kun sinänsä pohtia yhtenä, niin kun jos visioidaan ikään kuin, että mitä vaihtoehtoja meillä olisi, niin olisi tavallaan rinnakkaisvaluutta, jolla sit voisi niin kun sitä kotimaan tilannetta tavallaan säädellä tehokkaammin niin kun riippumatta näistä niin kun EU:n rajoituksista. Että totta kai sellaista voi niin kun pohtia, mutta nyt sitten taas siinä tilanteessa, missä me ollaan nyt, niin kuin EU:ssa, että nyt on niin kuin tavallaan elpymispaketin myötä ja muuta, niin tuntuu, että ehkä on niin kuin tilaa paljon enemmän sellaiselle jotenkin kokonaisvaltaisemmallekin niin kuin keskustelulle siitä, että miten tästä eteenpäin. Että mä nyt en ehkä omalla prioriteettilistalla niin kuin rinnakkaisvaluuttaa välttämättä pitäisi just nyt ihan niin kuin päällimmäisenä asiana, mutta se on niin kuin tosi tavallaan kiinnostava sinänsä niin kuin ajatusleikki ehdottomasti niin kuin tämmöinen, ja myös puhutaan paikallisrahoista ihan niin kuin valtioiden sisällä, että jossain mikähän se Sysmä se oli, missä Suomessakin on jopa tällaista kokeiltu jo että tota. Ja Helsingissä jotkut sitä on ehdottanut, että tulisi niin kuin oma tämmöinen Helsingin paikallisraha, jolla sit voisi nimenomaan niin kuin helsinkiläisiä tuotteita ostaa ja palveluita ja niin edelleen, että toi on niin kuin kiinnostava kysymys, mutta tosiaan en ole sitä nyt ihan hirveästi pohtinut viime aikoina itse. Se on kuitenkin sellainen asia, joka voisi avata ehkä, jos siitä käytäisiin hieman yleistä keskustelua, niin se voisi avata ihmisten käsitystä siitä, että on olemassa ihan toisenlaisia mahdollisuuksia. Ja sitten siinä ilman muuta kannattaisi tietystikin ehdottaa tätä positiivista rahaa näille valtioille. Eli paljon leveämpi ajatus siitä, että miten rahaa voi tehdä ja miten sitä voi käyttää. Joo, siis toki sinänsä niin kuin aina, jos avaa ihmisten tajuntaa tavallaan erilaisilla vaihtoehdolla, niin se on aina, siis kun vaihtoehdottomuushan nyt on niin kuin se ongelma tavallaan, mihin on juututtu, että ikään kuin mitään vaihtoehtoja ei olisi, vaikka vaikeaa on, ja sehän ei pidä paikkaansa. Jatkanko mä tästä sitten? Jatka vaan. Joo, niin siis sehän on kiinnostava ajatus, että oman rahan kauttahan tavallaan hoidettaisiin nämä epätasapain, mitä meillä on ollut nyt euroalueella, niin vaihtotaseiden osalta, niin se omalla rahallahan se hoituisi sitten valuuttakurssien kautta se tasapainotusmekanismi. Nythän meillä ei ole tasapainotusmekanismia tällä hetkellä siihen, että siinä mielessä niin kuin oma raha
voi tavallaan toimia ratkaisuna, mutta oikeastaan nämä kyllä aika samalla tavalla kuin Ari, että nimenomaan tässä tilanteessa niin siirtyminen omaan rahaan, niin tavallaan paperillahan se voi näyttää niin kuin ihan validilta vaihtoehdolta, mutta kyllä mä näkisin, että siinä olisi kyllä riski semmoisen niin kuin poliittisen disintegraation, että siinä kyllä saattaisi sitten mennä EU:ta ja kaikkea muutakin nurin sitten siinä sivussa, että en näkisi kyllä sitä mitenkään tällä hetkellä tavoiteltavana asiana, että se saattoi olla jossain vaiheessa silloin esimerkiksi Kreikan velkakriisiaikoihin pahimpana aikana, niin siinä tietenkin silloin olisi saattanut olla fiksumpaakin Kreikalle yksinkertaisesti erota eurosta ja ottaa omaa rahaa käyttöön, että siinä vaiheessa se olisi voinut olla niin kuin toimivakin ratkaisu, mutta nimenomaan tällä hetkellä niin kyllä mä näkisin, että euro ja emu-aluetta nyt ollaan kuitenkin kehittämässä esimerkiksi tämä sääntökehikon uudistamisen kautta, niin sitä kautta niin siitä saattaa tulla paljon parempia. Ja tietenkin se, että kuitenkin siinäkin tapauksessa, jos meillä olisi oma raha, niin silloin meitä kuitenkin edelleen sitoutaa tavallaan vaihtotase, että vaikka se tasapainottuminen tapahtuu sen valuuttakurssin kautta, niin sitä huolimatta niin emme voida pitkään vaihtotaseen vajeita harjoittaa, koska sitten tulee esimerkiksi vaikka ulkomaisen valuutan saatavuus ongelmaksi, ja Suomi pienenä maana niin, ja pienenä mahdollisena valuutta-alueena, niin ei se Suomen markka siellä kauheasti pärjää, tai sillä ei kauheasti niin kuin, ulkomaisia hyödykkeitä pystytä hankkimaan raaka-aineita tai muuta, että siihen tarvitaan sitten kuitenkin jotain toista valuuttaa, dollaria tai no, jos ei ole euro, niin sitten tai muuta, Kiinan juania tai muuta. Että. Joo, mä aika tyhjentävä vastaus Patelta äsken, että ei mulla sillä niin kuin tohon lisättävää ole, että varmaan just silloin niin kuin Kreikan kriisin aikaan olisi ollut niin kuin, silloin niin kuin puhuttiinkin jo niin kuin sillä euron hajoamismahdollisuudesta tai siitä, että nyt selviääkö euroja. Nyt niin kuin mä näkisin sen, että just tämä momentum on sille, että kehitetään just nimenomaan tätä niin kuin, näitä emun valuvikoja ja tavallaan tätä niin kuin ehkä keskuspankin roolia, että se olisi niin kuin tavallaan se, mihin mentäisiin tai että mitä niin kuin kannattaa ehkä pohtia ja viedä eteenpäin, just nimenomaan se, että miten keskuspankki on tässä uudessa maailmassa ja miten se suhtautuu euroon ja euron rooliin. Ja sitten jos puhutaan näistä niin kuin paikallisista valuutoista, niin mitä Patekin tuossa sanoi, että tavallaanhan se voisi ehkä teknisestikin olla mahdollista ja just tasapainottaa niin kuin vaihtotaseita ja sitten niin kuin valuuttakurssin kautta toimia tasapainottavana mekanismina. Mutta sitten, että kun euro on niin paljon enemmän kuin pelkkä valuutta, että se on niin kuin poliittinen arvo. Ja sitähän se on ollut jo niin kuin alusta asti, että syy, minkä takia meillä on ylipäätänsä euro on, että se on niin kuin poliittinen väline ja me ollaan niin kuin arvoyhteisön väline. Niin se on niin kuin ehkä just se, että mä näkisin siinä isomman riskin, että niin kuin Patte sanoi, että mä toistan vaan Patricialta, mutta että komppaan siis, että se on, siinä on isompi riski sit niin kuin poliittisesti. Joo, jos toi on niin itse asiassa nyt, jos tosiaan kysymys, ja haluan vielä lisätä, koska tämä on tosi kiinnostava kysymys, niin nythän paljon puhutaan myös siitä, että taino paljon ja paljon, mutta kuitenkin esitetään just näitä ehdotuksia, että eurosta pitäisi luopua, koska se on niin toimimaton. Että jos kysymys oli niin siitä, että pitäisikö meidän oikeasti heittää euromäkeä ja palata markkaan, niin siis jos sitä kysyttiin, niin mä nyt tässä vaiheessa todellakaan olisi itse lähtemässä siihen just nimenomaan, kun näitä uudistamiskeskusteluja käydään, ja mä niin itse sitä, me on niin sitäkin koulukuntaa, jotka on sitä mieltä just, että koska euro on niin mahdoton, just sen takia, että se on se yhteinen valuutta, mutta ei ole yhteistä finanssipolitiikkaa ja se ei voi mitenkään niin kuin toimia ja se on ihan kauhea ja se pitäisi nyt äkkiä niin kuin poistaa ja niin edelleen, niin mä niin kuin tavallaan, mun mielestä se on niin kuin aina, mä yleensäkin aina jotenkin itse sitä valittelen, jos ollaan niin kuin sellaisissa keskusteluissa, missä ajatellaan, että ainoastaan ne vaihtoehdot, mitä me on jo kokeiltu, ikään kuin ne olisi niin kuin ainoat mahdolliset, että euro nykymuodossaan tai sitten paluu johonkin markkaan, että ikään kuin ne on niin ainoat vaihtoehdot, niin musta se on kauhean hedelmätöntä, että pitäisi nyt niin kuin katsoa niin pitkälle se, että miten siitä eurosta voitaisiin tehdä joku niin kuin järkevä, toimiva kokonaisuus, yrittää niin kuin selvittää sitä ennemmin kuin takertua siihen, että se on nyt tosi huono, niin palatkaamme markkaan, että mä en niin kuin sitä kannata kyllä. Mutta totta kai mitään myöskin järjetöntä systeemiä ei voi pitää niin kuin, ja nitkutella sillä niin kuin loputtomiin, niin eihän sekään toimi. Jotain on tehtävä, sitä mä yritin kovasti sanoa siinä omassa esityksessä. Yes, kiitos. Mun kello näyttää 15.32. Täällä on kaksi kysymystä, niin tehtäisikö niin, että mä kysyn ja te kommentoitte lyhyesti, jos te haluatte ja jaksatte.
Ja sitten laitetaan pillit pussiin tältä päivältä. Eli on Marjalta tämmöinen, että suurin osa maailman rahasta sijaitsee yksityisillä rahoitusmarkkinoilla. Onko keinoja saada tätä käyttöön vai ollaanko elvytyksessä vain julkisen rahoituslaitosten varassa? Otetaan vaikka siinä puhujajärjestyksessä Anni, Patricio ja Ari, jos on vielä. Joo, kyllähän se tavallaan mahdollisuus olisi esimerkiksi varallisuus. Verolla jonkinnäköinen tämmöinen tai rahoitusmarkkina varallisuusvero. Tämähän olisi niin kuin ihan hyvä tapa kerätä sitä lyhyesti näin. Joo, tietenkin sitä kautta on mahdollista niin kuin verotuksen kautta se saada sieltä aktiivisin käyttöön. Toki siihen niin kuin, esimerkiksi sääntelylläkin mahdollista saada sitä käyttöön, että nythän ainakin paljon tuntuu olevan pöhinää täällä yksityisillä rahoitusmarkkinoilla ilmastonmuutoksen torjunnan osalta, että sitä kautta tietenkin niin sääntely kuin sitten erilaisten kannustimien kautta niin tietenkin mahdollista saada sitä ohjattua ilmastonmuutoksen torjuntaa, että sitäkin kautta kyllä on mahdollista. Joo, mä oon samaa mieltä molempien Annin ja Patricion kanssa. Itse asiassa tämä, niin kun mainitsin vaan lyhyesti, että se mitä Change Finance Koalitio, jossa mä oon ohjausryhmässä, niin mitä me tehdään, niin me just nimenomaan tehdään vaikutustyötä EU-tasolla, vaikuttamistyötä sen suuntaan, että me saataisiin niin kun oikeasti siirrettyä esimerkiksi niin kun rahavirtoja sieltä, että sitä saataisiin pois niin kun tällaisesta ekologista kestävyyttä haittaavasta toiminnasta ja siirrettyä niitä rahavirtoja, käännettyä niitä johonkin vihreään. Siirtymään, niin vihreätä siirtymää edistävään toimintaan, ja sitä niin kuin nimenomaan sitä voidaan niin kuin sääntelyllä ja lainsäädännöillä ehdottomasti siihen voidaan vaikuttaa. Ja verotus on niin kuin yksi. Toki noissa verotusasioissa on sitten aina se, että kun meillä on tämä, niin kuin, että raha saa liikkua globaalisti, niin sitten näissä just tullaan aina taas tähän kilpajouksupohjalle juttuun, että jos niin kuin tavallaan jossain jotain veroa lisätään, niin joku muu on sitten valmis kuitenkin, niin kuin, että tulkaa tuokaa ne rahanne vaan tänne, niin kuin, että täällä ei veroteta ja muuta. Toisaalta mun mielestä myöskin on just hyvä niin kuin tiedostaa se, että ihan varmasti rahoitusmarkkinoilla on myös paljon sellaisia toimijoita, jotka ihan oikeasti haluaa, niin kuin, haluaisi käyttää sitä vaikka johonkin vihreään siirtymään sitä rahaa, että sitä halukkuutta niin kuin siihen olisi. Että sitten nyt vaan tämä viherpesu on esimerkiksi yksi ongelma, että sanotaan, niin kuin, että joo, jos ota tähän rahastoa, tämä on tosi vihreätä, mutta ei se välttämättä oikeasti ole. Siitä on kaikki niin kuin raportointikäytänteet ja muut, että mihin se raha oikeasti menee ja onko se toiminta vihreätä ja muuta, se kaikki, se paletti, siis se on niin kuin EU:ssa se, sitä just kehitetään parhaillaan sitä lainsäädäntöä näihin asioihin liittyen, että Change Finance pyrkii siihen vaikuttamaan omalta osaltaan siihen, että me oikeasti onnistuttaisiin saamaan yksityistä rahaa tähän vihreään siirtymään nimenomaan. Jees, sitten päivän viimeinen kysymys, mikä sitten onkin hyvä mahtipontinen, eli OECD julkaisi 11. syyskuuta 2020 Beyond Growth Towards an Economic Approach-raportin, joka mukaan valtaviran taloustieteen opit eivät riitä ratkaisemaan kapitalismin aiheuttamia globaaleja ongelmia, ja yhtyy siten The Financial Timesin tähän taannoiseen kapitalismin resetointivaatimukseen. Taloustieteen ja politiikan tavoitteet on korvattava lähestymistavalla, joka asettaa taloudelliset järjestelmät palvelemaan kaikkien ihmisten tarpeita ja kestävää kehitystä. Miten tätä kommentoitte tiiviisti? Ja puhujajärjestyksessä mennään Anni, Patricio ja Ari. Joo, siis nämä molemmat tavallaan toi Financial Timesin teksti ja sitten toi OECD-raportti on molemmat niinku, tavallaan merkkejä siitä niinku momentumista ja siitä niinku suunnasta, mistä mäkin mainitsin tuossa alkuvaiheessa siitä niinku, halusta kysynnästä tahtotilasta mukaan talousjärjestelmää sen mukaan, että meillä on tavallaan se Donitsi-malli, mistä mäkin olen niin kuin puhunut, ja se on niin kuin ehdottomasti semmoinen, niin kuin, mitä mä niin kuin näen, että maailmaa pitää suunnata siihen, ja niin kuin poliittisten päättäjien pitää niin kuin ottaa tämän mukaan, ja mun mielestä se Kate Raworthin Donitsi-malli ajattelu on niin kuin, mun mielestä se on todella hyvä, ja mä näkisin sen, että tavallaan päättäjien työkaluksi niin kuin todella hyvä malli ottaa mukaan semmoinen niin kuin ajattelutapa, että tämä järjestelmä palvelee meitä, eikä että me niin kuin palvellaan järjestelmää. Joo, no hyvä että mainitsi jo Anni ton Donitsi-talouden, se on varmastikin niin kuin hyvä tällainen ohjenuora. Ja että tietenkin se mun mielestä tämä vaatii sellaista ajattelun muutosta, ehkä tällaista niin kuin, voisi sanoa uusklassista taloustieteestä, jossa niin kuin, vaikkapa ympäristö ei ole kuin tällaisena resurssina, mitä voidaan käyttää ja
niin edelleen, että sillä kauheasti otettu huomioon ekologisia kriisejä, niin, niin tavallaan, että se vaatii ajattelun mullistuksia tässä taloustieteessä, että en mä sano sitä taloustiedettä niin kuin pitäisi heittää minnekään jorpakkoon, vaan päinvastoin niin kuin hyödyntää sitten ehkä vähän uudenlaisia, tai no ei välttämättä edes uudenlaisia, mutta erilaisia lähestymistapoja, kun sitten on tähän mennessä hyödynnetty. Ja kyllä mä ainakin itse olen aistinut aika vahvastikin sellaista, että sanotaanko, että valtavirta on kääntynyt uomaa aika eri suuntaan tällä hetkellä. Että jos miettii vaikkapa Partha Dasgupta julkaisi just laajan raportin, miten tuota ilmastonmuutosta ja ekologisia kriisejä pitäisi torjua, ja tavallaan hän on taloustieteilijä nimenomaan, että siinä yhä vahvemmin tulee tavallaan niitä näkökulmia myös mukaan tällaiseen valtavirtaiseen ajatteluun. Että ehkä Suomessa on tuntuu, että ollaan vähän jäljessä, että täällä ollaan aika, voisiko sanoa, hostiileja tai vihamielisiä niin kuin muunlaista ajattelua kohtaan, ja eikä ehkä kauheasti meille näkynyt siitä, mikä on ollut mun mielestä sääli, että jos halutaan olla nimenomaan taloustieteessä jossain kärjessä, niin pitäisi olla päinvastoin kannustaakin tällaiseen vähän luovempaan ja uudenlaisiin koulukuntia ajatteluun. Ja sitten tietenkin, että tämän, niin kuin, oli mun mielestä hyvä kuva Twitterissä, missä oli nimenomaan tuo Kate Raworth, niin kuin Donitsi-taloustieteilijä, sitten oli Mariana Mazzucato, joka on tunnettu tällaista niin kuin missio-orientoituneesta ajattelusta, ja hänkin taloustieteilijä, eli tavallaan tarvitaan missioita ja niiden ratkomista, että siitäkin on tullut tavallaan valtavirtaa. Ja sitten vielä oli tuo Stefani Kelton, joka on sitten niin kuin modernista rahateoriasta kirjoittanut, tai pitkälti sen takanakin oleva yksi keskeinen henkilö, niin hänhän sitten kuitenkin sit myöskin näistä niin kuin rahoitusrajoitteista ja sellaisia pystyy tuomaan. Eli tavallaan niin kuin tässä mun mielestä on jo aika erinomainen paletti, jos nämä niin kuin kolme henkilöä nostetaan ja niitä niin kuin aletaan seuraamaan heidän talousoppeja, niin varmasti pystyy löytymään ratkaisuja myöskin näihin ympäristöongelmiin ja kriiseihin. Kiitos. Joo, tosiaan niin kuin, joo, olen samaa mieltä siitä taas, mitä Anni ja Patrizio sanoi tuossa aikaisemmin, ja niin kuin, itsekin olen sitä Donitsi-talous Raworthin kirjaa, niin kuin, en ole kokonaan sitä lukenut, mutta olen lukenut siitä osia, erityisesti tätä niin kuin talouskasvukritiikki-osioita siitä, ja se niin kuin, on ehdottomasti niin kuin itse niillä linjoilla sen tiedon valossa, mikä mulla on, että esimerkiksi tämä, niin kuin, mihin nyt niin kuin, jotkut jopa sanoo, niin kuin on kutsunut, että jos nyt puhutaan niin kuin kapitalismista, niin jotkut tavallaan on sanonut näin, että kapitalistit tai kapitalismi yrittää jotenkin aina viimeisenä oljenkortenaan niin takertua tähän niin kuin irtikytkentään luonnonvarojen niin kuin, kulutuksen ja päästöjen lisääntymisen, niin kuin tavallaan, että talous voisi kasvaa niin, että se ei lisää päästöjä ja se ei niin kuin lisää resurssikulutusta, luonnonvarojen kulutusta. Ja se, niin kuin mitä sitä on oikeasti tutkittu, niin ei niin kuin, mä ainakaan tiedä, että olisi mitään näyttöä siitä, että tämä voisi niin kuin oikeasti onnistua varsinkaan sellaisella aikataululla, niin kuin missä pitäisi asioiden muuttua, jotta ekologinen katastrofi vältettäisiin niin kuin nykytiedon valossa. Eli tämä niin kuin irtikytkentään ajatukseen niin kuin takertuminen siinä, että voidaan jatkaa samaan malliin kuin tällä hetkellä, niin ei ole niin kuin mitenkään uskottava. Että kyllä niin kuin tämmöisiä perustavanlaatuisia muutoksia järjestelmään olisi niin kuin jollakin keinolla saatava aikaan. Ja sitten niin kuin samanaikaisesti muistaakseni BIOS-tutkimusyksiköstä joku joskus puhuu siitä, että myöskään ei niin kuin voida jäädä odottamaan sitä, että ensin muutetaan koko järjestelmä ja sitten ruvetaan niin kuin ratkaisemaan näitä ekologisia ongelmia. Niin on siitäkin ihan samaa mieltä, että ja muutos tapahtuu aina niin kuin asteittain ja pikkuhiljaa. Mutta siihen on niin kuin pakko pyrkiä, että ei niin kuin voi tavallaan, se ei ole mikään niin kuin kestävä lähestyminen mun mielestä, että jos ajatellaan, että kyllä se kasvu voidaan niin kuin jollain keinolla vaan pelastaa ja vihreätä kasvua hirveästi. Totta kai pitää saada vihreätä kasvua niille aloille, mitkä sitten oikeasti niin kuin kehittää niitä ekologisesti kestävämpiä ratkaisuja, mutta niin kuin kokonais niin kuin BKT ja semmoinen kokonaistuotanto, että se voisi vaan niin kuin kasvaa hamaan tappiin, niin se mä en näe sitä millään tavalla niin kuin kestävänä ratkaisuna. Ja siitä kasvuriippumusta riippuvuudesta luopuminen niin tosiaan edellyttää jo ihan niin perusteellisia uudistuksia mun nähdäkseni kuin rahajärjestelmän perus niin kuin velkaluonteeseen, joka juomista, että miten se tehdään, ja tällaista tarvitaan ehdottomasti ja keskustelua siitä, että miten saada hommat kestävälle pohjalle. Jees, kiitos kaikille. Aivan upea tilaisuus suurimmalta osin alkupäivän häikkää lukuun ottamatta. Tosi hienoja puheenvuoroja ja sai kyllä paljon tästä mietittävää ja kiitos kaikille tosi hyvistä osallistumisista, kysymyksistä, että on ollut kyllä todella hienoja kyssäreitä myös.
Mä laitoin tuonne chattiin nyt tosiaan, että koitetaan jakaa se ainakin linkki esityksiin, jos se vaan puhujille sopii, niin Facebook-tapahtumaan ja sähköpostilistoille. Jos ei ole kummassakaan, niin pistäkää sitten pyyntöä mulle, niin mä toimitan ne esitykset teille, jos se on ok esiintyjille siis. Mutta ei mitään muuta kuin tosi tosi iso kiitos kaikille ja mukavaa lauantaipäivän jatkoa. Moi moi! Kiitos paljon, hyvää viikonloppua kaikille!